Oho. On. Se on monsterien murinaa täältä toivottelen täältä Tampereen suunnalta sitten ja tervetuloa Videospacein videochattiin jälleen kerran ja tänäänhän on sitten kolmas ja toiseksi viimeinen loma-live-lähetys ja sen kunniaksi otetaan tästä kalja auki ja lisäksi sitten minullahan on täällä oikein kunnianarvoinen vieras. Tervetuloa herra Cam Ice Karl von Ruttenhelm. Kiitoksia. Mulla vähän kiertää täällä, siis meillä oli äsken tuossa alussa jälleen kerran teknisiä vaikeuksia. Mulla kiertää ainakin, mä en tiedä kiertääkö muilla, mutta tämä voi olla täysin tietysti mun oma ongelma. Ainakin mulle kuuluu ihan hyvin. Mä yritän saada tästä äänentoiston niin kun pelittään täällä päässä, niin ehkä kohta järki palaa aivoihin, koska kaikki tulee täällä niin kuin 2, 3, ellei peräti 7 peräkkäin. No, ainakin täällä kuuluu ihan hyvin. Sulla on varmaan hei, nyt mä tiedän, mistä tässä on kyse, tässä on kyse. Nyt. Täällä on YouTubesta ääni. Noin, nyt. Joo. Nyt onnistuu. Terve vaan, kiitoksia. Yes, ja yes. Hei vaan kaikille. No niin, mutta hei tosiaan pitkästä aikaa todellakin mukava nähdä teikäläistä Karo ja tosiaan tervetuloa. En mä muista, se taisi olla viimeksi joku pikkujoulu live-lähetys, kun olit vieraana silloin täällä Videospaceissa, muistatko? Muistikuvat on hatarat, mutta sen on pakko olla niin kuin vähintään 3 vuoden takaa. Et aikaa on kulunut rutosti. Jaha, mulla oikein näköjään jääty mun kuva. Tää on niin paljon kuumuutta nytten, niin pistetään katsotaan deaktivate ja sit aktivate, niin josko se lähtisi sitten taas pöriseen tosta. Niissä oli liikaa viime hetken tekniikkapläräämistä taas ja jännitys näköjään jäädytti Villen täysin. Se on aina justiin näin. No niin, nyt näkyy taas. Se on just aina näin, että vaikka kuinka paljon testaa, niin siitä huolimatta se aina jotain tapahtuu kyllä jo. Just näin. Mutta ei se mitään. Nyt pitäisi toimia kaikki ja puhutaan nyt vähän sitten, että mites sä oot oikein puuhailu, Karo? No mitä? Vemputtanut kikkeliä. Niin, no niin. No, siis pari vuotta. Hetkonen, nyt täytyy ihan muistella, nyt on 2024, niin 2022 muistaakseni laitoin hetkeksi jäihin kanavan, ja tämä hetki on nyt ollut tämmöinen 2,5 vuotta kohta, mutta niin. Mä oon ollut kiireinen muilla elämän alueilla, ja tässä vähän niin kuin aloitellut ja käynnistellyt vähän uutta uraa ja opiskelujuttuja, mutta leffoja ja hikistä leffanörtteilyä mä en kyllä koskaan tule jättää täysin taka-alalle, että se on aina mukana. Kuten huomaat, tänään puhutaan hirviöleffoista. Joo, kyllä. Ja hei, homman nimi on se, että Superchatilla saa äänestää hirviöleffaa, Tutipuntti heitti Superchattia ja sitten Juhani Mäki-Ainonen heitti Superchattia, ja me otetaan tässä sitten vähän juominkia sitten kanssa Superchatilla. Mutta se takia, miksi tää on nytten monsteri-ilta, niin muistatko Karo silloin, kun tavattiin ekoja kertoja? Me oltiin vissiin tuolla Cinemadrome-filmifestivaaleilla. Ja mä muistaakseni tulin sanoa, että hei vittu, mä katsoin sun videon tuosta Leviathanista. Muistan. Joo. Ja
Olisiko se ollut jotain 2015? Uskaltaisin väittää, että se oli Mä jotain, luulen, että se on vai 2014. ehkä 2014 tai jopa 2013. Mutta Joo. se oli niinku se juttu, että niinku mun mielestä siihen aikaan kukaan ei Suomessa kyllä tehnyt niinku tämmöistä elokuva-aiheista. Varsinkaan niinku, teksää, tällä niinku, kauhuelokuva-aiheista niinku, mitään YouTube-juttua. No ei juurikaan. Eli kyllä ajat on niistä, siis jos lukitaan tämä 2014, niin voidaan sanoa, että 10 vuotta sitten. Niin kyllä mun mielestä ajat on tosi paljon muuttunut niistä. No on. Siis Herra Jumala, uusia hirviöleffoja esimerkiksi niin putkahtelee enemmän kuin laki sallii, ja pikkuhiljaa niin ollaan tultu siihen, että tuommoiset praktikaalit, erikoistehosteet, hirviötehosteet, mitä esimerkiksi minä ja Savosen Ari muun muassa täällä yritetään pitää hengissä tämmöistä kuolevaa kansanhuvia kautta taiteenlajia, niin ajat on muuttunut, siis hyvin paljon hirviöt on digitaalisia nykypäivänä, mutta silloin oli vielä enemmän tuommoista niinku, perinteistä meininkiä. Kyllä. Ehkä. Kyllä, ja siis niin muutenkin sitä mä tarkoitan, että siis silloin ei ole niin tämmöinen tupetus ei ollut vielä mitenkään kauhean yleistä tosiaan, että niin kuin, siitä mäkin tuli sanoa sulle että sitä Leviathanista, että niin kuin, saakin, että oli hyvä video, että mukava oli tällä niin kuin kuulla suomen kielellä siis tämmöistä niin kuin, puhetta Leviathanista, joka on yksi mun suosikki elokuva, ja siksi mä ajattelin, että siksi mä ajattelin, että olisi niinku hyvä sitten tällä vähän niinku niin sanotusti tämmönen soft reunion video, niin jos siinä puhutaan sitten tosiaan monsterifilmeistä, koska niistä me tykkäämme, ja mä olettaisin, että katsojakin kyllä tykkää niistä, se on 245 ihmistä katsomassa kyllä. Holy shit, 245! Joo. Siis, en muista, että olisi koskaan ollut. No ehkä niin kuin, joskus sun liveissä on voinut olla niin kuin 2500. Ei, 2500. No ei sentä. 2500. Mun mielestä meidän siinä pikkujoululivessä, kun oli Japekin oli joulupukkina, niin mun mielestä siinä taisi olla joku 360 tai jotain. Se on niin kuin vielä tänäkin päivänä ennätys, että joo. Mutta se on kun 4 kanavan jengi kerääntyy yhteen paikkaan tuijottaa, niin kyllä, mikä siinä? Kyllä. Siellä kyselee Kalifornian Jani, että onko Karola tulossa uusia lyhärileffoja. Se Himo-elokuva vissiin on sitten hyvä. Se oli muuten tosi hyvä. Se oli tosi hyvä silloin. Sehän oliko se Dromessa koska se nyt oli? Sanon se oli Dromessa silloin, ootas nyt. Oliko se viime syksyllä? 2022. Siis se oli Eli toissa syksyllä. onhan siitäkin nyt jo monta vuotta. Mutta se on nykyään, siis jos ei päässyt Dromessa tai muualla, sehän oli festarikierroksella niin kuin vuoden verran vähän reilukin ennen kuin se tuli sitten tuonne suoratoistopalveluihin. Eli sen voi, jos ei ole päässyt näkemään sitä, niin sen voi käydä katsomassa tuolta Bright Fame Picturesin tuolta suoratoistopalvelusta, sieltä sen näkee. Siis niillä on oma suoratoistopalvelu vai? Onko? Joo, sä et tiennyt ilmeisesti. Siis siellä on indie-lyhäreitä, siis kotimaisia lyhäreitä muun muassa, mutta sitten myöskin kaikki Bright Famein omat tuotokset löytyy sieltä striimattavana. Okei, joo. Mutta se oli tosiaan... Dome Rust sieltä heittää superchattia ja ikävä Karoa, hyvä nähdä äijää ja kaikkea hyvää sulle, Villelle kaljarahaa. Kiitos. Ja niin kun, on tosi ihana niin kun nähdä teitäkin kaikkia, koska tässä niin kun ei ole todellakaan niin kun reiluun 2 vuoteen tullut sillain niin kuin, no totta kai pieniä tämmöisiä vierailuja on aina tullut harrastettua niin kuin tuolla Point & Clickaan livessä, mutta niin kuin, on ikävä ollut kyllä mullakin. Joo, ja mä uskon, että se puhun kaikkien puolesta siis sillä, että on tosiaan ollut ikävä Siduakin Karo ja näitä, siellä joku puhui tuollaista Sega Dreamcast-lähetyksistä. Mikä oli viimeinen peli, mitä sä siinä pelasit? Niin noissa, siis ylipäätään noissa mun peliliveissä. Niin. Hitto, siis jos en mä ihan väärässä on, niin se oli varmaan Terminator, oliko se Resistance vai mikä se oli, Terminator-peli. Mutta sekin taisi jäädä kesken. Joo. Jos ihan väärässä. Siitä vaan jatkamaan sitten jo. Siitä vaan jatkamaan. No valitettavasti niin en enää omista tätä kyseistä peliä, mutta mikä jottei. Täytyy solmia kaikki vanhat langanpätkät tietysti yhteen. Niin. Siellä Vihtori Simperk sanoo, että pizzaa tulossa ja live pyörimässä. Varsin pätevää lauantai-ehtoita tulossa. Kyllä! Oi. Otetaan sitten vielä tähän. Aletaan pikkuhiljaa meneen asia. Eli meidän asia tänään on tosiaan puhua monsteri-elokuvista ja me ei ole sinänsä
Me nyt pyritään välttämään puhumasta niin kuin ihan kaikkein perinteisimmistä jutuista, että niin kuin, mä ainakin valkkasin näitä itselleni tähän listalle. About 10 meillä on semmosia, mitä mä oon lähiaikoina katsonut sitten, että koitetaan saada sillain niin kuin tämmöistä vähän erilaistakin monsterifilmiä. Ja tosiaan saa äänestää sitä parasta monsterifilmiä. Siellähän toi Soijamakkara äänesti jo Disneytä pahimpaksi leffahirviöksi, ja kyllä. Hyvä. Koska on olemassa tällainen universaali niin kuin kollektiivinen superhirviö nimeltä Disney, joka ahmii kaikki muut leffatuotantoyhtiöt. Pian meillä on vaan Disney, ja se on niin kuin valtava hirviö. Juuri näin. Sieltä Anne K. sanoo, ei ole tyhmä kysymys, mutta nainen kysyy, että mikä luetaan hirviöleffoihin? Hyvä kysymys. Tämä on mielenkiintoinen kysymys, koska mä vähän niin kuin tavallaan myöskin painin, kun mä koostin tätä listaa tuossa itse asiassa tänään vasta, niin kuin, mulla on tapana aina niin kuin ihan tuoreeltaan listata, koska niin kuin, sit mua ärsyttää, koska mulla on ADHD ja mun mielipiteet vaihtuu, tiedätkö, muutaman tunnin välein, niin mä painin tämän dilemman kanssa myös, että mikä on hirviöleffa, ja mun mielestä niin kuin, se voi olla aika löyhäkin käsite niin kuin ainakin tämän liven yhteydessä, mun mielestä. No siis mä ainakin pidän hirviöleffana semmoista, että siinä on jossain kapasiteetissa on tämmöinen olio, mitä oikeasti ei ole olemassa, tai joku muunnos olennosta, joka on muun olemassa, mutta että se on niinku, tiedätkö, pahasti mutantoitunut. Että mun mielestä siinä on niinku se hyvin tämmönen löyhä raja siinä. Mutta Freakazoid heittää 85, Golemia on kirjoitettu listalle, ja Ghost Dog, ui, Predator, holy shit! Jumalauta, holy shit! Täältä tulee superchattia niinku... Tää tulee värisuoraa tulee. Predatorille ääni, se on hyvä valinta, se on todella hyvä valinta. Kyllä mä sanon, mun mielestä, mä oon ihan samalla linjoilla tuossa niin kuin määritelmässä, että se on niin kuin tämmöinen yliluonnollinen, mutta sitten taas niin kuin, sitäkin määritelmää mun mielestä voi venyttää, koska niin kuin, mitä on yliluonnollinen, eikö se ole vähän niin kuin luonnollisia asioita, mitä me emme ymmärrä, ja tavallaan niin kuin, no, toi pätee aika moneenkin asiaan, että mikä on hirviö, mutta niin kun, mennään ehkä sillä, että miten se niin kun, leffamaailmassa yleensä kuvataan, että se on todellakin niin kun joku erikoistehoste tai puku tai joku vastaava, tai niin kun, että se ei ole niin kun vertauskuva. Joo. Semmoinen, mutta hyvä pointti tuossa, mikä toi esittää, että niin kun Lily sanoo, turtlesit. No, en mä tiedä, onko vaikka Turtlesit kyllä niin kuin menee kaikkeen tähän niin kuin juttuihin, mikä mä äsken mainitsin, mutta onko se sitten hirviöelokuva? Ehkä tässä vielä pitää olla semmoinen niin kuin, myös semmoinen niin kuin, piirre, että se pitää olla jotenkin uhkaava, se monsteri siellä. Joo, koska niin kuin, mikä tekee monsterin, niin no siis voihan niin kuin, no Turtlesit niin on tämmöisiä valtavia mutanttikilpikonnia, ja onhan ne niin kuin luotaan työntäviä, jos pimeällä kujalla tommonen real life turtle tulee sua vastaan, niin kyllähän se niin kuin ajattelee, mikä vittu hirviö toi, mutta sitten taas toisaalta, kun ajatellaan, no hitto, tästä päästään siihen, että jos ajatellaan Frankensteinin hirviöä, niin Frankensteinin hirviöhän on niin kuin täysin ymmärtämätön siitä, että hän on hirviö, ja hän vaan niin kuin, esimerkiksi tässä klassikko Universal-elokuvassa niin heittää tämän tytön sinne, niin kuin tappaa tämän tytön, kun hän ei käsitä, että niin kuin mitä tappaminen on, ja niin kuin vertaa esimerkiksi kukkaan ihmistä ja noin poispäin. Eli niin kuin, Turtlesithan on tavallaan niin kuin oikeuden puolustajia, he ovat hyvällä asialla. Niin. Ja niin tavallaan Frankensteinkin oli, mutta niin kuin ihmiset ehkä ymmärsivät hänet vähän väärin. Kyllä, ihan. Joo. Ei tää niin helppo asia olekaan kuitenkaan määrittää sitten loppujen lopuksi, kun alkaa vähän syvemmin kaapiin niin hommaa. Mutta siellä tosiaan Sami Elämaakin pisti Disneylle äänen. Mä kirjoittelen koko ajan näitä ylös tänne. Inspektori P heitti, iltaa herrat, ihminen on pahin hirviö. Alienille kuitenkin. Joo, hei, Alien. Joo. Kuka nyt voisi sen kiistää, että etteikö olisi Alienin kaikkien aikojen kovimpia leffamonsteria?
Joo, mutta sieltä se tuli kuitenkin niin kuin vähän niin kuin suorana jatkona tähän keskusteluun, että ihminen on pahin hirviö. Ja niin kuin, ehkä me pidetään tässä listauksessa, en mä tiedä niin kuin mikä sun henkilökohtainen mieltymys on, mutta mun mielestä tässä listauksessa niin ehkä semmoiset Amerikan psykot ja Norman Batesit, niin vaikka he ovat niin kuin tavallaan ihmishirviöitä, mutta he ovat vain ihmisiä. Joo, pidetään se nyt kuitenkin sillä, että siinä pitää olla se määritelmä, että se on myös jotenkin, niin kuin, tiedätkö, epätavallinen. Siis, no tietysti voi sanoa, että Norman Bates onko se epätavallinen vai normaali. Ei varmaan ole kysettäkään siitä, mutta niin se pitää olla jotenkin ulkonäöllisesti myös niin poikkeava. Että niin sanotaan, että jos Norman Batesilla olisi joku vihreä naama, se näyttäisi Turtlesille, niin se hyväksytään sitten siinä tavassa. Sen mä haluaisin nähdä kyllä Hitchcockin versionen siinä. Ja sitten ehkä niinku, jotenkin tuli aasinsiltana Turtleseista kohti Frankensteinin hirviöä ja muita tämmöisiä elokuvahirviöitä, niin toi Toxic Avenger, joka on tavallaan siis, niinku, sehän on semmoinen kammottava hirviö, mutta ihan samalla lailla niin, kuin Turtlesitkin, niin hän on oikeuden puolustaja. Tosin hän niinku, ainakin näistä Roman elokuvissa puolustaa vähän omintakeisella ja kyseenalaisella tavalla oikein. Joo. Mutta hei, siellä Tutipuntti heitti 2 Gorgolle. Ootko Skaro nähnyt Gorgon? Gorgo, nyt täytyy tunnustaa, että en ole nähnyt. Joo, ja en yhtään niin kuin tiedä, mistä on kyse. Se on semmonen brittiläinen leffa, vähän niin kuin brittien Godzilla. Itse asiassa mulla on se tuossa katselulistalla, se on vaan toisella puolella. Mä voin ehkä jossain vaiheessa vilauttaa sitä, mutta oikein hyvä valinta kyllä täytyy sanoa, että niin kun sieltä mitä heitettiin, että mielenkiintoinen monsterielokuva kaiken kaikkiaan. Ja niin kuin pakko kommentoida tähän, että Soijamakkaran näistä viesteistä näkee, että hän ei ole muuttunut pätkääkään, ja mä olen siitä erittäin iloinen. John Holmes on pahamaineinen monster cock, kyllä. Joo, mutta hei, Niko 75 heittää sitä Dyyni 84. No, on siinä niitä hiekkamonstereita, kyllä. Joo, ja siis tähän hyväksytään vaikka John Holmesin filmi, kun täällä raha ratkaisee kyllä. Joo, ja tässä no hei, tää tulee hyviä heittoja superchatteissa nyt ainakin, kun on niin värikkäitä nuo viestit, niin ne mä huomaan täältä pieneltä bräntiltä, mutta Octalus Deep Risingista ja Tremors on kunnon hirviö. Nämä molemmat leffat itse asiassa, mä sanon tähän väliin, mä oon tehnyt tämmöisen listauksen livenä joskus 3 vuotta sitten, ja se oli top 15 hirviöleffat, ja nämä molemmat Deep Rising ja Tremors löytyivät tältä minun listalta, mutta tänään mä oikein paneuduin siihen, että mä välttelen niitä samoja leffoja, mitä sillä listalla. Toki niin kuin muutama niin kuin helvetin kova leffa oli pakko heittää samoja, mitä sillä edellisellä listauksella, mutta niin kuin, mä yritin vähän kaivaa niin kuin sivulta ja syvemmältä. Siellä tulee koko ajan hirveä määrä superchattia. Holy fucking shit! Tää on niinku, ja 300 ihmistä katselee niinku, nyt sitten perskale sentään. Nyt on kovaa tahtia. Tämä on hienoa. Ja jumalauta, sieltä tulee Jape heittää Howard the Duck. Yes. Ja se on kyllä niin kuin mun mielestä hyvä, koska siinä on yksi maailman hienoimpia leffahirviöitä, Phil Tippetin luoma tämä niin kuin loppupääkkä. Ja se on kyllä hieno. Se oli se joku Overlord, Cosmic Overlord vai mikä sen nimi on, se monsteri toi. Joo. Mutta joo, tosi, tätähän minä olen sanonut, että Japen leffavlogi ja totuuselokuvasta Raulin suosikkielokuva on kautta aikaan Howard the Duck. Nyt sen näitte. Kyllä. Ja niin kuin Mantasille niin kuin, iso käsi. Ja mukava nähdä Mantasiakin. Sieltä tuli niin kuin 100 sekkiä. Eli nämä Ruotsin kruunuja. Joo. No niin, mahtavaa. Ja Rawhead Rex heittää Janne S. sieltä. Rawhead Rex oli melkein niin kuin tälläkin listalla, mutta mä en muista, että olen listannut sitä jossain livessä joskus, ja niin kuin Rawhead Rex se on hieno hirvi. Itse asiassa tuossa kun mä valkkasin näitä, niin mä katsoin, että sellainen Rawhead Rex oli tuossa mun Kinolorper-hyllyssä. Mä ajattelin, että mä pistän sen, mutta toisaalta sieltä on niin kauan, kun mä oon nähnyt se. Mutta kyllähän se on se helvetin niinku Skrode-monsteri, mikä tosiaan kusee papin naamalle. Siis se ei paljon paremmasta väliä ole kyllä siinä. No ei. Ja sieltä Jartsa heittää The Thing. Ja niin kun, tää taisi olla, jos mä nyt yhtään valehtelen, niin mun ykkössijalla silloin edellisessä listauksessa. Eikä syyttä, että niin kun toi on justiin niin
basic monsteri kun vaan voi olla, että niin kun The Thing, niin siis kaikkien aikojen klassikoita, ja siitä ei niin kun mihinkään pääse kyllä, että mä sanoisin, että about samoilla lähtöviivoilla kyllä tuon Alienin kanssa. About, joo, mutta niin kuin Bob Dottinille tästä Bob pisteet Dottin, jälleen kerran kyllä. erikoisteosteesta. Saakeli itse kun Tingissä ei ole niinku jatko-osaa, se olisi ollut kyllä niin. Tavallaan on ja tavallaan ei. Niin no joo, toisaalta niin, että sitä ne paska prequeli, mutta niinku tavallaan joo, jos sitä olisi tehty niin kuin, sanotaan vaikka 85 jatko-osa, niin voisiko se olla, että se olisi niinku pilannut sitten sen, että en tiedä. No ehkä se niinku nykystandardeilla painisi ihan eri sarjassa. Tavallaan niinku, nythän niinku The Thing on klassikko, mutta silloinhan kun se ilmestyi, niin silloinhan se ei ollut mikään jättihitti. Ja kriitikot vihas sitä, ja silloin niin kuin sinetöitiin se, että sille ei ainakaan jatkoa tule, kyllä. Mutta niin kuin totta kai siitä, kun sit ajan saatossa tuli kulttihitti, niin sitten ruvettiin miettimään, että mitä jos palautellaan henkiä. Kyllä. Hei, Kotsilla piti pistää listalle. Mä pistelen näitä tässä koko ajan näitä listalle ja kirjoittelen arpajaisnimiä. Siis tosiaan, hei, meillähän on jo ensimmäinen filmiarvontakin kyllä käynnistyy sitten tuossa. Että nyt on tullut kyllä niin tiukkaan tahtiin kyllä, hei vittu oikeesti. Nyt on pakko ottaa vähän J-beitä, perkele J-beitä. On kyllä varmaan pakko kaataa tuosta vähän viiniä lasin pohjalle. Mitäs Karo sinä juot nyt? Mitä viiniä sulla on siinä? Mä kävin hakemaan tämmöistä, mä oon ennenkin nauttinut tämmöistä punaviiniä, hitto kun mä en saa sitä näkyyn, Lobertaa, ja tää on kyllä niinku, mitä tää, Lobetia, ei Loberta, vaan Lobetia, okay. Ja erittäin pätevä tämmönen hyvin pirskahteleva, hilloinen, puolimakea viini. Suosittelisit varmaankin. Suosittelisin, jos on vain 10 rahaa taskussa, niin silloin kyllä. Ei, kyllä mä sanoisin, että kyllä ne parhaat viinit löytyy siitä, niin kuin siitä alkalalla alahyllyltä. Se about 10-15 hintaluokassa, niin sieltä löytyy ne laadukkaimmat viinit kyllä. Ja Jartsa heitti kyllä 2 Tingille, eli Tingi nousee vähän korkeammalle täällä. Se Tingi oli vasta 4 tuolta. Mä näytän kohta tätä listaa, se ei näy teillä nyt tässä ruudussa, kun siinä on paljon tavaraa, mutta kyllä. Siellä heitetään, Sami Elamaa heittää Night Beast ja Phil Collins heittää Blob, mutta sitten niinku Blob 50-luvun bloppi vai 80-luvun bloppi, niin siinä on taas sitten pala purtavaksi, että kumman valitsee. Kyllä mä sanoisin, että varmaan niin kun tiedätkö, tää varmaan sopii tää määritelmä kyllä kumpaankin kyllä. Kyllä. Onko Karo nähnyt Night Beast-leffa? Olis Night Beast se, missä on se Predator-alieni? Vähän Goomban näköinen. Joo, kyllä. Siis toi on hyvä kuvaus. Siis se on ihan crazy. Se on yhden monsterin War of the Worlds, kun se tulee. Malauta se on vihainen. Se ampuu niin vitusti laaserilla kaikkea, ja sitten se repii suolia ihmisiltä irti, ja perkele sentään. Se on mahtava filmi. Ja se on vihainen, mutta tiedätkö mitä? Se on kaksinaamainen otus, koska se hymyilee koko leffan, se niin virnistelee. Ja se näyttää ihan itse, vittu, jos mä löydän tässä niin jossain vaiheessa tuosta Super Mario Brothers -elokuvasta se Goomba, se naama, niin kun vertaa näitä kahta, Night Beastia ja Goomban naamaa, niin nämä on kuin yksi yhteen. Joo. Itse asiassa nyt kun sanoit ton Goomban, niin, ja siis nimenomaan Super Mario Bros. Elokuvan Goomba, niin ihan, kyllä. Voisiko ne olla nähnyt sen niin kuin Night Beastin, että Niin, tai siis niin kuin mulla tuli mieleen, tietysti nyt kun ei kuvaa tässä vielä esillä, mutta mun aivot niin kun näyttää mulle nämä lähes yksi yhteen, niin voisiko olla niin, että ne on jopa kierrättänyt näitä maskeja, en tiedä. En mä usko, ne on niin erilaiset tuotannot kyllä, että en mä kyllä usko millään. Mutta ken tietää, siis kun ne on kuitenkin molemmat on niinku tuommoista niinku genre-elokuvaa ja niin kuin, kyllähän sen ajan efektimiehet kierrättivät joskus. Ainakin ne, jotka teki vähän halvemmalla. Niin, mutta mä en tiedä, onko se sitten niin kauhean halvalla tehty kyllä toi Super Mario Bros. Hei. No, olisi siihen voinut muutaman lantin laittaa vähän lisääkin kyllä. The Langoliers. Siellä sanoo Super Random Forum. 5 € siitä ja 50 sekkiä, niin ootko sä nähnyt sitä ikinä, sitä Stephen King Langoliers?
Olen, ja tämä kulki myös Suomen telkkarissa, tai mä en muista oliko telkkarissa vai videolla nimellä Ajanvaltiaat. Joo, kyllä. Ja Langolierit se oli telkkariesityksessä suomennettu, ja mä tykkäsin siitä ihan sikana silloin, kun se tuli ensimmäistä kertaa Ysärillä telkkarista. Ja siis sehän on surullisen kuuluisa nimenomaan näistä hirviöistä, jotka on tehty CGI:llä. Kyllä. Mutta muuten siinä on oikein niinku semmoinen hauskan kingimäinen mysteeritunnelma. Mä tykkään siitä, että siinä on jotain semmoista unenomaista painajaistunnelmaa. Niin ja siis semmoinen niinku vähän uniikki niinku idea siitä, että mitä tapahtuu, kun aika niinku lakkaa olemassa. Mitä jos sä joudut tämmöiseen limboon niin sanotusti? Että mä en muista, että olisiko tämmöistä aikaisemmin ollut missään niinku, tiedätkö, leffassa. Ihan tällä tyylillä siis. Joo, ei, ja oli uniikkia niin kuin ajatella, että kun kvanttimekaniikka ja tiedemiehet, jotka ehkä niin kuin, osaavat nähdä kvanttimekaanisia asioita vähän toisin, niin väittävät, että aika ja paikka ovat todellakin niin kuin meidän tajunnassa illuusioita. Eli periaatteessa siinä on niin kuin hyvä idea, siinä on hyvä totuuden jyvä. Joo. Niin, onko sä innostunut siis kvanttimekaniikasta? No siis vähän silleen leikillä. Joku joskus kommentoi mulle Instagramissa johonkin kuvaan, että mä en muista kenen sitaatti oli kyseessä, mutta tämmöinen hyvä sitaatti, joka kuului, kukaan ei oikeasti tajua kvanttimekaniikasta mitään, niin kuin vapaasti suomennettuna. Ja niin kuin, tämä varmasti on siis kiistanalainen tieteenhaara, koska niin kuin, se on tiedettä, jota ei voi todistaa, mutta se niin kuin, tarkkaili, tai niin kuin pohtii sitä, että niin kuin, minkälaisilla eri taajuuksilla todellisuus voi niin kuin oikeasti olla olemassa. Ei sitä, toi menee niin mun ylihiiliseen. Mä oon yrittänyt kanssa, se on kiinnostava tosiaan konsepti, kyllä, mutta niin kuin, ei saatana, ei vaan niin kuin mene jakeluun, ei millään. Creature from siellä on paljon tullut, hei, Rowhead Rexiä, JK:lle, Karolle moikat, Slithis on kova. Meneekö Jurassic Park-kategoriaan? No kyllä, totta kai, siis kyllä ne nyt on monstereita siinä missä muukin kyllä. Ja sitten tosiaan se Langoliais oli, mikä on 7. kirjauksen lentävä vauva, kun oli Kartsa heittänyt. Mä kanssa niin ihmettelin tätä, en ole kuullut kyseisestä leffasta koskaan. Onkohan tää se leffa, siis se missä on Demi Moore, se Seventh Seal tai se joku semmonen, mutta mä en niin hyvin muista, että olisiko siinä ollut lentävää vauvaa kyllä, että vittu, en muista. 7. sinetti, sehän on toi... 7. enne oli toi. Joo, en muista sitä kyllä, mutta joo. Hei, Viola Mäkinen, kyllä Jurassic Park sovitaan näin, että pistetään se listalle kanssa. Ja kiitoksia Viola. Täällä nyt pongasin tuolta tämmöisen Mike Anttila viestin. Mitä hemmettiä, onko Karolla joku kuoleman johtava sairaus, voimia? No ei ole, ja jos tätä kuivia ihmettelette, niin se on mulla sen takia päässä, koska mä vähän itse leikkailin tukkaa tuossa yksi päivä, ja sitten täältä vähän puuttuu tämmöisiä paloja tuosta sivusta, niin mä ajattelin, että mä en täysin nolaa itseni, mutta nythän mä nolasin itteni kuitenkin ihan omasta tahdosta. Ja hei muuten, näin mulle tässä tuli mieleen, että joskus mulle sanottiin, että siellä jotkut katsojat on joskus spekuloinut sitä, että miksei tullut ikisiä leffanörttejä lisää, että meillä olisi tullut joku välirikko, niin se ei kyllä todellakaan pidä mitään paikkaansa kyllä, että ei... No, mä kävin vähän Raulin mutsia liehittelemässä tuossa noin, niin siitä lähti sitten tämmönen hirveä saatana systeemi, ja nyt me ei kukaan puhuta enää toisille. Niin, sehän on, kaikki on käynyt siellä kyllä, että siitä. Niin on. Ja nyt ei puhu Rauli sullekaan. Niin, Merinäkin on siellä, morjes Merinä sitten. Niin, moro. Joo. Ja hei, Samuel äänesti Tremors-matoja, jos lasketaan hirviöiksi, ja Creature from the Haunted Sea -mölliä. Hei, nyt on pakko ottaa jo toi arvonta sitten. Toivottavasti mä en nyt ole vittu saanut kaikki nää. Mä oon hirveä kirjan pitäjä ollut tässä nyt. Hei, Superchat-arvontaa! Ensimmäinen arvonta, katos tätä, Karo. Miten tää tapahtuu? Niin. Toivottavasti sulla on parempi arvontakone kuin mulla. Eikö vittu toi on sama? Kyllä tää on. Mitä helvettiä? No tuleeko vanska aina siinäkin? Katsotaan, tuleeko tällä kertaa vanska, mutta tosiaan, nyt tässähän on, ei varmaan tule samaa, koska tässä on tää arvontakarjunta on erilainen kuin sulla sitten.
Ja siitä se lähtee. Raatteetti on alkanut, saatana, siellä äijää tipahtelee, saatana, konekiveri laulaa, saatana, ai, jätkää kaatuu saatanasti, jätkää kaatuu niin perkeleesti, pommit räjähtää, miinoihin astuu jätkät, saatana, vittu, suolet lensi puun päälle, perkele, kuvaa möllöttää ja räjähtää, saatana, Red Star ampuu, saatana, Putinin tulipallon räjähtää siellä, saatana, ei kukaan mahda mitään, tämä on selvää maailmansota, siellä tipahtelee jätkiä enemmän kuin paskaa koira perseestä, Herran Jumala, tämä on raaempi kuin ydinsota, tämä kukaan ei voi selvitä tästä, vai onko se Janne, someone, Film Collection, ei satana, Nikokin tipahti, perkele, Film Collection ja someone enää jäljellä, satana, se on kuoleman taistelu, yksi mies astuu tästä kehästä ulos, se on taattua, meinaan kukaan muu ei astu kehästä ulos, se on meinaa revittävä pallit irti ja suolet ulos, tämä on raatteentien tai tupla kaksin kamppailu, perkele. Ja sitten, kuinka jo someone! Ai! Someone! Someone, kyllä. Hei, no niin, Someone, voitit Monsteripalkinnon. Mulla on tässä Monsterileffoja. Mä en tiedä, käyköhän Someone vielä kesäkirppiksellä, niin mä voin tuoda ne siihen sitten. Onko siellä enää Someone semmonen kesäkirppis, mutta tästä saa vaikka Alienboxia ja mitä kaikkea Monsteri-vilmejä tässä oli. Tässä oli näitä, mitä mä tuossa Divari-videossa hain. Oli Kongin Skull Islandia ja sitten oli tää Cronenbergin pojan tää. Onks Karo nähnyt tätä? Infinity Pool. Ei saakeli, en ole vieläkään nähnyt. Joo. En ole nähnyt. Ja sitten mä en ole nähnyt niitä edellisiäkään. Siis siis mitään Cronenbergin pojan filmejä. En mitään niistä. Että niin kuin on pitänyt jo pitkän aikaa, mutta ei ole tullut missään vastaan vielä. Mikä se oli se niin kuin missä nämä ihmiset halusivat ostaa niitä sairauksia toiseltaan, vai miten se meni? Venaas nyt, toi kuulostaa tutulta. Oliko se... Hetkinen. Vittu, oliko se... Siis se... Nyt mä en... Siis se, eihän se... Mäkin lyö tyhjää sitten. Eihän se Cronenbergin uusin ollut toi. Ei vaan, se oli nimenomaan just tämän pojan, mutta niin kuin ei nyt vaan millään sytytä. Joku, joka tietää ja joku, joka... Oliko se Cure for Wellness? Ei, se ei. Okei, no en mä ole nähnyt. Mutta sekin oli ihan mielenkiintoinen. Se oli vähän semmoinen samantyyppinen kuin toi Shutter Island ja mä dikkailin kyllä. Joo. Hyvä juttu. Hei, nyt mun täytyy kirjoitella vielä näitä hirviö... Oho, nyt meni väärä skene. Noniin. Nyt on taas Karo back online. Mä kirjoittelen nämä hirviöäänestykset ylös, niin otetaanko tässä vaiheessa sun, Karo, ensimmäinen hirviöleffa valinta sitten? Mä samalla kirjoittelen. Joo. Kyllä se passaa. Mä tästä hetken selaan viimeisimmät viestit läpi. Oliko täällä mitään tärkeää? No täällä on kaikki vaan sanonut, että moro Karo ja moro. No moro kaikille. Moro. Ja kollektiivisesti. Ja no, otetaan tosta nyt ensimmäinen. Hei, Antiviral. Domerus sanoi Antiviral oli se leffa. Kyllä. Joo, Antiviral. Kiitos. Juurikin Domerus. tätä haettiin. Ja otetaan tosta nyt heti ensimmäinen, minkä mä nyt tähän kympin sakkiin huitasin. Ja nämä ei ole siis missään järjestyksessä. Nämä on vaan meillä ei ole tänään. Ei ole ensimmäisen niin. Jälleen. Ja no tässä nyt sitten, kun päästiin tuossa aluksi keskustelemaan siitä, että mikä luetaan hirviöelokuvaksi, niin nyt mä hyppäsin heti heikoille jäälle. Nimittäin mun mielestä Tappaja Hai, vaikka kyseessä onkin siis ihan, kyseessä ei ole realistinen elokuva, mutta kyseessä on niin kuin, realistinen lähtökohta, että näin voisi käydä. Ja kyseessä on oikea eläin, mitä niin kuin oikeissa maailman merissä ui. Mutta sitten toisaalta tässä on kuitenkin mun mielestä täydellinen tämmöinen hirviöelokuvan kaava. Tämä on jotenkin niin kuin mulle iskostunut Tappaja-elokuva semmoisena niin kuin hirviöleffan peruskaavana. Joo. Eli siinä on niin kuin, otetaan se Frankenstein tähän vertailukohdaksi, koska siihen päästiin tuossa aikaisemmin. Frankenstein on elokuva, jossa hirviö putkahtaa jostakin, ja kukaan ei oikein tiedä, että niin kuin, mitä niin kuin tämä hirviö aikoo. Ja sitten niin kuin tällä pikkukaupungilla, jos tämä hirviö terrorisoi ja aiheuttaa kaaosta ja hämminkiä, kuolemaa ja tuhoa, niin tässä pikkukaupungissa tämmöinen niin kuin lynkkausposse-mentaliteetti
sitten vähän niin kuin tiivistyy ja tappajahaissa, niin kuin tuossa Frankensteinin hirviössäkin, niin lopulta sitten kyläläiset niin kuin jahtaavat, niin kuin ahdistavat tämän hirviön nurkkaan ja sitten tuhoavat sen, koska he eivät ymmärrä tätä hirviötä, jonka käytös ja niin kuin, toiminta on täysin luontaista sille, mutta koska hirviö itsekään, ja tässä tapauksessa niin kuin hai itsekään ei niin kuin varmasti ymmärrä tekevänsä mitään väärää ketään kohtaan, sehän vaan tekee sitä, mitä se luontaisesti tekee. Ja tämä on mun mielestä niin kuin hirviöleffojen ehdoton tommonen niin kuin kulmakivi, mutta voi olla eri mieltäkin ja saa olla ja kannattaa ja pitää olla eri mieltä. Mä en välttämättä ehkä pitäisi Jawsia monsteri-elokuvana, siis niin kuin tässä mielessä, mitä me nyt tänään puhutaan, mutta niin kuin, mä ehkä enemmän pitäisin sitä animal horrorina. Mutta mä ymmärrän, tässä on tarkkaan nämä kaikki pointit, mitä sä tuossa äsken heitit Jawsista, ja mun mielestä Jaws on kyllä kiistatta yksi parhaimmista elokuvista. Mutta siinä mielessä, jos mä niin vertaisin vaikka Alienia tai Jawsia, niin mun mielestä Alien on monsterielokuva, ja Jaws on sitten taas niin kuin tosiaan niin kuin tää tämmönen niin kuin, luonto kostaa tai siis animal horror ehkä niin kuin siitä mitä se justiin mistä mä äsken puhuin tässä kyllä, mutta niin kuin kyllä, mutta tässä niin kuin se missä tämä nousee tavallaan animal horror. No animal horrorkin on tavallaan mun mielestä hirviöelokuvan alakategoria, koska eläimethän ei niin kuin ne harvemmin käyttäytyy sillä niin kuin elokuvissa. Esimerkiksi otetaan esimerkkinä The Edge reunalla, jossa Alec Baldwin ja Anthony Hopkins ovat täällä erämaassa. Ja siinä leffassa, mä oon itse asiassa puhunut tästä Karon katkerat leffa-arvostelut-sarjassa mun kanavalla, niin siinähän ihan niin kuin surutta väitetään, että harmaa karhu niin kuin tappaa epäröimättä ihmisen, jos se näkee sen. Ja niin kuin, tämähän on niin kuin hirveätä paskapuhetta. Mutta niin kuin, mun mielestä tämä niin kuin eläinkauhuelokuva on monster-leffojen semmoinen alakategoria, koska yleensä nämä eläimet, jotka sitten ovat näitä leffojen hirviöitä, niin nehän vaan todellakin toimii vaiston varassa, ja ne ei oikeassa elämässä niin kuin käyttäydy näin. Eläin ei niin kuin halua kostaa. Kostaminen on ihmisen niin kuin ominaisuus. Se on ihan totta. Siis niin kuin ei vissiin ole yhtäkään eläinlaji, joka niin kuin harrastaisi tämmöistä kostamista. Niin kuin. Mä oon joskus aikaisemmin kanssa saman väitteen lukenut ja esittänyt sen, ja joku sanoi, että joku apinat osaa kostaa tällä. Mutta siis ne saattaa vaikuttaa siltä, että se kostaa, mutta voi olla, että siis se vaan suojelee reviiriä. Niillä on muisto siitä, että tämä on paha tyyppi, niin mä nyt puolustauduin sitä vastaan. Eikä niin kuin sinänsä, että vittu säätänä se mulkku, vittu, kun mä saan sen kiinni sen mulkun, niin mä tapaan sen. Mutta tässä oli hyvä pointti, mitä sä äsken sanoit tuossa, että niin kuin monsteri, että onko Jaws monsterielokuva ei. Jos me puhutaan jatko-osista, niin sittenhän meillä on heti Jaws 4, The Revenge, niin on siinä. Kyllä. Ja mä en ikinä oikein ymmärrä sitä, miten vitussa hai voi niin kuin mennä länsirannikolta niin kuin itärannikolle. Miten se esimerkiksi seuraa ihmisiä, niin kuin, ellei sillä ole joku telepaattinen yhteys siihen? Eli, ja myöskin se, että toi Jaws, kakkosen se Jaws, niin sehän on vähän niin kuin slasher Jaws, kun se on sellainen arpikin siinä naamassa. Niin on, totta. Eli tämä tavallaan niin kuin vahvistaa myöskin sitä, että minkä takia mä haluan lukea tämän ihan puhtaasti hirviöleffoihin. Ja sitten toisaaltakin, kun ajatellaan niin kuin, no nimenomaan Jaws 4, The Revenge, Jaws 4, The Revenge, niin siinähän alussa sitähän on 2 versioa olemassa, miten tämä leffa alkaa. Ja mikä esimerkiksi Suomen TV-kanavilla esitetty versio, niin siinähän on tämmöinen alku niin kuin prologi, missä niin kuin mies ääni selostaa, että maailmassa tapahtuu joskus kummallisia juttuja, ja tämä elokuva kertoo niin kuin yhdestä sellaisesta tapauksesta. Eli se, niin kuin, se tavallaan tunnustaa, että tässä ei vittu päätä eikä häntä, tämä ei liity mitenkään oikeisiin haihin, tämä ei liity mitenkään alkuperäiseen Jawsiin, vaan tämä on vaan niin kuin, mitä voisi tapahtua, jos Jaws saisi niin kuin pähkähullun 4. osan, ja niin se sai.
Joo. Hei, Hexa heittää 10, Predator on mun mielestä paras hirviöleffa mun mielestä. Kyllä, se on ihan vitun loistava kyllä. Ja siitä varmasti mainitaan muutenkin tässä lähetyksessä. Ja hei, hyvä pointti siellä, että John sanoi, että norsut voi muistaa kaltoin kohtelu. Kyllä, siis se on ihan totta ja se on tutkittu asia, mutta se ei tarkoita sitä, että ne hautois kostoa välttämättä. Ne vaan niinku, tiedätkö, niillä on semmoinen, tiedätkö, vaisto siitä, että tämän tyypin kanssa ei kannata niinku olla tekemisissä, koska niinku, se on mulkku saatan. Niin, ja eläinmaailmassa tavallaan niin kuin, eläinmaailman lait vallitsee niin, että eläimet, jotka kohtaa niin kuin muita lajeja, niin eivät niin kuin lähtökohtaisesti yleensä tule toimeen näiden kanssa. Että yleensä niin kuin puhutaan saalista eläimistä ja saaliseläimistä, ja mikä niin kuin norsujen tapauksessa, jos ajatellaan, että no okei, se pitää paikkansa, että norsu voi kantaa kaunaa ja norsu voi muistaa niin kuin kaltoinkohtelun, ja se voi niin kuin kostaa niin sanotusti tälle kaltoinkohtelijalle, mutta se ei ole varsinaisesti niin kuin kosto, vaan se on norsun tapa varmistaa se, että näin ei käy muille norsuille ja sen lauman jäsenille. Just näin. Mutta se, että niin kuin ihmisen kosto on se, että se tavallaan niin kuin, yrität henkilökohtaisesti satuttaa sitä yhtä ihmistä niin, tai sitten jotain ihmisryhmää. Ja varsinkin semmoinen syy-seuraus on semmoinen, niin kuin, mitä eläinmaailmassa ei yleisesti ymmärretä. Siis, että okei, tämä aiheutti niin kuin, ton kuoleman, niin nyt mä kostaan sitä. Ja siis semmoinen että suunnitelmallisuus siitä, että mä järjestän tilanteen, missä saattaa tapahtua jotain. Niin nämä on niin kuin, ihan täysin eksklusiivisesti ihmisrodun kyllä niin kuin, käyttämiä työkaluja kyllä. Kyllä. Joo. Hei, katsotaan tätä listaa. Hexa laittaa sitä. Joo. Eikö Hexa laittokin tuossa jo aikaisemmin? Mä oon kirjoittanut näitä nyt. Joo. Tässä on tämä katsojien lista, nyt pitäisi näkyä siellä. Niin, pistetään se vielä scrollaamaan. Niin. Siellähän näyttäisi olevan nyt toi. Kyllä, Hexa Predatori siellä ja John Holmesi, Godzilla ja Tremorsia, ja Dynia, Predatoria, Bloppia, Rawheadrexia, Octaculus ja Tetting. Tremorsi on kyllä listaa. Joo, on. Ja Disney heti siellä 4 ja Jurassic Park ja lentävä vauva. Siellähän joku sanoi, että se oli se seventh sign, vai 7. merkki tai joku, se 7. ennätys, joo. Joo, Hexa tosiaan, sori, mulla ei ole koko ajan tää lista tuossa näkyvillä, mutta nyt teidän pitäisi näkyä tää top-lista, ja mä pistän seuraavana päivänä, mä pistän sen tonne päivityksenä, että mitä äänestittiin sitten, että tähän saattaa olla, joskus on mennyt niin pitkäksi toi lista, että se ei niin enää niin riitä toi pituus tuossa, mutta sitten se niin karsiutuu sieltä alhaalta niitä pois kyllä. Joo. Mun 10 € tingille ei tullut läpi. Eikö? Ootas nyt. No, hyvä kun sanot. Meinaan, tää on vähän hankala, mutta tämä on aina hankalaa, kun meitä on 2 höpisemässä ja niin. Kun me innostutaan, niin kaikki muu ympäriltä katoaa. Vittu, se olisi niin, mä aina manaan tätä, se olisi niin hyvä, kun tää pystyisi automaattisesti tekemään tämän, mutta kun ei. Mutta mä lisään Tingille, en mä nyt ala tässä, tiedätkö, niin kuin neuvottelee, pistetään Tingille 10. Kyllä Tingi meinaa, se ansaitsee sen, se todellakin ansaitsee. Kiitos kun sanoit, Sehän menee sitten aika lailla kärkisijoille ja niin sen pitäisikin olla. Tämä olikin, joku tässä ei ollutkaan niin kuin oikein, mä vähän niin kuin vaistosin, että jotain tässä on. Joo, Tingi menee kyllä heti Tremorsin perseeseen kiinni, saat. Mörkö siitä Japi ja Raulin yhdestä lempileffasta. Ai niin, siis Howard the Duck, joo! Katso. Mörkö, no kyllä, näinhän se on. Ja se oli se joku Cosmic Overlord vai mikä, joku Overlord se nyt oli, mutta mä kirjoitan vaan Overlord siihen, ja 2 pistetään Howard the Duck. Mikä se oli Jeffrey, joku se näyttelijä toi. Joo, Jeffrey Jones. Joo. Ja Tingille tulee sieltä 2,5 € lisää. Jumalauta, Tingi on kingi. Tingi on kingi ja Alien. Ja hei, sanokaa jos oikeasti näkyy, ettei ole jotain pistettä, niin mä pistän sen. Me ollaan niin monen silmäparin alla tässä, että mä luulen, että tässä ei kerkiä oikeusmurhaa tapahtua missään vaiheessa. Kyllä täällä jengi onneksi huutelee, jos täällä jotain erheitä on laskemassa. Otetaan sitten Karu vähän Tingille. Otetaan. Siitä otettiin vähän. Saakeli, mulla alkaa JP-pullo olen tyhjä. Perkeele. Ai, Sain. mistä sä oot ton
Paljon tommonen maksaa? Sain katsojalahjoituksena, uskot tai älä, siis niin kuin, ihan mahtava mies pisti J-Baytä sieltä pullon kyllä. On sitä tässä pitkin kesää litkinyt kuin akuankka. En epäile. Joo, mutta on ollut paljon iloa kyllä siitä. Kirjoitaan muuten nää soijamakkara tonne. Joo, soijamakkara ja... Paras lahja on semmonen the gift that keeps on giving. Until it doesn't. Jep. Tamarin Ja para. Film Collection heittää sieltä Deep Rising monsteria. Leffa on loistava ja kyllä se on. Mun mielestä niinku, siis siinä tämmönen niinku CGI-monsteri, ja täytyy muistaa, että mitä niinku Deep Rising on tullut 98 vai 97, jotain semmoista, niin siihen aikaan CGI on ollut ihan niin kuin alkutekijöissä, mutta siihen nähden se on ihan mielettömän näköinen monsteri kyllä. Kyllä, joo, ja siis se on hyvä leffa, se on tosi hyvä leffa. Mä tykkään siitä. Se on tehty kaikki niin kuin viihde-elokuvan temput oikein. Hei, Verlaimen ensimmäinen superchat, tervetuloa chattiin. Brainiac, meksikolainen aivoimur. Hei, tässä ei ole kauhean kauaa, kun mä katoin tämän Brainiacia. Se oli kyllä aikamoinen monsteri kyllä. Mustavalkoinen leffa, mutta helvetin hauska kyllä, joo. Katoiko säkin se Verlainen niin sitä Meksiko Horror Boxista sitten toi? Esko Mörkö on paras mörkö. Esko Mörkö. Ja Predatorille tulee sieltä tää 5. Yes, Predator. Toki Mustan lagunin hirviössä on hieno mörköpuku. Pitikö mun laittaa yhteystietoja Ysäripaketista vai oliko sulla se vielä jemmassa, kysyy Naavaparta? Mä lähetin sen mä oon lähettänyt Naavapartaa torstaina, kun mä lähetin ne kaikki loput. Kyllä ne pitäisi tulla, huutele jos ei tuu. Mä oon lähettänyt kyllä joo, noin. Naavaparta, siinä oli tuplavoittoja paketti, ja Naavaparalle sitten vähän enemmän vielä arpeja. 15 € Predator, perkele! Oi jumala. Ja Predatorhan niinku muuten tosta huitasee aika lailla niinku kaikkien ohi kärki. Se menee sitten ihan kyllä number one. Joo, ja Heksa sieltä sanoi, että Karon perjantai-livejä on ikävä ja hikisiä leffanörttejä, vanhat katsottu moneen kertaan. Ja kyllä mullakin on perjantai-livejä ikävä, mutta välillä täytyy kokeilla kaiken näköistä muuta toimintaa elämässä. Ja perjantait nyt sattuu olemaan semmoinen ikävän vapaa niin kuin ilta-aika tehdä kaikkea muutakin. Mutta never say never, niin, you know. Siis nimenomaan. Voin joskus tehdä paluun tähän perjantai-perinteeseen. Nimenomaan niin kuin never say never, että niin kuin tuolla jos sanoo, että niin kuin ei enää koskaan, niin se saattaa olla vähän turhan niin kuin semmoista lopullista sitten. Että. Jep, juurikin näin. Sitten hei, Johan Lusti kysyy että Karo, mitä mieltä olet King Kong 30-luvun ja 70-luvun ja Peter Jacksonin versiosta? No siis niin kuin 30-luvun, tämä alkuperäinen King Kong, niin mä oon nähnyt sen monta kertaa, koska se oli paikallisessa kirjastossa niin kuin saatavilla silloin, kun mä olin pieni, ja kyllä tuli aika moneen kertaankin lainattua sen VHS. Mutta sitten myös, niin kuin mä sanoisin, että 70-luvun versio näistä on paras, koska siinä on se 70-luvun tunnelma, mikä on lyömätön. Ainakin mun leffamaku paljolti pyörii sen 70-80-luvun taitteen modernin sineman niin kuin loisteessa. Hei, Verlainen 111 siirtyy tasolle tukia, tervetuloa, otetaan tervetuloa mallijat. Ja hei, RX Nukarinen 12 €, Cloverfield, piron komeasti kuvattu monster-leffa. No joo, se on se found footage-leffa. Oon nähnyt elokuvateattereissa, mutta mä en ole kyllä kauhea ystävä kyllä found footage-leffoille kyllä, mutta mitäs sä oot Karo mieltä siitä? No siis Cloverfieldin tapauksessa se mun mielestä toimii hyvin paljon sen leffan eduksi, koska siinä tavallaan, mikä oli mun mielestä nerokasta Cloverfieldin markkinoinnissa, oli se, että niin kun, me ei saatu mitään kauhean koherenttia tai niin kun kauhean paljastavaa traileria missään vaiheessa, kun tämä tuli leffateattereihin. Ja se yritti, mikä oli siihen aikaan vielä mahdollista, mutta nykyaikana, kun some on mitä on, ja se on joka paikassa ja kaikkialla, niin se ei olisi mahdollista enää tommonen niin kuin, piilokampanja. Mutta mun mielestä nämä oli nerokkaita nämä posterit, missä näkyy tämä Vapauden patsaan niin kuin dekapitoitunut jäännös, ja sitten se Vapauden patsaan pää tässä leffan suurin piirtein keskivaiheella vai kolmannen näytöksen puolella niin lentää sinne Manhattanin kaduille ja siinä on tavallaan
kutkuttavaa se, että kun sua kiinnostaa hirveästi, että mikä se monsteri on ja miltä se näyttää, mutta sitten lopussa niin totta kai se lässähtää, kun se näytetään, ja se on niin kuin leffan siis huonoin hetki. Ja hei, Mantas äänesti myös Repticulus, eli tiedätkö sä Karo, tää on tää tanskalainen monsterileffa, niin se tuli just En tiedä, mun täytyy... en ole nähnyt. Just Vinegarilta tuli, ja mulla on vielä katsomatta se 4K Ultra HD tossa, ja itse asiassa mä ajattelin, mun piti katsoa sitä tätä lähetystä ennen, mutta en vaan kerennyt kyllä. Mutta oon nähnyt sen aikaisemmin. Onko tää niinku vanha elokuva vai onko se jotain uudempaa? 60-luvun elokuva. Että... Okei, no olen kuullut tästä, mutta niin kuin en ole kanssa nähnyt, että vähän vaikeasti saatavilla ilmeisesti. Ei enää, kun se tuli tosiaan Vinegarilta, mutta joo, ei kaikki nyt niitä välttämättä saa. Mutta niin kuin, hei, nyt, vittu, ei ole tuntiakaan mennyt, niin on toinen arvonta, herra jumala, niin kuin, siis tää on uskomaton. Oh my God. Kyllä Karo on niin kuin semmoinen magic finger kyllä tässä, että niin kuin, nyt mennään toiseen arvontaan sitten, ja pistetään, toivottavasti kaikkien nimet nyt tulee tähän, mä oon taas kirjannut kuin pieni perkele. Niin saaks mäkin huutaa nyt? Saat huuta. Mantas RX Nukarinen, Naava Parta, Esko Mörkö, Verlaimen 11 Film Collection, Ghost Dog, oho vähän kirjoitus, Ghost Dog, Kupikeppo, Tamarin Pamari, Sojamakkara ja Heksa. Ja sieltä hei Juuso Paakko ja heittää, noniin. Aha, Octaculus on Deep Risingista ja ne pisteet lasketaan yhteen. Okei, no niin, hyvä, että sanoit. Mä kirjoitan vielä ZXin ja Juuso Paakko, teting. Mä kirjoitan noin vielä tohon sitten ne ylös sitten. Ja Juuso Paakko. Pistetään sille vielä sitten 6 nimeä. No niin. Ja ei muuta kuin fucking do it, yeah. Sieltä lähtee NYT nyt. Ja sota on julistettu. Siellä äijä tipahtelee, satana. Äkkiä, sotaviinaa. Ai satana, siellä säädekkyillä Mantas on siellä 2 kertaa itse asiassa ja Nukarinen on 2 kertaa, mutta ei se mitään. Se on satana maailman sota julistettu, Tom Cruisekaan ei pärjättänyt yhtään mitään, satana Putinin viserin satana Stalinin urut ruukkaa siellä, mutta ei se mitään. Suomalainen sisu kyllä pistää vastaan siellä, äijään tipahtaa kuin paskaa. Ai, Mantas, Verlaimen 11 ja Juuso Paakko vastaan Mantas, satana, se on 2 miestä nousee kehään ja 1 vaan tulee elossa ulos, se on ihan taattu, Raattentien laki on tämä, se on julma, mutta se on reilu, perkele sen, ai, 330 katsojaa, ai saatana katselee tätä Titanien taistoa, viekö siellä satana, Juuso vie, perkele, ei saakeli. Mä olisin lähtenyt kompaan tuossa, mutta mä halusin sun antaa päästä parasta matskua. Joo, ehkä sä saat seuraavan kerran. Mä kyllä huudan aika paljon yleensä. Mutta hei, Jartsa heitti Tingille 2 euroa. Sitten seuraava äänestys on alettu siinä sitten heti jo tuoreeltaan sitten kyllä. No niin, hei, Juuso Paakko, onneksi. Mikä vähän tuosta avaamassa verhoja. Täällä on aika pimeätä. Mä huomasin justiin, että hänen tuskin näkyy naama. Joo. Ei se kyllä kauhean pimeältä näytä tuossa ruudussa, mutta teepä se kyllä. Eli Juuso Paakko oli 2 ja sitten 1 oli Someone. Kirjoitetaan nämä ylös vielä nämä voittajat tähän nyt sitten. Joo. Oi, hikisen. Joo. Niin, mä kirjoilen näitä. Itse asiassa tehdään niin, että Merina von Rutten heitti 1 euron. Kiitos Merina. Yes! Merina. Kiitos. Nainen, joka joutui muumion tappamaksi. No niin, mites Merinan iltaan kuulu? Se oli vahinko. Niin varmaan, niin ne kaikki sanoo. Joo. Hei, otetaan mun ensimmäinen tästä mun hyllystä. Tai mun suosituksista. Tässä oli semmonen monsterielokuva, mitä mä en ollut aikaisemmin nähnyt. Tää on ollut ihan tätä tapahtumaa varten ollut meikäläisen hyllyssä. Ootko sä nähnyt The Kindred-nimisen elokuvan
Siis kun mä en muista. Mulla on ollut, siis mulla on toi edelleen tässä on tämmönen käsittääkseni hyllyssä, mutta mä en muista, onko mä nähnyt. Tässä on tämmönen tuttipullokansi on tässä. Tää on tosi siisti julkaisu kaiken kaikkiaan. Tässä on kaikkea niinku steelbookia, täällä on soundtrack-CDtä ja Blu-rayta ja DVDtä. Ja tosiaan tässä oli semmonen juoni, että semmonen äijä, mikä on semmonen joku tohtorismies, joku tämmönen junior-tiedemies, niin se äiti on kuolivuoteellaan sanoo, että hei, sulla on velikin sitten. Ja sitten se menee tutkiin sitä sen synnyintalonsa sitten ja ottaa kaveriporukan mukaan totta kai. Ja käy ilmi, että sen äiti on tehnyt semmoisia geneettisiä kokeita siellä. Ja sitten semmonen monsteri kuin Anthony niin, on siellä vapaana. Se on semmonen just tän näköinen, mikä tässä kannessa on tämmönen lonkeromonsteri, limainen lonkeromonsteri. Ja sitten se pistää ranttaliksia talossa ja näin. Että tää on niinku hyvin perinteinen tämmönen, niinku, tyypit on suljetussa tilassa ja monsteri on heidän perässään. Mutta sillä erotuksella, tämä on mun mielestä, ottaen huomioon, että tämä on low budget elokuva, tämä on poikkeuksellisen hyvin tehty, että se monsteri on tosi hyvän näköinen, suuremmaksi osaksi kyllä tässä, että ihan niin kuin ollaan siellä niin kuin vähän korkeammankin budjetin elokuvissa kyllä ollaan tässä. Ja se on niin kuin myös oivallettu siitä, että tässä on paljon monsteri-actionia, että tässä ei ole kauheasti, kun se pääsee käyntiin, niin ei ole mitään sellaista hissuttelua, kuten varmaan hyvin tiedät, että monesti näissä elokuvissa voi olla sitten. Että tää oli ihan miellyttävä yllätys kyllä, ja pari aika creepyäkin kohtaus, kun se yksi muija tipahtaa semmoiseen vanhaan kuivuneeseen kaivoon, ja sit se on sillä, että hei, auttakaa mut ylös tällä, ja joo, me haetaan köysi tällä, ja sitten menee hakeen köyttä, ja sitten se näkyy, kun se menee niinku huilaan sitä seinämää vasten, niin siellä on näitä monsterin näitä tämmösiä, niinku, tiedätkö jotain munia siellä ja tällä, ja tällä. Onko tämä onko tämä 87 muistaakseni, jos nyt ihan väärin muista? Olisiko 87 justi? Ja mun mielestä... Joo, että se on niinku myöhäiskasaria ja silloin niinku noi hirviöefektit oli mun mielestä kehittynyt paljon siitä, mitä ne oli silloin Alienin niinku välittömässä jälki-imussa. Ja mulla tulee tästä, siis mä meinasin ruveta sanoa tässä, kun sä selitit tätä, että niinku olenpas nähnyt, mutta otan sen takaisin, koska mä sekoitan tämän elokuvan nimeltä The Suckling. Onko sä nähnyt semmoista? Tulossa mun listalla. Joo, se oli mulla tuossa kanssa katsomattomat hyllyssä pitkään aikaa. Joo, mutta ei siitä vielä. Mutta niin, joo, itse asiassa nyt kun sanoit, hyvin samankaltainen juoneltaan on kyllä toi Suckling ja tää. Ja hei, tässä oli muuten vielä yhteys myös Leviathaniin tässä elokuvassa, nimittäin tässä näyttelee se Anna Payne, vai mikä sen nimi on, se hyvän näköinen brittimuija, se semmonen Amanda Pace, joka on Leviathanissa se brittimuija siinä, mitä Peterville Robocop menee vähän liihotteleen siinä, niin, niin se näyttelee tuossa kanssa. Joo. No, jos mun pitäisi, no tietysti että Jawsille 5 tähteä, mutta kyllä mä sanoisin, että tämä on keskivertoa aavistuksen parempi. Mä annan 3,5 tähteä tälle kyllä. Kannattaa katsoa, ja tämähän oli pitkään sillä lailla, että tätä ei saanut yhtään mistään, mutta sitten tää tuli tää Synapsen, tää Blu-ray, niin kävi vuosikausia jotain tekijänoikeuskiistoja tähän, että ne sai luvan, ja en tiedä, onko kukaan muu julkaissut tätä Blu-rayta, mutta tässä on aika kohtuullisen hyvä julkaisu siitä. Kyllä. Aika huippu. Ja hei, Janne S. heittää sitä 5 euroa. Metamorphosis Alien Factor. Joo. Se iso kikkelimonsteri, joka jahtaa niitä tiedemiehiä. Vittu, tää on hyvä leffa. Vittu, se on hieno leffa. Joo. Siis mulla taitaa vieläkin olla se joku hollantilainen VHS. Siis siinä oliko se näitä Charles Bandin tuotantoja? Siis joku halpistuotanto se kyllä oli. Joo, ja se oli mun mielestä niinku Ysärin puolelta, se oli Ysärin puolivälistä tai jostain, että niinku todella halpa ja siis niinku näyttää siltä, että se olisi niinku 10 vuotta ennen valmistumistaan tehty. Mutta niinku erikoistehosteet tosi hyvin niinku, naulattu ja sitten valaistus, niinku, harvoin näkee tuommoista tosi steriilin näköistä niinku miljöötä tuommoisessa hirviöleffassa, mutta tässä oli mun mielestä hyvä niinku valaistus, se oli tosi kirkas valaistus. Hyi, Jack Horner, Prime Out Fury. Jumalauta. Christine. Hei, mä yhdistin nyt ton Octoculuksen ja Deep Risingin tänne listalle. Ja sitten mä lisään Metamorphoksen Jannelta. Perskale. Metamorphosis. Magic69 sanoo, että eikö Suckling ole honkkaripornoa? Kyllä se on. Suckling. Hei, Jack Horner 20, Plymouth Fury, Christine.
Okei, ehkä mä kirjoitan tähän Kristinen. Ehkä se on enemmän tunnettu sillä nimellä. Mutta joo, okei, sillä se menee sitten heti Predatorin perseeseen kiinni. Kristine. Mutta joo, ei. Kyllä se kuuluu tähän mun mielestä tähän kuvaukseen kyllä. Niin kuin. Kyllä se kuuluu, koska niin kuin sehän esitetään tämmöisenä demonisena ilmestyksenä. Ihan sama, olisiko se niin kuin vaikka krokotiili vai onko se auto, koska se on kuitenkin hirviö. Hei, siellä Nick Valentine heittää 599, en keksi mitään sanota, mutta take my money anyways. Kiva nähdä Karoa, hei. Niin Kiva on. nähdä Nickiäkin, niin kiitoksia. On, ja niin kuin, mä sanoisin, että jos mä saan olla tässä tuomarina, niin Nick saa kyllä niin kuin heittää jotain niin kuin tavallisessa chatissakin tuohon mun mielestä. Totta kai. Koska siis ei nyt keksinyt mitään, mutta ota vaikka tuosta listalta joku ja anna vähän pointseja. Ja Ghost Dog heittää myös 599 Etelä-Korean The Host. Hei, mä oon nähnyt tämän joskus. Se oli siinä jossain Korean lahdella menee niitä lonkeroita. Joo. Siinä oli aika kivan näköinen örkki. Se oli vähän semmoinen, niinku, aluksi kun se oli siellä vedessä, niin sitä ei oikein niinku tajunnut, mikä se ruumiin rakenne on, mutta sitten se oli vähän tämmöinen kalamainen amfibi-lonkero-hirviö. Ja silloin oli, mä muistan, että se niinku, avautuksen suu jotenkin sillä lailla, niin kuin moneen eri suuntaan, ja sitten sieltä tuli jotain niin kuin pienempää suuta tai jotain tämmöistä. Se oli ihan siisti. Joo. Vittu, sitä on kyllä sikakauan aikaa, että on sen nähnyt, mutta on nähty kyllä joskus. Ja siis, noitahan tuli jonkun verran tuolta Aasiasta silloin joskus 2000-luvun puolivälissä, 2005-ish, jotain näin. Ja aina silloin tänään sieltä joku tuleekin. Esimerkiksi nyt, onko Karo nähnyt ton Godzilla -1? En. Siis ei ainakaan. Siis koska tämmönen on tullut ja siis mikä? Onko se tohon Godzilla? On. Siis japanilainen uusi Godzilla-elokuva. Todella. Okei, en ole kuullutkaan. Siis mun täytyy tunnustaa, että niin kun, mä oon tosi pihalla leffoista tällä hetkellä, koska niin kun, mä oon tällä hetkellä keskittynyt ihan eri osa-alueisiin elämässä. Niin leffat on jäänyt vähän pimentoon. Itse asiassa mulle tuli täytenä yllätyksenä, että toi uusi Alien-elokuvakin oli tullut. Ja mun piti käydä katsoa se tässä, että oltaisiin voitu vähän puhuakin siitä ehkä tässä niin kuin lähetyksen aikana ja niin kuin jakaa mielipiteitä, mutta niin kuin mulla ei ollut rahaa käydä katsoa sitä, niin tänään Ville saa sitten yksinään meille. Mä voin kehua tosi paljon, koska siis mähän tehtiin Apassin kanssa video siitä kyllä, että en uskaltanut vielä katsoa, kun oli vähän kahden vaiheella, että menenkö itse jännityksessä katsoa, mutta en ole vielä katsonut. Joo. Mutta joo. Hei, oliko se sun vuoro ottaa sieltä sun Joo, jos sä ajattelit tosta ton Kindredin, niin mähän heitän täältä sitten seuraavaa ja se olisi, mä en itse muista mitä täällä on seuraavana. Hei, tunnistatko tämän kuvan, että mistä mahtaa olla kyse? Annan sulle vihje. Espanjan suuntaan täytyisi mennä tämmöistä elokuvatuotantoa eteenpäin. Okei. En mä tiedä, onko mä nähnyt tätä. Mä en ole ihan varma. Oot nähnyt. Mä tiedän, siis tää on ihan 100 varma, että sä oot nähnyt. The Rift! Kyllä. Oh yes! Kyllä, tää on The Rift ja Juan Picuer Simonin ohjaus kyseessä. Ja Riftissä on vittu, siis no okei, mä en edes tiedä mistä mä vittu alkaisin, mutta siitä, että niin kun Juan Picuer Simon on maailman tyylitietoisin ohjaaja. Hän on kotoisin Espanjasta. Hän on tehnyt muun muassa Jules Verne filmatisointeja 60- ja 70-luvulla, kunnes hän sitten siirtyi apinoimaan Hollywoodin tämmöisiä viimeisen päälle skifi- ja kauhuelokuvia 80-luvun ja 70-luvun lopussa. Ja tämä on ehkä niinku kaikkien aikojen kulminoituma, tämä The Rift, joka yritti silloin tulla The Abyss-elokuvan ja Deep Star Sixin ja Leviathanin vanavedessä. Ja silloin Roger Cormankin vielä sen oman tuotoksensa Lords of the Deepsin siihen heitti. Mutta tämä on niinku kaiken niinku kulminoituma. Ja mä en osaa oikein niinku edes pointata mitään hyvää hirviöä tästä elokuvasta, koska tässä on muun muassa niinku valtava räkä. Ja niinku, luolakalanpäitä ja sitten on tää
lonkerokukka, mikä tässä oli äsken tuossa kuvassa. Ja en mä tiedä, siis niinku vittu, mä oon täysin sanaton joka kerta, kun mä katson tätä, ja tää on niin loistava. Tässä on vittu Arlie Ermi, vittu näyttelee sellaista armeijan jehua, joka lähtee sitten tonne merenpohjaan sukeltelee, ja siellä on vittu kaikenlaisia hirviöitä. Sitten toi Jack Scalia, muistaakseni on siinä se. Joo. Jack Scalia, juodaanko vähän Scaliaa, niin joo, se näyttelee siinä sitä Herota, ja sitten siinä oli räjähtävä pää, mistä tykkäsin tosi paljon, ja sitten ne on käsittämättömiä näitä justiin monsterikohtauksia. Tää oli hauska vuosi, oliko se 89, kun tuli 3 vastaavaa elokuvaa, tuli Deep Star 6, sitten tuli tää The Rift, ja sitten tuli Leviathan, kaikki samana vuonna. Kyllä. Ne kaikki tuli ilmeisesti rahastamaan hirveällä James Cameron menestyksellä The Abyss, mutta eihän se nyt niin suuri menestys loppujen lopuksi ollutkaan kuin mitä povattiin. Siis jos ajatellaan James Cameronin leffoja, niin se on varmaan huonoiten lippuluukulla pärjännyt. Joo, ehkäpä voi niin sanoa, että se ei rikkonut mitään box office, mutta ei suinkaan mikään floppi kyllä, että näin. Mutta niin kuin, siinä oli jännä tämmöinen vedenalaisbuumi kyllä, ja kaikki näistä on enemmän tai vähemmän kyllä hyviä leffoja sitten, ja varmaankin Leviathanista vielä mainitaan sananen pari sitten tuossa myöhemmin. Joo, ja niin kuin, mä ehkä lisäisin vielä, nyt kun lähdettiin puhumaan tuosta The Abyss-elokuvasta, niin mä vetäisin samaa hengenvetoon sen tähän mukaan, koska siinä on kuitenkin niin kuin aika erikoinen monsteri, jos voi niin kuin monsteriksi sanoa, mutta niin kuin, tämähän ei ole monsteri-elokuva varsinaisesti The Abyss, vaan se on nimenomaan tämmöinen ehkä vähän filosofisempi tieteiselokuva, ja nämä oliot, mitä tässä elokuvassa nähdään, niin ei ole mun mielestä monstereita, mutta ne on hyvin omintakeisia. Niin, siis hetken, Riftissä vai? Niin vaan The Abyss-elokuvassa. Niin, aivan. Siis tavallaan se vesielementti on niin kuin, siinä tavallaan tämmöinen hengissä oleva olento, entiteetti. Joo, kyllä. Ja siis se on tosi hienosti tehty. Siinähän on niin kuin, tämmöisiä tavallaan esiasteen efektikokeiluja, mitä nähtiin sitten Terminator 2 tässä T-1000 Kyborgissa kuin vittu Terminatorissa. Ja myöskin se, että se on ehkä enemmän 3. asteen yhteys kuin sitten taas Alien. Joo, just näin. Ja siis, okei, nyt se vähän aikaa tuli katsottua tuolta 4K:lta, että usko tai Karo älä, että siitä vihdoinkin saatiin kunnollinen versio sitten niin pihalle. Herran Jumala. Joo. Eli mä voin vihdoin myydä mun DVD-tuplajulkaisun. Joo, no siellä tietysti oli vähän kyseenalainen tämä AI:n käyttö kuvan parannuksessa, mutta kyllä se mun mielestä näyttää tosi hyvältä ja ihan vitusti paremmalta kuin tämä DVD. Mutta kun katselin... Voiko se nopeasti avata, että minkä takia se AI:n käyttö oli kyseenalaista? Kato, kun siinä on tehty sillä lailla ilmeisesti, vaikka se on kyllä varmaan filmiltä masteroitu, mutta ilmeisesti silloin tässä kuva on parannettu silloin käyttämällä tekoälyä, että se näyttää paikoin epäluonnolliselta, mutta ei kyllä mun mielestä siinä määrin, missä Aliens ja sitten True Lies. Mun mielestä toi oli kiistatta paras noista James Cameronin 3, mitä nyt tuli keväällä, toi Abyssi, koska siis siinä näkee, että se on selvästi uusi masterointi. Että ja siis vitu hyvät värit ja kaikki. Mä antaisin, se oli mun mielestä top notch kamaa kyllä, mutta sitä samaa ei välttämättä voi sanoa, varsinkaan True Liesista kyllä sitten. Että siinä on semmoinen näin lyhyesti. Mutta sä oot näissä asiantuntija. Mulla ei ole yhtään ainutta ensinnäkään tuommoista Ultra HD-levyä koskaan ollutkaan, eikä soitinta siihen, niin en osaa sanoa tähän mitään. Mutta niin kuin mielenkiintoista, että tekoälyllä nykyään siis tehdään tuommoista masterointia. Se on ihan juttu nykyään, että otetaan vanha elokuva, ja siis tekoäly niin kuin pystyy niin kuin sitten tiettyyn pisteeseen asti niin kuin keksimään niin kuin sillä lailla, että niin kuin, miltä se tulisi näyttää ilman niin kuin näitä epätarkkuuksia näin. Mä en nyt oikein tiedä, onko se niin kuin kauhean niin kuin hyvä. No se, mitä mä olen nähnyt niin kuin noista netissä pyörivistä meemeistä ja kaikenlaista tämmöisestä tekoälyn generoimista pikkuvideopätkistä, niin se on nightmare fuel. Joo. No joo, mutta niinku, no joo, ehkä se on toisen keskustelun aihe sitten toi, että niinku... Kyllä, meidän täytyy ehdottomasti puhua tekoälystä kyllä jossain vaiheessa, kun livetellään lisää. Itse asiassa mulla oli tekoäly-live vähän aikaa sitten, mutta niinku, ei niitä liikaa voi olla kyllä, että niinku... Ei todellakaan. Hei, JJ heittää 7 euroa, Tim Angler lisää viinaa, perkele! No helvetti. Mä otan tätä Suomi-viinaa nyt, että perkele.
Otan tätä Suomi-viiniä. Ja hei, 331 katsoja. Painakaa sitä tykkään-nappia nyt, jos tykkäätte, että Karo on vieraana. Minä ainakin painan tykkään-nappia kyllä tällä niin kuin näin peukkuna tästä. Jos mä itse voisin tykätä, niin mä tykkäisin vielä vitusti lisää. Hei. Mähän voin tykätä itse asiassa, mä tykkään heti. Pistäs kuule missä oikein. Tää vitun hiiri? Se on siellä vittu, se on sun saatana perkele. Joo. No tosta. Yeah. Nyt on 31 tykkäystä. No ne. Oi perkele. Tää on kyllä niinku... Siis tosi paljon, siis pitkästä aikaa ei näin paljon ollut innokkaita katsojia. Kyllä siinä on Karon Magic on niinku, se on pettämätön kyllä, täytyy sanoa. Että niinku. Joo, ja kyllä tässä vähän niin kuin rupeaa niin kuin jalka vipattaa takaisin tube-juttujen ihmeelliseen maailmaan, mutta valitettavasti niin kuin vielä toistaiseksi mä oon vähän kireinen muiden juttujen kanssa, mutta kyllä mä aina täällä olen, tavalla tai toisella palaan, kyllä. Caro Bond will return. Caro Rutten. Yeah. Niin ja jos ei muuta, niin tuu taas joku toinen kerta. Ei siis ei meillä vielä ole lopettamassa, mutta jos keksit hyvä aihe, niin tuu taas. Anytime, I'll be there. Fuck you, Voodoo Magic Man. Joo, hei, siellä on Richard Papen Aattokin on siellä ruudun ääressä sitten, terkkuja. Hei, oliko se nyt meikäläisen vuoro sitten? Mä kirjoitin Manglerin. Se olisi sun vuoro, koska mä nyt heitin ton riftin tosta kehiin, niin heitäpä seuraava. Joo, mä kirjoitan vielä JJ:n arpajaislipukkeisiin sitten. Siellä on kohta 3. arvonta JJ:lle. 4. Ja Hexa kysyy, että mikäs Nightmare on Elm Street -osa oli se, missä oli moottoripyörän demoni. Se oli 5, Dream Child. Kyllä. Saakeli sentään. Nythän tulee myös toi Nightmare on Elm Street 4K, ja juuri saamamme tietojen mukaan, siis se on ihan toi leikkaamaton versio, siis niin kuin, sitä ei ole DVDllä ollut, eikä Blu-raylla ollut aikaisemmin leikkaamattomana versiona. Ja toivoisin, että saataisiin se 5 myös leikkaamattomana versiona sitten, koska sitähän leikattiin pahasti sitten kyllä. Joo, se oli se pahamaineinen niin kuin 8889, kun nämä tuli nämä Fridayt ja Nightmareit, niin vittu niitä leikeltiin kyllä silloin. Ja ei niin kuin mitään logiikkaa, että miksi. Hyvä, mutta meikäläisen seuraava. Otetaan nyt kun siitä oli puhe, mistä puute. Eli Suckling, eli aasialainen pornoelokuvan suuri huipputeos. The Suckling. Tämähän oli poikkeuksellinen kyllä niinku tämmöisen, siis mä oon aikaisemmin nähnyt ja mä oon niin tyhmä, että mä ostin toisen Blu-rayn, koska mä kerään Vinegar Syndromeita ja slipcovereita, niin mulla löytyy myös 88 Filmsin mutta tää on vielä muoveissa ja enkä mä avaa sitä, niin ehkä mä voisin pistää Sucklingin arpajaispalkinnoksen 88 Films, mutta any case. Tässä on pariskunta, joka menee tämmöiseen limaiseen aborttiklinikalle, laittamaan aborttiklinikalle, ja se on samalla bordelli, ja sitten abortti tehdään hyvin tällainen vähän haikein mielin tällä, ja tää on niin mauton elokuva, että siinä näytetään, että se sikiö pistetään niin kuin vessanpöntöstä alas, jolloin se sitten sikiö tippuu viemäriin ja siellä sattuu olla jotain toxic wastea sitten, mikä totta kai muuttaa tämän sikiön sitten tämmöiseksi lonkeromonsteriksi sitten, ja siitä muodostuu tämän näköinen The Suckling kyllä sitten. Siis mä oon ennen nähnyt tämän elokuvan, mä tykkäsin tästä jälleen kerran uudestaan. Tää on jotenkin niin kauhean nihilistinen ja kyyninen elokuva, ja siis mä tykkään siitä, että tätä ei ole vedetty läskiksi. Että nämä näyttelijät oikeasti on tosissaan tässä. Siis se on ihan vitun peliä elokuva, tosi huonot tehosteet, mutta tää on silti tosissaan tehty. Mä arvostan aina sitä, että se ei ole niinku, että okei, me ei pystytä tehdä oikea elokuva, meidän täytyy tehdä tää niinku läskiksi tällä, mutta ei, nämä on ihan tosissaan tässä, ja yritystä on tosi hyvä, tosi paljon kökkögorea, ja tässä tapahtuu aika hyvin koko ajan tällä, ja dialogi on tosi typerää, ja monsteri on ihan mahtava. siis se on just... Eikö sillä monsterilla, muistan mä nyt ihan oikein, että sillä monsterilla tulee niinku navasta joku lonkero, millä joo, se siis sillä on, itse asiassa navasta tulee, ja tuleeko jostain muualtakin se lonkero tällä, ja näin. Että, tää on ihan... Niin, että minkälaista, niin mua kiinnostaa, että minkälaista niin kuin, tiedätkö, ydinjätettä sun täytyy syödä, että näin tapahtuu. Tiedätkö, miten sä kehityt, niin kuin, mikä se logiikka on? Joo, ja siis se kehittyy niin kuin, tyyliin niin kuin, 10 minuuteissa. Siis niin kuin, ihan aikuisen kokoiseksi monsteriksi kyllä. Juuri näin, ja niin kuin, no okei, sitä ei vedetä överiksi niin kuin tietoisesti, mutta se överiys, tai niin kuin se lässähtäminen tapahtuu katsojan päässä, ja siinähän on
Itse asiassa tämä on yhdessä mun videossa, varmaan mun ensimmäisiä videoita mun YouTube-kanavalla, tämmöinen kuin pönttökuolemat tai WC-aiheiset kuolemat. Ja tässä on se kohtaus, missä se dekapitoi sen naisen sillä lailla, että se lyö sen WC, sen rinkulan siihen, niin, tai sen pään siihen niin WC-pönttöön. Joo, siis se on tästä elokuvassa. Se lonkero vetää sen muijan pään päin sitä pönttöä ja sitten niin sieltä ruiskua verta sen jälkeen kyllä joo. Siis se tosi kökkö, mutta niin ajatuksena. Ja siis muutenkin, siis tämä mä voisin kuvitella, jos Troma teki sitä elokuvaa, se olisi vedetty ihan läskis, mutta siis tämä ajatus tästä, että on aborttiklinikka ja niin siis tämä on tosi niinku tämmönen sleazy. Niin, siis miten aborttiklinikka ja bordelli saadaan edes linkitettyä samaan kortteliin ylipäätään, mutta samaan tiloihin? Se on hyvä kysymys. Se on helvetin hyvä kysymys. Tässä on ollut todella jotain patoutumia tai jonkunnäköistä, no nimenomaan nihilismiä. Tuo oli hyvin sanottu, nihilismi, semmoista pessimististä synkistelyä kyllä. Että. Joo, ja sitten nämä kaikki ne äijät on semmoisia pimp-äijä, you fucking bitch, you fucking whore. Ja, siis tämä on tämmöinen kunnon getto, tiedätkö, tämmöinen bronxilainen, tosi hämäräkuja, semmoinen ihan vitun paskassa kunnossa. Kyllä mä voisin suositella tiettyjä, siis sun täytyy olla roska-elokuvan ystävä, ainoastaan siinä tapauksessa, mutta roska-elokuva on oikein hyvä elokuva. Sanotaan roskapisteet olisi varmaan 4/5, mutta ihan oikealla mittakaavalla niin ehkä 1/5 kyllä. Mutta juuri näin. Mutta joo, semmoinen on Suckling, ja sä olet nähnyt tämän, ja sulla on tämä tuoreessa muistissa ilmeisesti kyllä. No sillain tuoreessa muistissa, että mä oon viimeksi katsonut tämän silloin, kun mä oon tehnyt sen videon, eli varmaan 15 vuotta sitten. Onko sulla muuten, ennen kuin sä oot muuttanut nyt Turkuun, niin onko sulla vielä leffoja ranchilla vai onko ne hävinnyt kaikki? No, mulla on vähän semmoinen meininki tässä, että kun mä olen tuommoisesta 4 makuuhuoneen omakotitalosta muuttanut yksiöön, niin mun on pakko vähän karsia elokuvia, eli mulla on aika paljon myynnissä elokuvia tuolla torissa, eli jos Ryönä ja Roska ja vähän harvinaisempi, siellä on jotain harvinaisuuksia vielä kyllä jäljellä, mutta on mennyt kuin kuumille kiville, ja tällä hetkellä on vähän pakko paikkailla taloudellista lovea, koska olen freelancer tällä hetkellä, niin vähän ajat on välillä vittumaiset. Joo, mutta näin se vaan on, että välillä on heikkoja aikoja ja välillä on hyviä aikoja, että näin se elämä menee. Ei muuta kuin siis pelkkää hyvää ja pelkkää tsemppiä kyllä Karolle ja kaikille katsojille myös kyllä, että Niin siis tsemppiä siihen, että kuinka saa ahdettua kaikki leffat yksiöön. Niin. Mutta onneksi niitä ei ole enää kuin pari hassu 400 enää jäljellä. Ui saakeli. Enää. Mä kaadoin ranskalaiset mun päälle. Mistä muuten hait ranskalaisia? Mistä hait ranskalaisia? Mä ostin näitä, nyt täytyy tämmöistä piilomainontaa, tai ihan selkeää, törkeää mainontaa, mutta ostin näitä Lidlistä näitä mikroranskiksia pakkasesta. Nämä on ihan sika hyviä. En ole edes tiennyt tämmöisistä. Joo, siis pakastin lokerosta löytyy ja suoraan vaan mikroon, niin nämä on valmiita. Nämä on parempia kuin mikään pakastinranskiksi. Okay. Mutta hei, Lieutenant Spaulding äänesti Killer Clowns from Outer Space. Ootko se Karo nähnyt sen? Se on loistava. Olen nähnyt. Ihan vitun hyvä. Siis vitun omituinen elokuva. Siis niin on. Se päällimmäisenä sillä että what the fuck? What the hell? Mistä tämä edes kertoo? Niin. Joo. Ja sitten kun se lähtee, siis se on viihdyttävä. Se on hirveän viihdyttävä. Niin on. Ja se ei ole sillain, se ei ole mikään, vaikka se on tämmöistä B-roskaa, ihan tietoista B-roskaa, Troma-tasoa, mutta se on isoilla, sanotaan verrattain aika isolla budjetilla toteutettu. Ja ainakin nämä Pelle-teemaiset alukset ja nämä kaikki konstit, millä nämä tappajapellet tappaa ihmisiä, niin niissä on käytetty kyllä ajatusta paljon. Ja hauska trivia muuten tuli mieleen tuosta Killer Clownsista, niin näähän uudelleen käytettiin Troll 2-elokuvassa nämä Killer Clown-asut, ne vaan maalattiin sitten eri lailla. Okei. Hei, sitten Nick Valentine äänesti Pinheadiin. Kyllä se monsteriksi lasketaan kyllä, ja Pinhead on aika vitun kova jätkä kyllä, että ei siinä mitään. Ainakaan hän ei ole ihminen enää. Se on melkein yhtä monessa leffassa kuin Jason.
Joo, ja siis mä oon pudonnut täysin kärryiltä. Mä en edes niin kuin, tiedä montako Hellraiser-osaa on nyt niin kuin, tähän päivään mennessä tehty, mutta yli 10 niitä on nyt reippaasti. Niin, mä ainakin tiedän 10, mutta jos niitä on nyt... Olisiko se remake, missä on se muija Pinhead, niin olisiko se sitten 11? Mutta Ai niin, siis niin siitä on remakekin, joo, totta. En ole nähnyt totta kai. Joo. Ja hei, Basket Case ja Basket Case, Masa Salmi. Jee! No niin, otetaan tässä vähän kinkerishottia jo. Hei, Basket Case, se on Frank Henenlotterin tosi nokkela kyllä mun mielestä näitä underground-filmejä kyllä. Kyllä. Ja itse asiassa mun on pakko tunnustaa, että tää löytyy mun listalta ja saanko ottaa se, onko se mun vuoro ottaa seuraava? Otas. Ennen kuin meillähän tulee vittu 3. arvonta jo kohta, mutta mä otan tähän väliin niin seuraavan leffan mun listalta ja katsotaan mikä täällä on. No toi meni jo, no tosta kuule lähti. Tiedätkö mistä leffasta tämä on? Onko toi Life Force? Tää ei ole Life Forcesta, tää on itse asiassa, tää kuva on vähän huonosti muokattu, tähän on jo tommosia vitun kiiltoja heitetty. Onko toi Trogi? Ei ole Trogikaan, mutta mä en kiusaa sua enempää. Tää on siis Night of the Demon vuodelta 1980, eli isojalka-elokuva ja infamous elokuva, missä äijältä revitään kulli irti ja se niin kuin näytetään täysin niin kuin lähikuvassa. Joo, hei vittu, tää on mun suosikkifilmejä kyllä niin kuin ilman muuta. Se on Cinemadromessakin näytettiin toi ja siis se justi, se on ihan... Okei, ehkä mä en varasta sun Thunderia. Selitä, mitä sä selität tästä. No siis varmaan ihan samoja juttuja, mitä säkin olit selittämässä, mutta tässä on tämmönen täysin vinksahtanut vittu. Siis jos ajatellaan ylipäätään niin kuin alagenrenä isojalka-elokuvia, ja niitähän on tullut muuten itse asiassa niin kuin ihan vitusti tälleen 2000-luvun puolella. Ja suurin osa niistä on niin kuin tämmöisiä found footage-elokuvia, mutta tää on niin kuin, tässä vedetään aivan täysin överiksi. Tää voisi yhtä hyvin olla, tiedätkö, joku Night Beast, joku niin kuin, mitään sanomaton kummallinen avaruushirviö, mutta tämä on jostain syystä isojalka ja se vaan niin kuin, vittu repii suolet ja heittelee, niin kuin, vittu se hakkaa ihmisiä toisten suolilla ja se on täysin käsittämätön. Se vittu se loppukohtaus, missä ne jäljelle jääneet ihmiset on siellä jossain mökissä ja sitten se tulee se isojalka sinne mökkiin riahuu, niin vittu, siis se on kuvattu vielä hidastettuna koko sekamelska ja sitten heittelee suolia ja vittu päitä ja kaikkea, hyi helvetti. Ja mä tykkään siitä, että kun se proffa niin kun, tiiäksä, vie niin kun, tiiäksä, oppilaitaan, että no niin, mennään sinne mettään, mennään pongaan tää isojalka ja sitten ensimmäisen leiritulella se alkaa kertoa, silloin kerran. Jumalauta, oli se satana motoristi, se ajeli moottoripyörää, jumalauta sen kyrpä revittiin irti. Mä haluaisin nähdä, että miten se selittää tämän tarinan siis siinä. Tiedätkö sä tää niin, oliko se sillä katsomassa jossain puskassa? niin, ja siis yleensäkin tää leffa-klisee, kun esimerkiksi joku... Okei, mä en tiedä, miksi mulla tulee ensimmäinen mieleen joku Bloodsport 3. Se alkaa, se on kehys siinä, että kun se... Niin jätkä alkaa kertoa niin lapselle tarinaa siitä, kun se oli kumitekisassa. Ja sitten siinä on niin semmoisia seksikohtauksia, niin mä haluaisin niin kuulla, että sit kato, mä pongasin sen muija. Ja totta kai me alettiin sitten vähän niin nussimaan siinä. Ja sitten näkyi tissit tällä ja mä tartoin tisseistä ja niin aloin vetään takapäin. Niin selittääkö se sille lapselle nämä asiat niin sinänsä? Oh. Mutta siis niin selittääkö tämä proffa myös siitä, että niin kuin, vittu se lepi kullin irti repi ja se raiskas sen muijan sitten ja... Näin. No, mutta se on, tiedätkö, niin kuin, se on vaan, se on päättänyt, että hän on rehellinen, niin kuin, hän niin kuin kertoo miten tarina oikeasti meni. Mutta hei, loistavaa. Mun mielestä mitään vikaa. Siis, ja tämähän oli englannin video nasty, eli siis kiellettiin kokonaan Englannissa, ja ne oli näitä leffoja, tiedätkö, että sä voit saada sakot, tai joutua pahimmillaan niin kuin oikeuden eteen, että jos sulla on tää hyllyssä tää filmi. Joo. Ja näähän oli näitä surullisen kuuluisia Vipco-julkaisuja. Mulla on itsellä tästä leffasta just se nimenomaan tämä Vipco-julkaisu. Ja videonästeissä ja julkaistiin niin kuin DVDlle ja VHSlle, mutta niin kuin, näissähän oli kaikkia vituttava ominaisuus se, että vaikka niissä luki, että uncut, niin harvemmin ne oli niin täysin leikkaamattomia. Ja sitten ne julkaisi niitä vielä strong uncut-versioina, mitkä nekään ei usein mitenkään ollut täysin leikkaamattomia. Jossain vaiheessa tällä syksyllä mulla on tulossa videonästi-spesiaali tuossa, että mä aion katsella näitä videonästejä sitten ja puhutaan niistä sitten lisää, mutta niin kuin Night of the Demon, suosittelen, mä ainakin suosittelen tätä, mä oon nähnyt sen monta kertaa, helvetin hauska. Vähän niin kuin Don't Go in the Woods Alone,
mun mielestä nämä kaksi leffaa on vähän niin kuin samalla tasolla. Niin kuin Joo, mutta niin tämä on semmoinen leffa, että tähän kannattaa jotain kaljaa tai pilveä tai muuta huumeita varata, että niin tämä on täysin järjenvastaista. Hei, siellä Matti kysyy Karolta, että onko käynyt Turun uudessa videodivarissa? En ole käynyt Turun uudessa videodivarissa vielä, mutta olen kulkenut sitä ohi monta kertaa vielä, kun se on ollut vasta, sitä ei ole vielä avattu. Mutta mä en siis tiennyt, että tämä on jo avattu, ja mähän itse asiassa asun siinä kulman takana, eli niin se on tosi lähellä kyllä. Ootko käynyt Turun vanhassa videodivarissa? Se on siellä Turun linnassa, siellä kuningas Kaarle Kustaa Korkki myi silloin videoita silloin 1400-luvulla. No joo. No. Mutta kyllä olen käynyt jo siellä vanhassa, kyllä. No niin. Hei, onko se mun vuoro sitten ottaa Vilimiä? Oli sun vuoro laittaa seuraavaa. Tästä seuraavaa Vilimiä, suosikki Vilimiä. Säästellään paukkuja vielä vähän myöhempää. Mulla on tämmönen Vinegar Syndrome-elokuva, minkä katselin, oli taas hyllyssä tossa pitkään. Kukaan ei varmasti ole ikinä nähnyt tätä, eikä varmaan Karokaan ole kuullutkaan tässä. Mutta nyt on niin pieni kuva mulla täällä, että mä en näe mikä. Se on semmoinen kuin There's Nothing Out There. Elikkä tää on tämmönen vähän niin kuin tämmönen 89 vuoden, vähän niin kuin tämmönen postmoderni elokuva siitä, että joukko tämmöisiä opiskelijatyyppejä lähtee niin kuin johonkin mökiin. Hyvin tyypillinen tarina. Tällä, ja sitten siellä on semmoisia sammakkohirviöitä tällä. Vaikka tämä niin etenee kohtalaisen rivakasti, mistä mä aina tykkään, että ei nyt ole sellainen niin tylsistytä, niin tämä oli vähän liian tämmöinen, tiedätkö vähän niin kuin liian pilkes silmäkummassa. Jos tiedät, mitä tarkoitan, siis sellainen, että liian itsetietoinen, siis sellainen, yksi hahmo niin kuin tämä on vähän niin kuin siinä ja siinä Jason-elokuvassa, kun joku vaanii siellä, ja sitten yksi heittää sellaisen näsäviisaisen kommentti, että no, en mä nyt siellä monsteria niin kuin, tiedätkö, en mä nyt samassa huoneessa voi olla kuin se monsteri, koska mä oon täällä. Siis okei, toi oli huono esimerkki, mutta niinku, siis semmosia niinku, tiedätkö vähän niinku 4 seinää rikkovia kommentteja. Joo, tää on tämmöinen niinku postmodernia. Niin, vaikka Joo, mutta siis olen nähnyt kyllä kyseisen elokuvan ja tiedän mistä puhut ja niin, en muista kauheasti. Mulla oli pitkän aikaa aikana nuorempana tapana katsoa elokuvia vähän kaljapäissään, niin se on varmaan mennyt pikkasen ohi muistilokeroista, mutta olen nähnyt kyllä ja niin kuin muistan jotakin sieltä täällä. Sanotaan, että siinä oli muutamia ihan hauska juttu niin kuin sellainen tehosten mielessä ja myöskin tämmöinen vähän niin kuin Sam Raimi-tyylinen niin kuin kameran käsittely oli ihan jees ja hauska sammakkohirviö, mutta kaiken kaikkiaan kyllä vähän vaivaannuttava kyllä kokemus. Mä antaisin tälle kyllä niin kuin ihan maksimissaan hyvänä päivänä 2 tähteä. Ei pysty enempää antaa. Ja 1 tähti siitä, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, että mä arvostan tämmöistä amatöörielokuvan tekemistä ja siis tämmöistä, niin kuin, tiedätkö, että tehdään nollabudjetilla niin kuin, semmoista ihan hyvää jälkeä kyllä. Trash-videomiehen on huono olla arvostamatta tällaista. niin, just näin. Mutta hei, tämmöisiä on tosi paljon tehty, siis tämmöisiä vähän niin kuin Sam Raimin jalanjäljissä tyylisiä elokuvia kyllä, että kyllä niillä on aikansa ja paikkansa, mutta niin kuin ilmeisesti tämä aika, kun mä sen toissapäivänä vai 3 päivää sitten katsoin, niin ei ollut oikea aika mulle. Joo, ja niin kuin voin kuvitella, että vaan niin kuin näitä tämmöisiä niin kuin Sam Raimin jäljittelijöitä oli siihen aikaan ihan vitusti, koska niin kuin itsekin, siis me ollaan muksuna tehty justiin niin kuin Evil Dead-kopioita ihan vitusti. Mä sanoisin, että tämä Suckling, tämä oli ihan samoista lähtökohdista, tämä oli vitusti parempi, tämä oli paljon rehellisempi elokuva siis siinä mielessä. Tämä oli rehellistä roskaa, kyynistä roskaa, nihilistä roskaa. Sen sijaan tämä oli vaan niinku semmoinen niinku, vähän puolitien lame tämmöinen komedia-yritelmä kyllä. Joo, mutta toi on myöskin toi on yksi semmoisia askelia, mitä on pitänyt indie-leffa-rintamalla ottaa kohti sitä, että nykyään kaikki on vähän itsetietoista ja kaikki on sellaista 4. seinän rikkomista, mikä kulkee näissä Sam Raimin leffojen jalanjäljissä ja noin poispäin. Joo. Kyllä sen vaan piti tapahtua. Kyllä. Mutta siinä oli toi mun 11. Ui. Ja Henk Meister heittää Humanoids from the Deep. Se on kova. Se on siis ne... Kyllä. Sä oot varmasti nähnyt sen, siis se Roger Cormanin elokuva, 80 Kyllä, vuodelta. Se kalahirviöt, jotka raiskaa naisia tässä pienessä rantakaupungissa. Mahat paisuu ja sieltä syntyy lisää monstereita, kyllä. Kyllä. On hyvä leffa, mutta
itse asiassa tämä oli vähän niin kuin unohtunut. Mä olisin heittänyt tuon mun listalle, mutta se ei ole siellä. Se on muuten totta, että toi on semmoinen leffa, mistä harvoin mainitaan mitään kyllä. Että hyvä Henk Meister, hyvä huomio kyllä. Joo. Joo, ja mulla on tästä, itse asiassa mulla on semmoinen pieni juliste, semmoinen kehystetty juliste ollut tästä seinällä. Mun mielestä niin tämä kansikuva oli erittäin kiehtova. Joskus kävin printtaamassa paikallisessa printtiliikkeessä niin erilaisia leffajulisteita A4 ja kehystin niitä. Siellä Anne K. sanot, no. Varmaankin viitaten tähän, että limaiset merihirviöt raiskaa naisia. Niin, no joo, se on vähän tämmöistä suckling-osastoa kyllä, että vähän tämmöistä astetta vähän niin kuin siidimpää osastoa kyllä. Ja ei nahkaal revolveri, The Blob, valuva kuolema 88, ai. Mulla on se lista, mä voin sen verran palista, mulla tulee listalla toi The Blob kyllä. Ja Blob näin ollen kohoaa listalla sitten niinkin korkealle kuin tohon Deep Rising eteen. Pistetään lista näkyviin sieltä sitten taas. Tää on hyvä lista, alkaa kyllä pikkuhiljaa olemaan kyllä tässä. Blob ja Deep Rising heti ylhäällä. Mun täytyy tunnustaa, että tai siis niin kun, jos olette katsoneet sen meikäläisen listauksen näistä monsterileffoista mun kanavalla, niin silloin Blob oli kyllä siellä muistaakseni aika korkeallakin, kyllä. Mutta tällä kertaa mä jätin sen pois. Joo. Ja hei, Ghost Dog, murhapukki. Murhapukki, kyllä. Joo, se nyt ei varsinaisesti monsteri ole, mutta kyllä se lasketaan. No mutta niinku, siis joo, tää just, että niinku Trash Video on kuitenkin tehnyt myöskin enemmän monsterielokuvia kuin niinku, mitä Murhapukki edustaa, mutta tää on mielenkiintoinen valinta. Joo, kyllä. Oliko se sun vuoro sitten? Se on varmaan kuule mun vuoro sitten seuraavaksi ja laitetaan täältä sitten 3. mun listalta. Herra Jumala, me käydään näitä hitaasti, mutta sen parempi mun mielestä, että mennään tälleen ihan rauhallisesti eteenpäin, koska ilta on vielä nuori. Ja hei, tästä osaatko huudahtaa heti, että mikä leffa on kyseessä? Ootas, mä vaihdan tuota kuvaa. Kyllä, mä tiedän. Tietääkö katsojista? Mä tiedän. Mä veikkaan, että katsojatkin tietää ja johdatellaan pikkasen, että Stuart Gordonin ohjaama 86 vuoden, anteeksi, niin Stuart Gordon teki tämmöisen kulttiklassikon kuin Reanimator ja vähän niin kuin kyllä Lovecraftin hengessä sitten niin tämä From Beyond kertoo siis tämmöisestä tiedemiehestä, joka on keksinyt keinon nähdä sellaista energiaa, mitä ihmiset normaalisti eivät pysty havaitsemaan ja nämä energiat, mitä sitten tämän laitteen avulla, minkä tämä tiedemies rakentaa, niin paljastavat kaiken näköisiä entiteettejä meidän ympärillä elämässä ja sitten tässä on just tätä Lovecraftiaanista tämmöistä niin kuin body horror meininkiä aika kivasti. Joo, kyllä. Olisin sanonut From Beyond ja Janne ja Henk Meisteri heti ensimmäisenä tiesi ja Gore Keiser. From Beyond siis ihan loistava filmi siis siinä mielessä, että nimenomaan Lovecraft-faneille kyllä ihan treat kyllä. Ja mä sanoisin, että kyllä mun suosikki on enemmän ehkä Reanimator, mutta kyllä From Beyond on aika lähellä siinä heti persensä kiinni, kyllä. Kyllä se on, ja niin kuin mun mielestä se jotenkin se värivalojen käyttö ja se niin kuin visuaalinen ilotulitus vielä korostuu tässä. Kyllä sitä oli Reanimaattorissakin, mutta tässä ollaan, kun Reanimaattorissa oltiin vähän niin kuin vihreän sävyissä, niin tässä ollaan sitten niin kuin vastavuoroisesti pinkin sävyissä aika pitkälti. Joo. Ja hei, Soijamakkara äänesti sitten Vanilla Ice Turtles 2 naavaparta Apassin pizza ja kymppisäkki rahasta. Okei. No niin, siinähän niitä niinku klassikkohirviöitä tuli. Joo, okei. Mutta niinku joo, From Beyond, mä oon varmaan puhunut tästä jossain aikaisemmassa yhteydessä mun kanavalla, ja From Beyond on niinku yksi semmoisia, minkä pariin mä palaan yllättävän usein. Ja siinä on myöskin mun niinku varhaisia rakkauksia. Niin, Barbara Crampton, joo. Kun se on tässä niinku SM-asussa oikein kunnon viimeisen päälle noin vinyyli-vehkeet, vetimet, nahkaremmit ja kaikki, ne ai vittu. Malauta, siis siinä on niinku näky jota ihailla kyllä. Kyllä. Mutta ei sitä, en mä osaa oikein sitten enempää sanoa, siis se on aina toimiva paketti ja tosi viihdyttävä sellainen ja niin kuin toimii. Joo. Mä oon ihan
on samalla linjalla. Just vähän aikaa sitten tuosta tuli toi Vinegar Syndrome 4K Ultra HD, ja se näyttää helvetin hyvältä kyllä. Ja Ken Foree tosta. Ilmeisesti tästä saa sitten jossain vaiheessa jutujuurta tulevissa liveissä. Kyllä. Hei, 3. arvonta. 1,5 tuntia 3 € rikki, uusi arvonta. Vedetään uusi arvonta. Sitten, jumalauta, tää on niin kovaa settiä kyllä, että toivottavasti kaikkien noin nyt on saanut, tietysti tässä on myös arpajaisjuomaa nautittu, niin arpajaisdirektori saattaa olla vähän. Hei, Tom Xutio, 5 € Kremlins, mahtavaa nähdä Karo pitkästä aikaa, vieläkö kerät motuja ja Transformersia? Okei. No, mä en varsinaisesti enää kerää, niin kuin mä tuossa aikaisemmin totesin, niin täytyy saada pikkasen tilaa nurkkiin, kun tilaa ei ole nurkissa ja nurkat on hyvin lähellä toisiaan, niin on luopunut suurimmaksi osaksi kaikista transformereista ja motuja on vielä jonkun verran jäljellä, että me likkojen kanssa tykätään leikkiä niillä He-Man figuureilla, niin niistä en kaikista luovu, mutta valitettavasti on joutunut realisoimaan kokoelmaa aika paljon. Joo. Se on harmillista, mutta elämä liikkuu eteenpäin, että se on vääjäämätön tosiasia, että ei pidä välttämättä aina tiedätkö, pitää kiinni hampaa ja kynsin vanhoista asioista, kyllä. Aikaansa kutakin, niin mä aina totean. Mutta hei, Tom Xutio on heitetty myös arpajaisnimilistalle, Gremlins pistetään kohta listalle, mutta nyt illan 3. jumalauta raatteentiearvonta ja se starttaa NYT ja siellä konepistoolit on ladattu ja musketit laukeavat, miinat paukkuvat, käsikranaateja, kirveet ja puukot lentävät, heittotähden ninjat saapuvat, saatana soiko, tämä on saatana, tämä on maailmanloppu, tämä on viimeinen kuolema, tämä ei ole mitään laistenleikkiä, tämä ei ole todellakaan mitään kissannantia, ei suinkaan. Tämä on selvää Terminaattorien sota. Tässä on kyse elämästä ja kuolemasta, eikä mistään todellakaan kauppareissusta. Vaniljapullo! Nahka revolveri, saatana! Nyt otetaan paukko! Jumalauta, taivaalliset torvet soi ja tuliset vaunut laskeutuu taivaasta maan päälle, torakat peittävät maat, meret kiehuvat, kuu laskeutuu maata kohti ja aurinko räjähtää ja sopulikansat ovat vallanneet kaikki S-marketit, saatana, sieltä lähtee, jumalauta, jos... Siellä vanina... Nahkarevolveri! Noniin. Mä en näe, ketä täällä on. Vittu, tää kuva on niin pieni. Mä en näe, ketä täällä on, mutta ilmeisesti nahkarevolveri. Tai revolveri, minkä mä oon väärinkirjoittanut. Nahkarevolveri, kiitos. Joo, todellakin, olet voittanut filmipalkinnon. Kyllä. Joo. Heitä mulle mun tietääkseni mulla ei ole sun osoitetta tossa niin laitat sitten osoitteen tohon trashvideofinland@gmail.com ja kaikki muutkin, jotka tietää, että ei ole lähettänyt osoitetta, niin laittakaa ostat. Ja hei, Lily kysyy, että Karo, millä löytää sun leffat torista? Hetkonen. Mä en ole ihan varma, että millä ne sieltä löytää, koska tori on ihan paskaksi mennyt nykyään. No mikä sun käyttäjätunnu? Mutta mikä sun käyttäjätunnu? Siis Bottom Boy 18. Mun käyttäjätunnus on niin kuin, tietääkseni Karo. Joo. Jotakin. Mutta niin kuin, ehkä sillä löytää, mutta jos ei, niin mitähän siellä voisi olla niin kuin, tällä hetkellä vielä jäljellä? No en mä tiedä. Sen kun menee penkoot toria ja pistää sinne jotain hyvää paskaryönä leffaa hakuun, niin kyllä sieltä saattaa mun leffoja löytyä. Kirjoittaa hakuunsa paskaryönä leffat. Sillä löytyy. Ihan varmasti. Joo. Oliko se mun vuoro seuraavaksi pistää Vilmi vai? Se oli sun vuoro, koska mä laitoin ton From Beyondin tosta äsken. Otetaan tästä ei 1, ei 2, vaan 3. Mä halusin yhden featureida. Mä tykkään 50-luvun science fiction elokuvista ja 60-luvun science fiction elokuvista. Tämmönen, minkä mä kattelin hiljattain, oli Kino Lorberin tämmönen Sci-Fi Chillers 3 leffan collection. Tässä on 3 filmiä, semmonen kuin The Unknown Terror, kiistatta paskin näistä, se oli 57 vuoden tämmönen
semmoinen porukka lähtee viidakkoon ja sitten siellä on semmoinen kylä, missä on semmoinen luola, missä hullu tiedemies kehittää tämmöistä sienihirviöä tällä ja se on ihan selvästi se sieni, kun se kasvaa, niin se on ihan selvästi jotain saippuakuplia. Niin kuin. Mä otan, voi saatana, onko niin kuin paskasti tehty kyllä. Mutta hienointa tässä elokuvassa oli toi siis Scope widescreen-kuvaus kyllä, mustavalkoinen, mutta muuten kyllä aika unohdettava leffa. Sitten seuraavaksi oli semmoinen kuin The Colossus of New York 58 vuodelta. Se oli tosi hyvä. Siis niin kuin paljon, siis leffa, minkä mä oon pitkään ajatellut, että pitäisi nähdä. Siinä on semmoinen tiedemies, vitun kova äijä, mikä on saamassa Nobelin palkinnon, se jää auton alle. Ja sitten se äijä, joka on myös vitun kova tiedemies, niin se ottaa sen aivot. Ja sitten se veli, joka on vitun kova tiedemies, sekin, mikä tietää roboteista kaiken, niin ne pistää sen kuolleen tiedemiehen aivot tämmöisen jättirobottiin sisälle sitten, että se voisi niinku jatkaa tätä työtään nälänhädän hävittämiseksi sitten. Mutta toisin käy, siitä tulee Colossus of New York, se alkaa ampuskele laaseria tällä. Ihan mielenkiintoinen filosofinen, tiiäksä, niin kuin, ajatusleikki tässä leffassa. Ehkä mä olisin vähän kaivannut ehkä niin kuin enemmän spankkia siihen, en mälliä, vaan niin kuin, enemmän niin kuin kipinää niin kuin siihen lopputaisteluun, mutta muuten aika solid science fiction elokuva. Sitten semmoinen leffa, mikä oli aikaisemmin nähnyt, niin oliko sulla jotain, sanoiko sä jotain? Ei, mä sanoin vaan, että joo. Joo, okei, joo. Semmoinen leffa, mikä aikaisemmin olin nähnyt, 66 vuoden elokuva Destination Inner Space. Se löytyi Suomessakin videolla Syvyyksien peto. Niin tässä on tämmönen, en mä tiedä kuinka hyvin se näkyy sen, mutta nämä värikuvat on siitä leffasta. Niin semmoinen vedenalainen tutkimuskeskus, missä sitten havaitaan, että UFO laskeutuu siihen vähän matkan päähän. Siellä menee porukka tutkimaan sitä UFOa ja yllätys, siellä löytyy tämmönen jääkuutio, jonka ne ottaa mukaan, ja sitten kun se jääkuutio sulaa, niin se tulee tämmönen monsterimunan. Siis tää on siis Alienista, ihan suoraan Alienista. Siis Alieni on, ja sama kuin mikä mulla on tässä, niin kuin siis Alien, voidaan sanoa, että siis se ottaa ideansa tästä It, Terror from Beyond Space. Eli jotain saapuu niin kuin tutkimuslaitokselle kautta avaruusalukselle, joku, mikä niinku näennäisesti vaikuttaa vaarattomalle, ja sitten siitä tuleekin tämmönen monsteri, joka sitten menee siellä niinku ympäriinsä sitä tukikot. Tää muuten Destination Inner Space, tää monsteri, vittu se on vihainen. Tulee ovista läpi tällä, se ei ole mitenkään niinku yritä hiippailla eikä mitään, malauta se on vihainen. Sitä kannattaa varoa kyllä, mutta sympaattinen, hassu elokuva kyllä ja näin. Kuten myös on tää mustavalkoinen It, Terror from Beyond the Space. Onko näistä, Karo, mikään sulle tuttuja? Täytyy myöntää, että ei kyllä. Että kyllä sä oot nyt aikamoisen niin kuin pohjalaarin löytä. Joo, siis mä halusin jotain featuroida, tiedätkö, 50-luvun leffoista, koska mä tiedän, että monet ei välttämättä ole niitä nähnyt, ja eikä monet niitä tuu kattoo, mutta niin kun, se on semmonen niin kun, tiedätkö, sweet spotti, mistä mä tykkään aina silloin jotain mainita. Ja näin, se siitä. Juuri näin. Ja hei, sieltä on Toni Järvensivu heittänyt The Terror Within. Yes. Sehän on tuttu leffa. Yes. Se on kova leffa. Yes. Kyllä. Roger Cormani, kyllä. Elikkä toi kyllä. Gargoylet, ne on siinä. Siinähän on, siis mä muistan, hei, mulla on tulossa semmonen video, mä vähän spoilaan siis, vanhat videovuokraamo-muistelmat, sieltä mä menen niihin paikkoihin, missä oli videovuokraamo. Ja tässä oli se vuokraamo, ja sieltä vuokrattiin sitä ja tätä. Ja Terror Within oli yksi niistä leffoista, me vuokrattiin se monta kertaa. Tappavaa terroria. Malauta, se oli hyvä. Malauta. Mä en muista, siis mielestäni on nähnyt sen kakkosenkin, mutta en ole ihan varma. Siinä oltiin vähän eri miljöissä muistaakseni. Ootko sä nähnyt? Oon nähnyt, se oli paska. Mutta ykkönen on tosi hyvä. Näin mä muistelinkin, että ei mitään muuta muistikuvaa, kun se oli ihan paska. Joo, se oli paska, se oli tosi paska. Hei, Toni Järvensivu on ensimmäinen seuraavassa arvonnassa sitten, mä kirjoitan sen. Ja kirjoitetaan tosiaan tappavaa terroria ylös. Ja sitten Johan Lustig kysyy, että Karo, mitkä hirviöelokuvat ovat niin huonoja, että on hauska katsoa. Mun mielestä niin kuin tässä
tässä on osittain kaikkea laidasta laitaa. Tässä on niitä huonoja. Mä oon listannut huonoja, mutta niin kuin mä oon listannut myöskin semmoisia, mikä on oikeasti vakuuttavia. Mutta mä en osaa oikeastaan, niin kuin, se on se leffakokemus, mikä ratkaisee. Siis se voi olla tosi vaikuttava, jos se on ihan täysin hirveä paska. Mutta se voi olla myös vaikuttava ihan vaan niin kuin oikeilla ansioillaan. Et ei silloin niin kuin mulle ainakaan mitään väliä. Hirviöleffa kuin hirviöleffa. Se joko toimii tai ei toimi. Joo, ja siis se justi, että niin kun, esimerkiksi mä voisin sanoa vaikka heti niin kuin Ride Out of the Gate, että joku Night Beast on helvetin hauska. Se on niin huono, että se on hauska leffa. Mutta sitten taas niin kuin eri lailla joku Slithis Atomihirviö, se on niin paska, että se on viihdyttävä, mutta se on niin tylsä, että se rupeaa naurattaa, että ei voi olla totta, tää on näin vitun tylsä. Sitä hyvä esimerkki, että meillä joskus oli Slithis VHS, ja sitten me, jos joku päivä oltiin silleen, siis oli varmaan Mats ja Sami, että hei, aletaan katsoa Slithistä, ja sitten avattiin se, ja sitten sieltä taitaa vieläkin siellä kasetin sisällä lappu, että 2002 tai jotain sellaista. Voi jatkaa siitä, mihin on jääty. Ei ole tapahtunut vielä mitään. Ja siitä oli joku 8 vuotta. Se on pysäytetty siihen ja kirjoitettu lappu, joo, sä voit jatkaa sitä. Ei ole vielä mitään tapahtunut. Ihan hyvin pääsee vielä käymään. Nerokasta. Toi on jotain semmoista, mikä niinku DVD-aikakaudella meni päin vittua, että sä voit vaan niinku jatkaa siitä, mihin sä oot jättänyt sen kelan. Siellä ilmeisesti Niko ja kumppanit sanotaan, että tori on kaatunut, kun kaikki lähti kattoon Karon filmejä sieltä, niin tori crashes. No ei mikään ihme, siis mä veikkaan, että niinku, ei ihan kauhean montaa tyyppiä, jotka tykkää näistä leffoista, mistä puhutaan nyt ja mitä mulla on siellä myynnissä, niin ei varmaan kauhean montaa tyyppiä ole niinku pois linjoilta, että kaikki on varmaan tällä hetkellä siellä. Joo. Hei, heitä sun seuraava sitten. Mä haen sillä välin kaljaa tosta. Kohta mun pitää tehdä kuselle, mutta mä haen vielä kaljaa ensin. Joo, mä heitän tosta seuraavan ja mikäs täällä oli? Mä en itsekään muista, mikä täällä seuraavana on, mutta no niin, no tässä on itse asiassa, tässä on jälleen kerran tämmöisiä niin kuin, mä veikkaan, että, tai siis niin kuin olen täysin varma, että nämä on myös Villen suosikkileffoja edelleen, mitä täältä putkahtelee, mutta jos joku tunnistaa tästä, mutta niin kuin, annetaan ensin ehkä hetki aikaa, jos sieltä joku katsoja arvaa ensimmäisenä tietää. No Hank Meister tiesi heti. Creature, kyllä. Ja tämä on William Malonen. Creature, aka Titan Find, ihan joka on siis täys kopio Alien-elokuvasta. Ja mun mielestä tämä on tehty niin kuin siinä mielessä, pimenin täältä, siinä mielessä tyylillä, että tässä on niin kuin vaan apinoitu kaikki. Joo. Ja tässä on yritetty apinoida myös se hirviö vähän niin kuin näyttää samantyyppiseltä fallospää tyypiltä kuin Alien, mutta niin kuin tosi huonolla menestyksellä, koska se on vaan niin kuin tosi niin kuin hilpeän näköinen. Joo, siis okei. Mulle toi Creature on hirveän mä oon varmasti aikaisemminkin puhunut striimeissä ja videoissa tästä leffasta ja videotalkissa, niin mulla on hirveän rakas elokuva. Siis se on ensimmäisiä tämmöisiä vuokrauskokemuksia, mistä muista. Ja mä muistan, se oli ihan sikajännittävä ja siis niin kuin ehkä jopa jossain määrin mä pidin sitä, että tää on parempi kuin Alien, koska tässä on näitä zombeja vielä, että se pistää niitä facehackereita takaraivoja, ja sitten ne on niinku zombeja. Ja jätkän pää räjähtää, ja mitä kaikkea, se syö pään irti se monsteri, ja mä olin sanonut, että jumalauta, tää on paras. Nythän siitä on tullut toi Vinegarin Blu-ray, missä on, tiedätkö sitten sellainen pitkä versio kanssa se. Okei. Mä en tiennytkään. Ja siinähän on Klaus Kinski myös, siis se on leffan kohokohta, että sen Klaus Kinski pervoilee siinä ihan vitusti ja se on se, niin kuin se pääpahis tavallaan niin kuin sen hirviön lisäksi. Aivan huippua. Joo siis se just, että niinku, siinä oli mielenkiintoinen dokumentti. Mä en muista mitä, siis siinä oli kummallisia juttuja tapahtui, kun ne kuvasi sitä, jos varsinkin liittyen Klaus Kinskitä. Oliko se sillä tullut, se oli tullut ihan niin kuin justiin puolessa välissä vaan, ja mä valssin sisään ja mä otan pari päivää tässä, ja niin kuin, siis niin kuin ihan käsittämätöntä juttua, mutta niin kuin. No varmasti tiedätkö, kun Klaus Kinski on missä tahansa kuvaussetissä, niin niin kuin ihmeellisiä asioita tapahtuu, koska niin kuin Werner Herzogin ja
Kinskin yhteistyö on täynnä niin kuin erittäin paljon läheltä piti tilanteita ja kaikkea tämmöistä niin kuin täysin käsittämätöntä. Mutta niin kuin voin vaan kuvitella, että mitä siellä on kaikkea tapahtunut siellä setissä. Joo, siis se on se mun mielestä se paras juttu, toi Kinski ja Herzog juttu, se kun ne kuvasi sitä Fitzcarraldoa ja sitten Kinski huutaa pääpunaisena joka päivä Herzogille, vittu tätä paskaa, jotain vitun peskaa ja tällä. Joo, okei, kuvataan. Ja sitten illalla tulee nämä alkuasukas heimat tulee sitten sanoa Herzogille, että mitäs sanot, että $300 tai jotain semmoista, että me hoidellaan tää jätkä, se et tuu ikinä näkeen sitä. Ei, älkää Herran Jumala, älkää teekö sitä. Se on mun kaveri kuitenkin. Mutta en muista, oliko justi Fitzcarraldon kuvauksessa, mutta niin kuin jossain heidän yhteistyössä, että niin kuin jossain vaiheessa Herzog kännipäiten niin kuin ohjatessaan kohtausta, niin siis uhkas kiväärillä Klaus Kinskiä. Ladatulla kiväärillä. Crazy. Mutta joo, hei, Creatureista vielä, niin mun mielestä se on aika hyvät tehosteet siis, niin kun ottaa huomioon, että se on tosi low budget. Ja siinä on osattu käyttää semmoista tyylitajua, että toisin kuin ehkä niin kuin pienemmän budjetin leffoissa, niin siinä on maltettu pitää valaistus semmoisena, että niin kuin ei jää kaikki yksityiskohdat kiinni ja kaikki niin kuin saumattomuudet paljastu, vaan siinä on niin kuin mun mielestä tyylikäs valaistus, vaikka se on tosi monen mielestä varmaan täysin pilkkopimeä leffa, mutta niin se pitää ollakin, ihan Alienkin on aika pilkkopimeä. Ja siis tossa just munkin mielestä se on aina ollut tosi pimeä leffa, varsinkin se on se vihreäkantinen VHS, se on se klassikko, mutta tossa kun tuli se uusi Blu-ray, niin siis näyttää tosi hyvältä, se on masteroitu sillä lailla, että se niin kuin näyttää siltä, minne se pitää, että se ei ole niin kuin ihan pilkkopimeitä koko ajan, vaan niin kuin sellainen, miten se on varmaan tarkoitettu niin kuin leffateatterissa olla niin kuin sen näköinen. En voi muuta kuin kehua sitä. Ainoa, että kansi ei ole kauhean hyvä. Pitäisikö mun oikein hakea se tohon, mutta mä en ole ihan varma. No, onko se kansi, missä nämä niin kiillusilmät näkyy siellä? Joo, se on vähän paska kansi kyllä. Siis se ei ole niin siisti kuin mikä on siinä VHS:llä, mutta niin kuin joo. Hei, sieltähän tulee säädeksi heittää, lasketaanko The Void tähän kategoriaan? Kyllä mun mielestä lasketaan. Kyllä lasketaan. Siis niinku eikö se oli se body horror filmi, missä ne on siellä jossain, se poliisilaitoksella vai missä ne on se? Kun se on se vai sairaala? Poliisilaitoksella taisi olla, joo. Joku semmoinen. Totta kai, siis body horror ilman muuta kyllä lasketaan. Kiitos Sad X. Frankenfish, vittu siinä on kova hirviö. En ole ikinä nähnyt. Suosittelen, siis se on vähän niin kuin semmoista niin kuin kaljotteluviihdettä, niin kuin, ja se on vielä yllättävän hyvin tehty, siis niin kuin tämmöinen suomiljööseen sijoittuva leffa, missä sitten tämmöinen tappajahai-tyyppinen hirviö terrorisoi porukkaa. Hyvä leffa. Joo, okei. Onko siinä praktikaaliefektejä, vai onko se CGI-tä kaikki vai? Mun mielestä siinä oli aika paljon praktikaalia, mutta siitä on varmaan 20 vuotta, kun mä oon nähnyt se, että niin kun, voisin sanoa, että aika pitkälti mentiin varmaan perinteisellä linjalla. Okei, no niin. Frankenfish täytyy pistää takaraivoon tämä kyseinen elokuva. Mä kirjoitan The Voidin sinne ylös ja Frankenfish ja sitten Ossi Leffarkista on 28 kuukautta ollut supersekien. Ui, Karo pitkästä aikaa ja Creature on kova, Kinski. It was not asleep, it was alive. Joo, mä muistan ton kommentin. It was not asleep, it was alive. Joo. Kyllä mä antaisin, mitä sä antaisit tähtiä Creatureille? Vähän vaikea, kun siis mulla on samalla lailla niin kuin nostalgialasit päässä kuin sulla, että niin kuin, vaikea niin kuin oikeasti antaa semmoista niin kuin suositusta tästä, mutta niin kuin mä sanoisin, että se menee siihen 3 tähden niin kuin kietteille ja mä luulen, että tässä on kuitenkin 2 tähteä vähän niin kuin sääliä jopa siltikin tästä määrästä. No, niin kuin, siis tosi kökkötekijällähän tämä on varmasti niin kuin yleisesti ottaen. Mutta kaikkihan se nyt tietää, että niin kuin totta kai kun me puhutaan näistä, siinä on nostalgialasit päässä niin, ja monsterilasit ennen kaikkea. Tiedätkö, että niin kuin, tänään on monsterilasit päässä. Niin, kyllä mä siis vähintään 4 tähteä, tai 5 ehkä, tai 6. Ainakin. Oh. Hei, mä otan vielä seuraava ja sit mun täytyy juosta kuseille. Tulee kuset ihan Joo, pidetään pieni tauko. Mä en ole vieläkään lopettanut tupakin polttoon, niin mä käyn tupakilla siinä välissä. Okei, sehän kuulostaa oikein maukkaalle. Mutta hei, tää oli leffa, minkä mä oon nähnyt tosi pikkupoikana ja tykkäsin tosi paljon silloin. Ja jossain vaiheessa vähän mulla meni sellainen, mä en tiedä oikein. Mutta nyt taas katsoin uudestaan ja siis mä arvostin tätä tosi paljon jälleen kerran.
Ja tässä näyttelee Rutku. Osaatko arvata mikä? Yes! Ui. Rutku ja Split Second, ai jumalauta. Siis, okei. Vittu, tää on hyvä. Lontoo tulevaisuuden vuonna 2008 on upannut kasvihuoneilmiön aiheuttamaan veden paisumukseen, ja sitten siellä on semmonen, Rutger Hauer esittää, mikä se oli, Frank Stone vai joku tämmönen, joku tommonen oikein tommonen kova nimi. kyttänimi, Frank Stone, Jack Stone tai jotain semmoista. Lukee se tässä takakannessa, Stone sen sukunimi kuitenkin oli. Harley Stone, joo. Harley Stone on kovaotteinen kyttä, joka työskentelee Lontoon poliisipiirissä sitten, ja siellä jahtaa tämmöistä sarjamurhaajaa, joka repii uhreiltaan sydämiä irti, mutta heti alusta lähtien on selvää, että tämä murhaaja ei ole mikään ihan tavallinen sälle, vaan se tuntuu olevan tämmöinen niinku jotenkin tämmöinen yliluonnollinen ja jonkin sortin telepaattinen yhteys tuntuu olevan tämän Harley Stonein kanssa. Sitten se tulee tämmöinen nynny-partneri tulee siihen mukaan selvittämään tätä keissiä, ja tässä on about kaikki poliisielokuvien kliseet on samassa filmissä, ja siis tämä tuntuu monella tavalla jopa niinku parodialta siitä, mitä se tekee. Mutta siis tämä on niin vitun siis tämmönen niinku tämä on niin maaninen elokuva, että mä en voi kuin ihailla siinä, varsinkin viimeinen puoli tuntia, missä ne menee hakemaan niitä aseita, ja sen partnerikin tulee hulluksi. Mä oon syönyt suklaata, mä oon juonut kahvia, mä oon syönyt suklaata, nyt mä oon hullu, mä vittu haluan tappaa sen murhaaja, mennä, we need bigger guns, big fucking guns, ja sitten menee sen poliisilaitoksen asevarastolle, not big enough, ne ottaa sinkoja sieltä, hei, onks teillä lupa näihin? Ei me tarvita semmoisia lupia. Sarja tuli haulikoita ja raketin heittimiä, ja sitten me painaa Lontoon viemäreihin metsästään tätä murhaa, joka käy ilmi, että se on semmoinen alienin näköinen saatana. Siis tässä filmissä ei mitään järkeä, mutta siis tää oli helvetin hauska ja helvetin viihdyttävä, ja siis niin kuin kaikki kunnia Rutger Hauerille, sen roolisuoritus on se, joka todellakin nostaa tän niin kuin mun mielestä keskiarvon yläpuolelle helposti. Myös Kim Cattrall on tässä, ja tisut näkyy, ja sitten mä en muista kuka tämäkin on tosi hyvä näyttelijä, mikä sen sitä partneria näyttelee tässä. Ja tän on ohjelma. Se oli. Mä en muista yhtään. Mä en muista kuka sen näyttelijän nimi on, toi Alistair Duncan. En mä tiedä mitään muuta filmiä, missä se on ollut, mutta tässä se on hyvä, kun se sitäkin muuttuu niinku samanlainen, tiedätkö kun vaikka jossain Lethal Weaponissa, niin eihän niistä muuta samanlaisia, vaan tässä molemmissa, mutta tässä taas on se, että siitä tulee yhtä hulluja, vittu, we need big fucking guns now. Joo, ja tässä on just se, että eikö se hyllytetäkin justiin niin kuin jossain vaiheessa, että give me a bad. Ja kaikkea, niin kuin, ja tässä tämä on mun mielestä niin kuin, jotenkin tosi omaperäinen toi idea, mutta sitten se myöskin jotenkin kuvastaa hirveän läheisesti Wheeltä ja Jackin asetelmaa. Joo, kun Lontoossa kuitenkin tässä on tosi tavallaan joo, siis mun mielestä tämä on Wheeltä ja Jack, mutta niin kuin hirviöllä. Nyt kun sanoit, niin mä oon ihan, itse asiassa toi on hyvä pointti kyllä. Tää on hirveän paljon aineksia tällä, ja tää toimii, siis tää niin kuin ei välttämättä jää niin kuin, tiiäksä, niin kuin mehustelee näitä, se menee eteenpäin kuin, niin kuin tiiäksä, pikajuna, ja tosiaan, niin sit se loppu käy niin kuin se maalauta, okei, menemättä spoileri, repii paljaan käsi sydämen rinnasta ulos, ja sitten se vielä ampuu, se tykyttää se sydän, ja se ampuu magnumilla sen sydämen paskaksi, että varmasti kuolee tämä, niin kuin tämä uhri sitten kyllä joo. Tää on helvetin hauska elokuva, ja tää oli tosi mukava katsoa pitkästä aikaa uudestaan. Ohjaajana muuten on Tony Maulam, joka on siis ohjannut ton The Burningin. Se 81 vuoden slasheri-elokuvan kyllä. En tiennytkään. Joo. Kiitos tästä triviasta. Joo. Kyllä mä suosittelen. Joo, mutta toi on kyllä niinku Rutkun tommonen mun mielestä mieleenpainuvin rooli. Just sen takia, että siis kyllähän se on niinku tehnyt helvetin hienoja rooleja, mutta niinku just tää, että niinku voisiko olla parempaa setupia, että Rutku, isot aseet, niinku kyttäkliseet ja hirviö. Joo, ja siis Suomessa tää oli Saalistaja nimellä, niin kuin siellä Niko sanoi. Saalistaja nimellä, tästä löytyy 2 Men of Action, mulla löytyy Men of Action-kasetti tuolta perältä, mutta nyt katselin tämän MVD Rewind Collectionin julkaisu. Tässä on muuten ihan sikasiisti kansi kyllä. Check this out. Niin kuin, ihan mahtava kansi kyllä. Mutta joo,
Kyllä mä antaisin siis ehdottomasti 4/5 Monster-tähnissä kyllä niin kuin ihan varmasti. Vähintään. Niin, joo. Heitä Karo vielä seuraava, ja mä käyn sillä välin kusella, ja sit kun sä vedät seuraavan, niin sit mä vedän seuraavan, messään sillä välin röökille. Sopiiko näin? Joo, näin me tehdään. Monta me ollaan heitetty? Mulla on täällä ihan sekaisin nämä kuvat. Katsotaan tuosta. Onko toi? No toihan oli Creature, eli mennään tuosta sitten vaan. Yes, ja tässä, nämä on ihan huonolaatuisia nämä mun kuvat jostain syystä, nämä oli tosi tämmöistä rakeista, mutta ei ne paskata näytä tässä, tiedätkö pienessä, siinä niin kuin striimissä, mutta hei. Joo, ei. Cloverfield, tämä on Cloverfield. Se pelastaa meidät, että me ollaan kropattu. Mutta joo, kyseessä on siis Cloverfield, niin kuin kaikki tästä varmaan osasi jo niin kuin tajutakin tästä kuvasta, ja tämä tulikin puheeksi tuossa jo aikaisemmin, ja tämä ehdottomasti kuuluu mun listalle just sen takia, että tämä osaa pitää tavallaan ne paukkunsa piilossa tarpeeksi kauan, että jännitys kerkeää tiivistyä sietämättömälle tasolle, mutta sitten taas toisaalta myöskin tämä kärsii hirveästi siitä loppuratkaisusta, että me niin kun vihdosta viimein saadaan sitten nähdä ihan lähietäisyydeltä, että minkälainen monsteri täällä oikein New Yorkia tuhoaa, mutta sitten taas toisaalta monsteri on sen verran, niin kun, sen anatomia on sen verran mielenkiintoinen ja epätavallinen, että on ihan selkeä ajatus siitä, että tämä ei ole kyllä niin kuin ihan paikallisia otuksia, että tämä on selkeästi jostain toisesta galaksista tai sitten jostain maan syövereistä maan sisältä. Ken tietää? Tässä Cloverfieldissä on se hyvä puoli, että siinä ei selitetä kauheasti niin kuin auki sit mitään. Ja tämä on tämmöinen tavallaan niin kuin kummitusjuna, joka kun se alkaa kerran, niin se ei pysähdy missään vaiheessa. Mä tykkään tästä, ja mä tiedän, että niin kun, tosi moni kärsii niin kun pahoinvoinnista, kun katsoo tämmöisiä found footage-leffoja, ja ei se munkaan silmälle ja mun niin kun, aivonystyröille hyvää tee katsoa tämmöistä heiluvaa kameraa ja niin kun, paskaa resoluutio. Mutta sitten taas toisaalta tämä on siinä mielessä niin kun uniikki kokemus, että tämä on mun suositus, jos pitäisi katsoa joku found footage-elokuva, mikä jytisee ja jylisee oikein kunnolla, ja siinä on niin kun, tämmöistä aitoa kaiju-energiaa. Itse asiassa mä oon ihan samaa mieltä, mitä sä just sanoit. Mä en tiedä, mitä sä alussa selitit, mutta siis samaa mieltä tosta, että niin jos pitäisi joku found footage-filmi katsoa, niin kyllä se varmaan olisi mullakin toi Cloverfield. Niin kuin, siis se on kuitenkin siinä on semmoista, niin kuin, tiedätkö semmoista niin kuin jännityksen tunnelmaa, kun ei vielä tiedä, mitä on tapahtumassa. Ja sitten se on, niin kuin, ja siis se on hyvin onnistuttu saamaan, se ei ole ihan niin kuin, tiedätkö, kirkossa kuulutettu se, että onnistutaan niin kuin, kapturoimaan se semmoinen, tiedätkö, joukkopaniikin tunnelma. Joo, ja se että tässä on niinku, tässä kuitenkin lähtökohtaisesti, tässä ei ole niinku, useimmissa tämmöisissä jätti-Godzilla-elokuvissa on militaristinen ote ja niinku se näkökulma on sieltä militaristisesta puolesta, mutta tässä ollaan niinku ihan yksityishenkilöiden ja niinku tavallisten tallaajien saappaissa koko ajan, ja tämä on niinku, siinä mielessä toimii, koska he ovat täysin yhtä tietämättömiä, että mitä tässä tapahtuu, kun katsojakin on. Ja J.J. Abramshan on ohjannut, ja J.J. Abramsilla on mun mielestä semmoinen kiva touchi siinä mielessä, että hän tykkää niin kuin kasvatella jännitystä ilman perusteita siihen, ja niin kuin tämän on todistanut myös Lost TV-sarja, joka niin kuin, se toimii niin kauan, kunnes on aika lunastaa ne jännityksen elementit. Joo. Ja nyt välttämättä semmoinen leffa, mikä on mun listalla olisi kyllä, ja eikö hetken Cloverfield muuten, mitä vittu, mä oon ihan sekaisin. Mun piti pistää... Sä et edes tiedä, mitä sun listalla on. Deadly Spawn. Se mun piti pistää. Joo, Janne S. äänesti Deadly Spawnia tossa, ja tosiaan Frankenfish. Yes. Joo, kyllä. Joo. Deadly Spawn löytyy meikäläisen sieltä top 15 live-listalta 3 vuoden takaa. Siinähän on loistava, siis... Tiedätkö? Siis ihan sikahyvä tommonen niin kotikutonen, ja siinä on käytetty niin kuin erikoistehosteisiin semmoista maalaisjärkeä ja niin kuin onnistuttu tekemään asiat just eikä melkein niin kuin nerokkaasti sillä budjetilla, mitä siinä on ollut. Tiedätkö mikä mulle tulee ekana mieleen Deadly Spawnista? Tylsä sateinen sunnuntai. Sehän on sijoittuu niin kuin sadepäivään, siellä on se joku omakotitalo ja sitten mitähän sitä tekisi ja sitten siellä niin kuin, vittu kellari on täynnä monstereita. Mitä muutakaan tarvisi sadepäivän ratoksen? Hei, Jartsa 8, Slither,
Ihan loistava. Slither, ja niin kuin vitun hyvin tähän aasinsiltana, koska tavallaan Slither oli ensimmäinen sitten niin kuin vastaava, temaattisesti vastaava leffa, mikä mulla tulee mieleen Deadly Spawnista, muuta kuin sitten Lötköjen yö, mikä on ihan saatana hyvä leffa sekin. Jumalauta. Siis, siis me voitaisiin tehdä joka kuukausi niin kuin, uusi monsterilähetys kyllä. Niin kuin, näitä riittää, näitä oikeasti riittää, niin kuin, tehkö. Joo. Slither. Joo. Ja mä sanoin sitä, okei, mä en ole nähnyt Guardians of Galaxia, mutta Slither on, eikö se ollut James Gunnin elokuva, niin, niin ihan loistava filmi. Kyllä. Joo. James Gunn. James se on muistais mä ihan väärin, vai olisi James Gunn niin kuin Troma-miehiä aikanaan? Oli joo. Se Tromasta siirtyi sitten vähän isompiin elokuviin, muun muassa tämä justiin Deadly Spawn, ja sitten siis Slither. Niin, Deadly Slither, joo. Sama asia. Kyllä. Hei, pidetäänkö tässä vaiheessa kusi kautta röökipaussi ja pidetään jatketaan sitten? Mä jatkan tässä höpöttelyä, mutta Noniin. Mene sä röökille tuosta. Hei, tuli muuten mieleen, että siis mä unohdin kirjoittaa JK:n nimen tonne arpajaisiin, niin mä kirjoitan JK:n Oi. seuraava. Joo, jostain syystä tuli mieleen toi. Eikö ollut niin, että JK heitti sitä jo? Mutta joo. Karo lähtee tauolle, mä jään tähän. I'll be right back. I'll be back. Hyvin. Heitetään JK:lle 3 lippua sitten. Seuraava arvot. Joo. Mitä olette mieltä tähän mennessä meidän lähetyksestä? James Gunn is gone. Siis mitä, onko James Gunn? Niin siis James Gunn on kuollut jo aikaa sitten kyllä, mutta joo. Miika havaittu kanavalla ohjelmassa lentävää chat-liikennettä. Mitä? Onko Miika tää? Mantas heittää tuolta jo. Jartsa, Janne S, Ossi Leffarko, Sepi XXX on tossa kyllä. Mutta joo, toivottavasti tykkäätte. Otetaan tästä vähän viinaksia. Viola Mäkinen, se jatko-osa on ihan ok, tosta on se Safe House ja Semi-Creepin. Eikö se ole se 3. osa? Ei kun 3. osa on se, missä on siellä avaruudessa, tosta Cloverfieldista. Se oli se, jatko-osa se Cloverfield Lane, ja sitten se oli se Cloverfield avaruudessa. Mä en muista, se oli se joku erilainen nimi sillä oli kyllä, joo. Wormgnoss sanoi, Videospace-lähetyksien kuningas on ollut tähän asti tää Scream. Yes! Kyllä se Karo vaan niin kyllä kova jätkä, ei siinä. Siitä ei mihinkään pääse kyllä. Deep Rising pitäisi olla kalpa. Mä olen 2 kertaa laittanut 5 € filmkaan. Okei. Selvä homma. Pistetään. Mä todellakin luotan, että te olette niin tehnyt. Te ymmärrätte sen, että mä teen tätä manuaalisesti ja mä samalla juon alkoholia. Mä saatan tehdä virheitä tässä. Se on hyvä, että siellä huomataan se. Eli Slit 2 kertaa laittaa. Okei, no niin, selvä. Slither 12. Paradox. Hyvä lähetys aina kun puhutaan kauheasta skifistä, niin mukana kuin peräpuka. Joo, pistetään Hall of Fame. Okei, pistetään toi. Olisiko Slither tossa välissä hyvä? Nyt vihdoin se. Hei, mielellään, jos joku hyvännäköinen muija tulee tänne sihteeriksi, niin I'm all in. Return of the Living Dead mun mielestä on listalla kyllä. Se on täällä Tarman 2. Return of the Living Dead pitäisi olla listalla kyllä. Vanillepullilla mun mielestä sä äänestit sitä. Kato, kun tää katkee muuten tää lista, kato, kun tää on tää on jo niin pitkä tää lista, niin se ei mene noin. Katsotaan, jos lisätään tosta 6000 pikseliä, niin katsotaan riittääkö se sillä. Kyllä se listalla on. Karo on ilmeisen odotettu vieras päätellyt lahjoituksia tykkää. No näköjään kyllä joo, ihan mahtavaa kyllä. Ja on ollut ikävä kyllä, täytyy sanoa. Ja mukava oli tässä turista ennen liveäkin kyllä tästä kaikesta. Siis ollaan me nyt siinä ollut jutuissa tässä, mutta niin kuin, ne ei nyt välttämättä siihen tahtiin, mitä silloin hikisten leffanörttien aikaan. Olisiko se nyt, näkyykö se lista nyt? Creature from the Haunted Sea on lopussa.
ei se vieläkään näy ihan kokonaan. Tää on... Jumalauta, pistetään 10 000 pikseliä. Nyt se jo menee vähän bugittaa jo tossa. No, 8 000 pikseliä. 7 000 pikseliä. Kyllä ne kaikki. Mä huomenna postaan sitten tämän listan myös uudestaan. Miksei hikisen leffanörttejä muuten enää tehdä? No siis meillä on kaikilla erilaisia hommia tässä. Se syy, minkä takia miksei hikisiä leffanörttejä ei enää tehty, mutta siis erilaisia tehtäviä, siis tekemistä muuta on ollut tässä ja näin. Niin, ja lähinnä se, että niinku, sit kun joku hihkaisee, että hei, nyt tehdään, niin sitten tehdään. Mutta vielä ei kukaan hihkaissut toistaiseksi ja ollaan keskitetty eri projekteihin. Niin ja siis se just never say never. Never say never, että hei, juuri näin. Tingille tipahti niin sieltä vielä vähän. Okei, eli Ting menee sitten 2-1, eli Kristinin eteen kyllä. Ja without warning. Mitäs sä oot siitä, Karo, mieltä? No, mähän on tehnyt tästä niin, Karon katkerat leffa-arvostelut jakson, ja niin kun, kaikki on niin kuin siinä sanottu, mitä tästä voi sanoa, mutta ihan loistava, siis niin kuin tämmöinen Predator-elokuva mun mielestä, ja niin kuin erittäin omalaatuinen hirviö, täytyy sanoa. Joo, lentävät pizzat. Se on ihan vitun mahtava. Kyllä. Ja Henkmeisteri heittää 2. Society. Joo, miksei? Siis siinä on näitä ihmisperseitä, kirjaimellisesti ihmisperseitä. Joo, no se Society, niin kuin, joo, olisiko se hirviöleffa kuitenkaan, koska siinä tavallaan vähän niin kuin peilaillaan tämmöistä elitismi kautta niin kuin köyhälistöajattelua en mä nyt välttämättä, siis mä en laittaisi henkilökohtaisesti ehkä hirviökategoriaan, koska niin kuin, ei tässä ole kyse hirviöstä, vaan tässä on kyse ihmisistä. Mutta on ne kyllä sellainen mutanttihirviö, tai mutantti-ihmisiä sanotaan näin. Joo, no joo, miksei, pidetään edelleen niin kuin löyhät määritelmät. Vaikka tähän äänestäisi Uuno Turhapuro, se pistää listalle, koska Videospace on niin korruptoitunut kanava, että täällä raha ratkaisee kyllä. Kyllä. Siitä ei ole epäilystäkään. Hei, mun seuraava Amarin Pamarille heitetään tosta arpajaislippukkeen ja Henkmeisteri myös. Ja Dankolle mä oon Inspektori P. Hilarious hiiri. Hilarious hiiri, no se on kyllä totaalista kauhua. Miten se nyt ottaa? Joo. Joo. Mä en tiedä, onko mä ikinä nähnyt yhtäkään jaksoa Hilarious. Eikö se, minkä luvun sarjoja se on? Hilarious hiiri tuli joskus 90-luvun alussa tai 90-luvun puolivälissä ja mun serkut ja mun täti on ollut itse asiassa Hilarious hiiren yhdessä jaksossa näyttelemässä. Mä oon ollut niin iso poika, että vittu mä en sellaista paskaa kato enää, saatan. Niinhän sä luulet. Niin. Ja Tingi menee edelleen kärkeä kohti. Tingi nousee 23 ja se on siinä. Ja Hilarious hiiri pistetään sille vielä tosiaan äänet tosta. Ja sit mä roiskasen tosta. Ja Kusihuora sanoo siellä, että kiva nähdä Karoa pitkästä aikaa ja samoin kiva nähdä kaikkia teitä pitkästä aikaa. Kyllä, tässä justiin puhuttiin, kun olit tauolla siinä, että niin kun kaikesta näistä hikisistä leffanörtistä ja siitä, että kyllä, täällä on ollut myös ikävä. Ja hei, Danko Sainks, se yksi kohtaus. Saingsissa on se yksi kohtaus. Mihin sä viittaat? Siis se Shyamalanin Sainks, se kun se on se kotivideo, kun ne katsoo sen telkkarista lähetetään se kun se yhtäkkiä kävelee sitä puskan takaa se UFO-äijä, niin malauta, se on my god. Se on kova. Siinä on menty niin kuin siitä, mistä aita on matali. Mutta se on... Kusihuora laittaa sieltä Tingiä taas kakkosella. No niin, Tingille Kusihuora, saatana, perkele. Oh yeah. Miltä se meidän lista näytti? Onko se Tingi siellä niin kuin kärkisiä? Joo, pistetään lista näkyville tosta ja
heitetään tosta... Wait a second, mä otan sen listan auki tosta. Tingille on muuten Tingi nytten, se on 25 ja mulla menee säännöt sillä lailla, että se joka saa viimeisimpänä sen, niin se menee niin kuin ylemmäs, jos on sama määrä rahaa. Jos suomalainen niin sanottu hirviöleffa halutaan, niin pahan hautoja. Mä en oo ikinä nähnyt. Onko sä, Karo, nähnyt sitä? Kyllä mä sen kattelin ja täytyy sanoa, että niin kun, en kyllä siis muistikuvat on tosi hatarat. Mä en ollut ihan kauhean vakuuttunut, mutta niin kun, joo, ehkä sen hirviö-elokuvaksi voisi laskea. Onhan sen hirviö. Olihan myös Bunny the Killer Things, oli hirviö. Mutta ja kyllä se on ihan puhtaasti kyllä niin kuin monster feature. Ja myös sitä Trash-videon The Last Starship to Venuksessa oli monsteri kyllä. Totta. Joo. Mutta hei, mun vissiin oli seuraava Vilmi tässä. Otetaan sen vihdosta viimein tästä esiin. No niin, annas tulla. Hei, semmonen leffa jälleen kerran, mitä en ollut aikaisemmin nähnyt. Mun mielestä sä aikaisemmin puhuit tästä elokuvasta, mutta nyt vasta pääsin näkemään tämän elokuvan. The Bogens. The Bogens. Joo. The Bogens. Siis tää oli just... Miten mulla tulee aina mieleen se Bogen pulla, mutta jostain kumman syystä. Tää oli semmonen elokuva, missä tämmönen kaivoskaupunki on avattu uudestaan ja sitten siellä on semmonen joukko nuorisoa menee töihin sinne ja pari jätkää ja pari niiden muijia ja sitten kaivos avataan ja sitten se on jotenkin silleen se kaivos, että siinä on jotenkin ne tunnelit myös näihin niinku asuntoloihin sitten, missä nämä työntekijät asuu. Ja kuinka ollakaan siellä kaivoksessa asuu näitä Bogenseja sitten, että se on joku semmonen, mä en oikein osaa kuvailla minkälainen se monsteri on, se vähän niin kuin joku tämmönen liskohirviö, joku tämmönen niin kuin kummallinen, mikä on luolamonsteri ja näin. Tästä tulee niinku, mun mielestä tästä tulee niinku hirveästi Chud, CHUD mieleen. Vähän joo. Ja siis sillä on ihan hyvä elokuva tällä. Mä olisin ehkä toivonut, että se vähän ehkä niin kuin olisi alkanut vähän niin kuin nopeammin. Tiedätkö, tässä menee tosi kauan aikaa, että ennen kuin Bogensit oikeasti kunnolla tulee ruutuun. Sitten kun ne tulee ruutuun, se on ihan hyvä. Ja mulla on niin kuin aina vähän tämmönen, tiedätkö, heikko spotti niin kuin tämmöisen kaivoselokuviin. Se on jotenkin, en mä tiedä, tämmöinen luolat on tosi karmeita. Onko sä ikinä, Karo, nähnyt sellaista filmiä kuin The Strangeness? En kyllä voi sanoa Outovoima. nähneeni. Siis siellä on kanssa, että porukka menee luolaan ja sitten siellä on semmosia niin kuin jotain maahisia, jotain pyöri. Ja sitten varmasti olet nähnyt Descendin, olet nähnyt kyllä. Kyllä olen nähnyt. Ja sitten varmaan Stephen Kingin novelliin perustuva Night Shift, onko tuttu? On tuttu, en ole ikinä nähnyt. Se tarvitsisi katsoa. Okei, no suuret suositukset. Se on myös vähän niin kuin pähkähullu Stephen King-leffa, ja siinä on niin kuin näitä jättiläisrottia. Mutta joo, Bogens on niin kuin munkin mielestä vähän semmoinen, se on pakko mainita. Se on pakko mainita, koska sillä on meriittinsä, ja siinä on tehty oikein hirviöelokuvan konventiot, eli siinä odotellaan aika vitun kauan näitä. Mä olisin ehkä toivonut enemmän justiin sitä hirviö-actionia ja näin, mutta niin kuin tällaisen ihan ok. Ja niin kuin, ihan ok. Täytyisi katsella uudestaan, koska ei kauheasti muistikuvia. Ja siis tämmöinenkin leffa on julkaisu 4K Ultra HD, näitä niin kuin, siis just näitä niin kuin, tosi niin kuin randomeita, että niin kuin, miten tulee tämmöisiä pihalle, mutta eka kerta kun näin, tätä ei ikinä julkaistu Suomessa, eikä tässä on hyvin vähän, niin kuin, mutta oliko tätä edes DVDllä saatavana? En mä tiedä. Mulla on tästä niin kuin semmoinen bootleg, Cinema de Bizarren bootleg, mitä saa joskus tilattua Jenkeistä, ja ne on siis ihan vaan niin kuin poltettuja CD-tä, mutta niissä on hienosti tehty kannet kyllä. Joo, okei. Mutta joo, ihan jees, ja siis tämmönen justi, jos sä oot monsterifani, niin kyllä tää varmasti uppoo sulle. Aivan varmasti. Antti Kökkö! Ja hei, Antti Kökkö laittaa sieltä Vitosta B-Raina, suomalaiseltaan nimeltään Komero-mörkö, lapsena nähty. Monster in the Closet. Hirviö tuli kirjaimellisesti Komerosta. Oliko tää Troma-leffa? Oli, tai siis Troman levittämä. Joo. Mä en ole ihan varma, onko tää Troman tuottama, mutta joo, Komero-mörkö löytyy VHS nimenomaan tolla nimellä, se on ihan mahtava kyllä. Eikö siinä ollut siis, mä muistan, että mä oon varmasti niinku osittain nähnyt tän.
Ja mulla on semmoinen muistikuva, että sillä niin kuin hirviöllä oli semmoinen helvetin niin kuin pyöreä suu, semmoinen iso, Joo, ja se ei liikkunut. ammottava, niin kuin semmoinen, se on semmoinen ruskea, millä on ammottava suu. Ja siis se niin kuin leffan idea on se, että se monsteri pystyy käyttämään kaikkia niin kuin maailman komeroita niin kuin materialisoitumaan tappaakseen ihmisiä kyllä. Että hence monster in the closet kyllä. Joo, ja sitten lopussa on se, niin kuin, tiedätkö, USA:n armeija julistaa sodan komeroita vastaan, alkaa rikkoon komeroita, että se ei varmasti pääse näin. Joo. Awesome. Mutta niin kuin, tavallista niin kuin parempi tämmöinen hassuttelutuotanto kyllä jo. Joo. Sen mitä muistan, niin monsteri oli ainakin jälleen kerran mieleenpainuva. Joo. Ja saanko mä heittää seuraava? Joo, heitä seuraava. Vai oliko sulla tästä vielä jotain painavaa? Ei ole. Noniin. No sitten mä otan tosta, en taas muista mikä täällä tulee seuraavana, mutta tiedätkö mistä elokuvasta tämä on? Kyllä tiedän. Tai tietääkö joku? No niin, katsotaan tietääkö. Tietääkö katsomassa? Tää on helppo. Tää on sitten Cinemadromessa. Joo, ja tässä oli Basket Case-elokuvasta puhetta jo aikaisemmin. Joo. Ja Henenlotter. Frank Henenlotter, kyllä Brain Damage. Elokuvan. Kyllä, siellä KP Kyllä. on ensimmäinen Brain Damage. No niin, tulihan se sieltä ja niin mä odotinkin. Ja tässä on ihan sika vinkkejä tämä hirviö. Siis tämähän on niinku tämmöinen tavallaan niinku aivokasvain tai tämmöinen. Ja se on niinku chunky, se on narkkari ja se on tavallaan mun mielestä tosi kiva niin kuin lähtökohta, että se hirviö on tavallaan tämmöinen, no kun me tehtiin tämä himo-elokuva, ja tässä oli vähän samaa aspektia, että tämä on tämmöinen niin kuin, addiktio, joka niin kuin ajaa sitten niin kuin tämän päähenkilön tämmöisiin epätoivoisiin tekoihin. Ja tässä on siis niin kuin, no vittu, tässä on Frank Henenlotter niin kuin hirviötoiminta, ja tämä on, niin kuin, tämä on klassikko. Mä sanoin, että tämä on klassikko. Mä sanon, että niin kuin Henenlotterin tuotannossa tämä Basket Case ja toi Frankenhooker, ne on mun mielestä siis, mun on vaikea sanoa, mikä näistä on paras. Ehkä Basket Case, kun se oli ensimmäinen, ja se oli ehkä, se ei ole niin hauska kuin nämä muut, mutta kyllä mun mielestä... Vaikka niin kuin, lähtökohtaisesti voisi luulla, että niin kuin Frankenhooker, eli niin kuin, kuolleiden ilotyttöjen ruumiista kokoon parsittu niin kuin morsian olisi kaikista hauskin, mutta kyllä mä sanoisin, että tämä Brain Damage on näistä kolmesta niin kuin kovin. Joo, on tosi hauska ja on nähnyt monta kertaa ja niin kuin, se aina näin justi, siis se on just tämmöinen low budget elokuva, että päässä on jotain, sitten se niin kuin, lopulta se käskee tappamaan ja sitten näytetään gorea ja tällä ja sitten se on se, oliko se joku semmoinen kohtaus siinä, missä se menee jokin kadulle ja sitten jokin kujalle, missä se ilotyttö alkaa yrittää ottaa poskea, se tulee sieltä päästä läpi, niin kuin tulee yhtäkkiä sieltä kikke. Siis mä muistelin, että tässä oli joku, siis mä tästä on pitkä aika, kun mä oon kanssa nähnyt, mutta tässä oli joku tämmöinen niin poskeotto niin kuin hauska kohtaus, mutta en osaa nyt heti niin kuin kuvailla sitä sen tarkemmin, mutta tässä on kaikkea vinkkeitä. Anneko vakitui kommentoja sairasta. No, tavallaan joo, jos perinteisen mittakaavan arvioi, niin tavallaan joo. Mutta mitä sä odotit? Niin, siis hei, come on, niin tää on Video Space, me on aina sairaat, aina kuset ja paskat naamassa ja paskajutut mielessä. Kyllä. Mutta joo, niin kuin tämmöisenä helposti addiktoituvana ihmisenä, niin voin niin kuin, mun sydän sykkii tälle elokuvalle. Joo. Siinä on pointtia. Ja siis just vähän niin kuin tällä allegoriana myös niin kuin justiin huumeriippuvaisuudelle ja kaikille. Niin joo, okei, siinä on pointtia. Juuri niin. Kyllä. Joo. Hei, siellä on 320 ihmistä, tämä on mahtava määrä. Painakaa tykkätä, tilatkaa Cam Eyes-kanava ja tilatkaa Video Space-kanava, jos ei ole vielä tilattu, niin pistäkää kanavaa tilaukseen kyllä. Me ollaan tässä vielä hetki. Mulla on muutama filmi, mä en muista missä numerossa me ollaan vielä, mutta muutama filmi. Meillä on ehkä 3 jäljellä vielä. Joo, okei. Totta. Ja niin kuin täytyy sanoa, että uhkaavasti lähestytään 4. arvontaa kohta puoliin. Niin on.
Hei! Kiitos munkin puolesta tähän asti. Siellä joku aikaisemmin kysyi, että hyväksytäänkö Terminaattori? Kyllä mun mielestä hyväksytään. Voisi olla robottikin kyllä. Kyllä, koska niinku, onhan se on semmoinen asia, mikä on niinku epäluonnollinen ja mahdoton. Ootko nähnyt, Karo, tämmöistä elokuvaa kuin Death Machine? Tää on hetkinen, onko tää on toisellakin nimellä kulkeva? Tää on... Tappokone on Suomessa VHS:llä. Niin tää on Stephen Norrington, eli Bladein ohjaaja. Mun mielestä debyyttiohjaus. Eli tää on tämä vähän niin kuin Blade Runner-tyylinen elokuva, että siinä on semmoinen megakorporaatio. Niillä on tämmöinen Brad Dourif, on sikahullu tiedemies, joka on keksinyt tämmöisen Death Machine. Ja sitten tämmöinen porukka, se on tämä Elypoke, on se niin kuin yksi korporaation edustaja, ja sitten joukko terroristoja tulee sinne, kun se on suljettu se rakennus, ja sitten se menee kaikki säppiin, ja sitten tämä Death Machine pääsee vapaalle, ja siis... Okei, ihan vito hyvä. Siis niin kuin pitkästä aikaa näin tämän, ja siis niin kuin... Siis tosi pitkästä aikaa. Mä oon nähnyt tämän varmaan vaan niin kuin leikattu se VHS. Ja nyt näin se, tää on tää Kino Lorberin versio, missä tässä on 3 eri versio tästä leffasta kyllä. Mutta vittu, tää on hyvin tehty tää praktikaaliefekti, tää robotti. Se on semmonen oikein semmonen, siis semmonen iso suu, mikä klank, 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 ja se repii ihmisiä. Joo, siinä on niitä kiittejä. Joo. Mä oon nähnyt tämän tyyliin niin 4:3 versiona jostain. Mun mielestä tämä on Tubi-TV:ssä, jos mä en ihan väärin muista. Voi olla. Mutta oon nähnyt jo. Voi olla. Joo, tosi pitkästä aikaa näin, ja siis niin kuin, tää nyt ei mitenkään tee niin kuin mitään uutta missään olosuhteissa, mutta siis se, että tää on hyvin, niin kuin, kun se pääsee alkuun, tää rullaa tosi hyvin, ja mä tykkään kaikista näistä näyttelijöistä, mutta Brad Dourif, maalauta, että se vetää niin kuin ehkä uransa hulluimman roolin tässä leffassa. Joka kohtauksessa, missä se on ruudulla, niin se on aina varastaa shown kyllä. Ja myös tämä itse Death Machine, mikä on tosi hyvin tehty. Mä en tiedä, oliko siellä yhtäkään visuaalista efektiä, siis siinä mielessä, että se olisi niin tehty niin CG, tai ei nyt siihen aikaan tehty CGI-tä, mutta niin kuin, siis sillä tavalla olisi tehty niin jotenkin green screen tai stop motion, vaan tää on ihan koko ajan niin kuin, siis semmoinen, niin kuin, tiedätkö 2-metrinen ison kokoinen niin kuin monster. Vetää näin. Joo, eikö tämä aika klaustrofobinen ollut myöskin, että tämä sijoittuu aika pieniin tiloihin? Joo, siis ahtaisiin käytäviin ja kellareihin ja toimistotiloihin ja semmoiseen kyllä, että tämä kannattaa katsoa kyllä, niin kuin, että verestää muistoja. Tässä tosiaan Kino Lorberi Blu-ray ja oikein hyvä. Tämä on aika uusi tämä julkaisu kyllä, että mä en tiedä, oliko tässä varmaan joku Saksan julkaisu sitten aikaisemmin Blu-ray, mutta suosittelen. Mä jälleen kerran 4 tähteä kyllä tälle Vilimille kyllä. Kyllä mä vähintään kanssa 3 heittäisin näin niin pienestä, pieniä aukkoja täynnä olevasta muistista, mutta niin 3 tähteä ainakin. Siellä Irse heittää 2 € Deskent hikiset leffa. Deskent, malauta. Kyllä. Se on ihan loistava. Just puhuttiin tästä ja se on niin kuin, vittu, mä en muista mitään sen aikakauden niin kuin, muuta leffaa, mikä olisi tehnyt muuhun niin suuren vaikutuksen. Ihan pelkästään sillä, että sä saat sen fiiliksen, että sä oot yksin niin kuin, vihollisen armoilla. Sä oot tuntemattomassa, pienessä, pimeässä, ahtaassa tilassa. Mä muistan, mä heti tuoreeltaan käytiin kattoon elokuvateattereissa ja sen aikainen tyttöystävä, katsottiin sitä Vilmiä, muistan sen kohtauksen, kun ne on siellä, se kuvaa sillä yökuvauksella niitä ruumiita, niitä luurankoja. Sitten yhtäkkiä se saatana on siinä kameraida se örkki tällainen. Mä muistan, siis ihan koko sali niinku pomppas pystyyn. Se oli niinku paras jumpscare ikinä, niinku maalauta. Joo, mä muistan, me katsottiin mun kaveri Juuson kanssa tää kans niin kuin, oltiinko vuokrattu sitten ja katsottiin pimeässä huoneessa ja se oli just se kohtaus, kun molemmat huutaa, niin kuin, siis kun pienet tytöt kiljuu ja sitten mä muistan, kun siis me oltiin vielä aika junnuja silloin, niin muistan vaan, että kun Juuson porukat tuli sitten niin kuin, ryntäs sinne huoneeseen ja niin kuin tuli, että mikä helvetti täällä on, niin kuin, mikä teillä on hätänä? Deskent. Deskent on hätänä. Mutta ihan saakelin niin kuin tiukka ja tosi nihilistinen leffa. Joo, ja niin, siis nimenomaan tosi raaka, siis tosi brutaali elokuva ja siis sillä lailla niin kuin raaka ja niin kuin tosi
niin kuin sanoit, nihilistinen elokuva. Siis siinä mielessä, okei, se ei ehkä kauhean uskottava, että sä oot kytelty niin paljon vihaa, että okei, siis niinku, että joo, että sun miehes petti mun kanssa sitä tällä, niinku, okei, hei, mua aina rupeaa vähän vituttaa se, että mieti, jos vittu zombiet nousee maasta ja ne vittu on sun perseestä puremassa paloja, niin alatko sä silloin oikeasti miettiä sitä, että kuka oli kenenkä kanssa ja kuka petti jotain niin kuin... Siis niin kuin... En mä tiedä, siis... En mä tiedä. Se on kuitenkin niin kuin, se on ehkä tässä aika niin kuin, mun mielestä hienostikin kuvattu se, että kuinka sä voit jäädä siihen katkeruuteen kiinni ja kuinka se niin kuin kasvaa sun todellisuudessa, sun sisäisessä maailmassa niin kuin ylitse pääsemättömäksi. Ja just, että jos tulisi zombikatastrofi, niin se, joka on tiedätkö, siinä katkerassa vihassa, se ei näe niitä zombeja, se vaan näkee sen katkeran vihan. No se on ihan sama, niin kuin ulkopuolella tapahtuu. Mutta siis kunhan heiti vaan ajatuksena tällainen tässä ja näin. Se oli Neil Marshallin mielenkiintoinen ajatus. Että joo, kyllä se. Hetkinen, nyt mä painan. Kyllä. Ja hei, täällä Mikko K. on heittänyt Femman Karon vierailun kunniaksi. Kiitos Mikko K. Ja Tuti heittää Lady Terminator. Lady Terminator. Ootko ikinä Lady Terminator? En ole, siis en edes tiedä mistä on kyse. Se on indonesialainen toimintaelokuva. Mä en tiedä, se on vähän niin kuin Terminator, se on itse asiassa kuva kuvalta Terminator, mutta siellä muija, kenen pilluun menee, tiedätkö semmonen joku tämmönen vanha henki, ja sitten tulee Lady Terminator, se ottaa automaattiaset ja alkaa ampua äijää munille, tiedätkö, se on ihan vitu hyvä. Kuulostaa 6/5. 6/5 kyllä. Eikö täällä on itse asiassa Sami Elama on pistänyt, että 10/5. No se on ehkä lähempänä. Joo. Vittu, toivottavasti Mondo Macabro saa sen Blu-raylle. Kyllä se olisi kyllä. Ai saakeli. Totta. Hei, kumman vuoro se on heittää leffa? Se on varmaan sun vuoro. Mä otin ton Death Machinein viimeksi kyllä. Noniin. No täältä tulee sitten top 3 lähestyy, vaikka ne... Almeri meni äsken, mutta... Hei, siihen perään näköjään tämä niin randomisti tämä lista, mutta siinähän basket-keissi heti perään. Basketti-keissi, joo. Kyllä, ja Frank Hennelotter, niin kuin äsken tuossa puhuttiin ja vertailtiinkin jo osittain hänen parhaita tai niin kuin ainakin tunnetuimpia teoksia, ja kyllä mä sanoisin, että basket-keissi tulee heti niin kuin Brain Damagein vanavedessä kirkkaana 2, mutta basket case on, sehän oli Hennelotterin läpimurto. Kyllä, oli. Joo, eka leffa ja... Basket Caseillähän on tehty 2 jatko-osaa, mistä niin tämä 3 on varmaan niin kuin kaikista hulluin kaikin puolin. Siinähän ollaan niin kuin siinä tämmöisessä parantolassa, missä on näitä samankaltaisia kurjan kohtalon muovaamia örkkejä sitten. Eikö se 3. osa ollut se, missä on siellä saarella? Siis se, mun mielestä 2 on se, missä on siellä parantolassa. Saatan muistaa väärin, mutta siitä on tosi kauan. Mulla on se joku Blu-ray-boksi, missä on ne kaikki. Voi olla, että mä muistan väärin, mutta niin kuin, kuitenkin... Voi olla, että mäkin muistan väärin, koska siitä on taas, täytyy sanoa, että siitä on varmaan 20 vuotta aikaa edelleen, kun mä oon nähnyt. Joo, mutta niin kuin hieno tämmöinen NS-franchise, että niin kuin, ja mun mielestä on hyvä idea se, että se on siiamelaiset kakset, jotka on väkivalloin erotettu toisistaan, ja silti niillä on semmoinen telepaattinen yhteys kyllä, että... Joo. Ja ne tavallaan niin kuin täydentää toisiaan, että niin kuin kumpikin on yhtä hullu omalla tavallaan, niin kuin täysin psykopaattinen. Mä muistan silloin joskus, kun Video-Ossilta, niin, sillä oli kaikki näitä UK-filmejä, ja se Basket Case oli yksi semmoinen, kun mä katsoin, ja se oli, että okei, tää on aika hyvä, ja tällä, ja siis se oli tosi paljon leikattu se UK-versio, siis sieltä kaikki nämä raat kohtaukset poistettu. Sitten kun mä näin sen vasta paljon myöhemmin, niin kuin, olisiko varmaan vasta sitten, kun tuli Future-filmi se DVD, mutta ei jumalauta, siis tässä on semmoisia kohtauksia, mä en todellakaan muista nähdä. Eli se, että missä niin kuin revitään se, niin kuin sitä, leikataan se ulos siitä niin kuin kyljestä pois, ja sitten niin kuin, jätkän naamaan pistää ne veitteet pystyyn ja tällä, että oi, tää on kyllä hyvä, tää on kyllä niin hyvä. Siinä kyllä mässäillään ja siinä on tosi överiä gorea kyllä, mutta niinku, se on myös hauska. Se on vitu hauska, että se ei ole mitenkään ryppyotsainen elokuva. Hei, Kupikeppo sanoo, että It's Alive 3 ne on saarella. Okei, no se saattaa kyllä hyvin olla, mä sekoitan nämä 2. Vähän samantyyliset, joo, tiedätkö? Joo, on hyvin samantyyppisiä. Larry Cohenin toi
It's Alive-trilogia, tai It's Alive ja It Lives Again, ja mikä se kolmonen oli, niillä oli kaikilla joku kekseliäs nimi. It's Alive, It Lives Again, ja sitten... Island of Alive, niinhän se olikin, niin. Joo. Okei, joo. Mutta, niin mutta joo, eri keissi, mutta melko samantyyppinen. Joo. Mutta hei, Lady Terminator oli viimeinen tuossa Tutipuntin, mä suosittelen sitä. Ja sulla on nyt Basket Case, oliko sulla vielä jotain Basket Caseista mainittavaa vielä? Ei oikeastaan muuta kuin, että kattokaa, jos ette ole nähnyt. Tästähän löytyy suomalainen se tosiaan DVD, se varmaan on helpoiten saatavissa kyllä näistä. Että sitähän niin Arrovilta tuli justiin 4K, mä en kyllä tiedä paljon se hyödyttää, tiedätkö, niin kun tää leffa on kuitenkin kuvattu 16-milliselle filmille, että no joo, voisi olla hyvät värit ja näin, mutta kuitenkin. Anyway, hei, mulla... rakeet näkyy ainakin kivasti. Kyllä, rakeet on täydellisiä. Sitten on, tänäkin iltana puhuttu Deep Rising. No niin. Eli Stephen Sommersin elokuva ja ihan kiistatta without doubt, tämä on Stephen Sommersin paras elokuva, kyllä. No, mitä muuta se on tehnyt? Muumiot. Muumiot. Ja oli se joku muukin setti tässä. Mutta Treat Williams ja Famke Janssen, Famke Janssen, voi saakeli, ne näyttelee, se on se rosvoporukka, niin kuin Treat Williams, ja sitten siinä on se Will, kuka se mikä on viimeisessä Mohikaanissa kanssa, se, niin kuin se intiainen näköinen äijä, ja sitten Mortal Kombat se Kano-äijä, ne on samassa piraattiboatissa, ne mennessä ryöstään siitä huviristeilijää, siinä että ihmettelee sitten, että jumalauta, kyllä on paljon muuta hiljaista täällä huviristeilijää. Käy ilmi, että niitä merimonsteri on tappanut ihan kaikki siellä laivalla, paitsi muutama. Ja... no, sittenhän siitä tulee niinku kilpajuoksu niitä lonkeroita pakoon siellä laivan käytäville, ja myöskin sitten lopussa tulee ihan mahtava superjättimonsteri tuolla. Okei, tässä on vähän CGI-tä käytetty, eikä ihan vähäkään, mutta mä voin antaa sen anteeksi, kun tää on jotenkin niin, tiedätkö, kieliposkessa elokuva kyllä, ja siis semmonen, mikä ei se välitä siitä, että niinku, okei, mä oon rämmäpäinen elokuva ja antaa mennä, vai Treat Williams tietää, mitä se tekee, se tietää tasan tarkkaan, minkälaisessa elokuvassa se on. Ja mun mielestä tässä oli kommenttiraita, ja se sanoi, että okei, hänen mielestä, että mä oon vähän niin kuin Dead Heat-elokuvassa, tiedätkö, että okei, tää on niin kuin samanlainen kuin Dead Heat, että näin. Ja Famke Janssen, ihana Bond Famke Janssen, Herra Jumala, tule ja tapa minut reisilläsi, Herra Jumala, tule jo. Niin se näyttelee sitä hyvännäköistä muijaa. Ja sitten myös se kusipää, aina se yksi äijä, mikä on aina kusipää, niin näyttelee sitä kusipäätä. Kyllä, tiedän mikä te tarkoitat, en muista koskaan nimeä. Niin, ja sitten mä muistan, kun ekan kerran näki tämän, ja sitten tuli meidän lentävä lause siinä, kun se on se musta poika on siinä, musta jätkä on siinä, kun se avaa kassakaapin, money, tällaista, tulee kirves naamaan, kirves keskelle naamaa, ja se kuolee siihen, niin money. Tämä on niin kuin, sikäli, siis tämä on kuvattu kuin isoin Hollywood-elokuva ikinä. Tässä on niin kuin valtavia settejä, valtavia ajoja, tosin on myöskin tosi klaustrofobisia niin kuin pikkulavasteita, mutta niin kuin, tässä on esimerkiksi se kohta, kun se oksentaa se örkki yhden sen niin kuin, niistä roistoista siihen keskelle sitä käytävää, ja se on puoliksi sulanut, ja siinä on hienosti mun mielestä käytetty kompositio siitä, että osittain sen kasvot on poistettu CGI:llä, mikä on käsittämätöntä siihen aikaan, 97, niin kuin mitä vittua. Mutta sitten siinä on myös se niin kuin perinteinen maskeerauspuoli, niin aivan saatana hienoa jälkeen. Ja sitten lopussa kaikki räjähtää, ja sitten ne ajaa vesiskootterilla sieltä sitä räjähdystä pakoon, ja oi. Tässä on tää Kinolorberin Blu-ray, ja siis suomalaista Blu-rayta ja DVDtä ei ikinä tullut, mutta tässä oli hyvä tää dokumentti, missä ne puhuu, tässä oli monta haastattelua, ja siinä on tää VFX tai Gore FX äijä, mikä sanoo siinä, että ne teki hänen mielestään parhaimman efektin, se on se, onko se kapteeni, joka syödään, se menee sitten lonkeroiden läpi tällä, ja sitten tulee sillä lailla, se niinku silmät poksahtaa päästä ulos, ja sitten niinku lopulta niinku, pää pomppaa irti. Joo. Ja ne oli sieltä, hei, check this out, että nyt ollaan tehty tosi hyvä. Ja sitten oli ne tullut tuottajat, tämähän oli, onko tämä Touchdown, mutta siis jotenkin Disney-filmit, tai mä en muista mikä. No se selittää paljon. Ne oli silloin ollut katsomassa, hei, siis näyttää tosi hyvältä, mutta
me ei voida käyttää tätä. ei me voida pistää tätä elokuvaa, mutta voi vittu. Siis, Jep. mun mielestä siitä efekti näkyy pieni pätkä tässä niin Blu-raylla ja voi vittu, kun se on ollut hyvä, mutta niinku, tällaisenakin tää on aika raaka jo kyllä, että niinku se... On, siis yllättävän raaka, että toi on kuitenkin niinku sen oloinen elokuva, että siinä on vähän semmoinen, tiedätkö, Indiana Jones-mainen score, siis tosi hieno jännitysmusiikki, sävelletty ihan Philharmonisella orkesterilla. Ja... Mä katson musiikin tekijän. Ja se niinku, tässä on niinku ison leffan tuntua, ja tosi harvoin tämän tyyppisissä leffoissa niinku saa nähdä noin kivaa gore. Jerry Goldsmith. Jerry Goldsmith, no totta kai, vittu. Okay. Se on niinku The merikauhuelokuvien ystävä. Hei, naavapartaa 15 €! Predatorille ja bonusääniä Karon retrohenkiselle taustalle. Onko tää retrohenkinen? Ehkä tää on. Mitä tauluja sulla on? Näytätkö sä vähän, mitä tauluja sulla on siinä? En mä jaksa. Ei, sori, ei pysty. En mä jaksa ruveta ottaa tauluja seinältä, sori. No, mutta siellä on Eiffel-torni, siellä on Marilyn Monroe. Okei. Hyvä. Ei ole mun tauluja. Ai ja Raulinko sitten? Mantas lahjoitti 5 kanavajäsentä. Ei jumalauta. Joo, nykyään voi tehdä. Mantas! Nyt sikana viinaa. Mantas, jiihuu! Ja naaparu! Munkin kaataa vähän suomi-viiniä. Joo, moni asia on muuttunut sen jälkeen, kun mä lopetin aktiivisesti YouTubailun, ja täällähän on niinku ihan uusia ominaisuuksia käytössä. Voit lahjoittaa kanavajäsentä. Kannattaa kuule, Karo, taas palata hommiin kyllä. No vittu, kun mä nauroin tuossa just, että kun mä rupesin kattelemaan mun YouTube-studio-hallintapaneelia, en mä tajua sitä enää mitään. En mä osaa käyttää sitä. Mutta hei, Mantas nyt muistin pistää myös armoontalipukkeet. Mä oon pari kertaa unohtunut Mantasin kanaveen armoontalipukkeet, mistä mä häpeen yli kaiken, mutta nyt muistin kyllä. Ja Vesa Vihamainen 37 kuukautta jäsenenä, oh yeah. Oh yeah. Jirka Räihä, Wormgnomes of the Night, Berlioz, Myskisammal, Ender ja sai jäsenyydet. Tulkaa hei sinne Discordiin sitten juttelemaan, koska nyt teillä on siihen oikeus. Ja saatte myös katsella jäsenvideoita. Käytiin muuten katsoa Lord of the Rings, toi teatteriesitys, ja tulee jäsenvideo siitä. Tiedätkö mitä? Mun jäsenyys on katkolla, koska mun tuolla luottokortilla ei ollut kate. No, ei se mitään. Ei se kuule, Karo, mitään. Se on semmoista, se on vaan elämää. Mä jään sulle velkaa sen euron sitten. Joo, sä oot velkaa mulla nyt. Sä oot ihan vitusti velkaa. I carry that in my heart. Yes, I know you will. Hei, ja Markus Vainio, kiva nähdä suakin pitkästä aikaa. Ja Matti kysyy, että onko Karo kuullut semmoisesta viruksesta kuin korona? Never heard. Onko se siitä kaljaa? No siitä mä oon kuullut, ja sitten jotain, mikä tapahtuu auringossa, mutta that's all I know. Ei me ei tiedä semmoista yhtään mitään. Ei. Me ollaan ikuisessa karanteenissa. Hei, aletaanko me olemaan kohtalaisesti loppusuoralla tässä, joten meidän leffoissa kyllä sitten Kyllä. Mä voisin heittää tuosta, mitä vittua mä avaan tänne jotain Microsoft Workseja. Mä otan tuosta seuraavan leffan. Joo. Ja mulla on täällä toiseksi viimeinen tulossa, ja se on tämmöisestä kyse nyt sitten. Kyllä, mä melkein tiedän tämän kyllä. Ja mä veikkaan, että aika monikin tietää, että mistä on kyse, mutta mun oli pakko jotenkin ujuttaa yksi tämmöinen klassisempi, niin kuin Universal Monster-tyyppinen leffa, ja mikäpä sen parempaa kuin John Landisin ohjaama Ihmissusi Lontoossa, eli An American Werewolf in London. Joo. Ja tämä on niinku kummallinen elokuva siinä mielessä mun mielestä, että tämä on helvetin pelottava paikoitelle ja helvetin hauska paikoitelle. Ja tässä on, niinku, jos ajatellaan John Landisia, niinku, mikä hänen taiteellinen niinku supervoimansa on, niin hän osaa naurattaa ja niinku, osaa myöskin sitten oikeasti sitä järkyttävää kuvastoa tarjoilla. Ja tässä on niinku, leffan paras kohtaus on mun mielestä tämä, missä tämä näkee unta, tämä päähenkilö, tämä David.
Ja siinä unessa se on niin kuin perheensä kanssa viettää, oliko jotain joulua tai jotain tämmöistä, mutta kuitenkin tämmöistä niin kuin rauhallista perheiltaa. Joo, Ja se tulee monsterit niin tulee. naamaripäiset niin monsterit hyökkää sinne ja niin kuin ampuu konepistooleilla kaikki kuolia. Niin kuin, se on ihan, siis se tulee ihan puskista, sillä ei ole mitään tekemistä minkään kanssa. Niin on. Joo, mä muistan, että siis, se tuntuu, että se ei edes kuulu siihen leffaan niin kuin tällä. Mutta niin kuin, joo, siis aina tykännyt ja hei. Se on varmaan just se, nimenomaan se John Landisin supervoima on se, että se niinku heittää jotakin täysin irrationaalista ja niinku absurdia sekaan. Ja se niinku sekoittaa tavallaan niinku nollaa katsojan ajatukset. Mitä vittua, että nyt mun täytyy näköjään olla varuilla. Pieni spoileri tähän väliin. Mä en tiedä saako tätä sanoa, mutta sanonko kuitenkin, koska I don't give a fuck. Cinemadromessa Cinemadrome on American Werewolf London näytetään. Yeah. Tulee se ei tainnut olla filmi, vaan ne DCP, 4K DCP on siitä tulossa. Joo. Ja Tutipuntti sanoi, että tuo on Karo sunnuntai aamuisin lattialla. Kyllä mä aika lailla niin tunnistan itseni tuosta äskeisestä kuvasta. Kyllä. Ja sitten tälle oli se jatko-osakin olemassa, mikä tuli melkein 15 vuotta myöhemmin, tämä Amerikan ihmissusi Pariisissa, joka on ihan vitun paska. Se on ihan vitun. Siinä on se Julie Delpy, mikä on sinänsä hyvännäköinen muija, mutta niinku, siis vittu se on, okei, tässä on hyvä esimerkki siitä, että kun sä pistät CG:nä kaikki, vittu, että se näyttää paskalta. Se näyttää niin ja jos ei niin kuin täysin kierrätä tuomatta mitään uutta, mutta poistat kaikki niin kuin hienovaraiset nyanssit siitä, mitä alkuperäinen tekee, niin sä teet vaan saman jutun paskemmin uudestaan. Ja mun mielestä toi John Landis ehkä, siis ohjaajan tosi uniikki, siis siinä mielessä se tyyli on täysin erilainen kuin kellään muulla, niin kuin justiin se, että joo. Sä oot nähnyt varmasti ton Innocent Bloodin kanssa. En itse asiassa varmaan ole. Mikäs vittu Innocent Blood? Bloody Mary, viettelevä vampyyri. En ole kyllä varmaan nähnyt. Jumanka, siis ehdottomasti. Mä sanon, että se on heti ton Werewolfin jälkeen John Landisin paras. Siis kauhu näistä elokuvista. Totta kai mun mielestä John Landisin paras on ehkä varmaankin Prinsille Morsium tai Vaihtokaupat. Ne jompikumpi näistä, mutta niin kuin sitten, jos puhutaan kauhuista, se on ihan loistava. Ihan loistava. Siinä toi Anya Parilaud, Nikita, siis näyttelee vampyyrimuija, mikä on Chicagossa, ja se puree, kuka muukaan voisi olla tää mafia-pomo, kun toi vanha kunnon örisiä, toi mun suosikkinäyttelijä, toi Scarfaceista, toi ei Pasino, vaan se siis toi vittu, ketä siinä ei saa? Oi vitsi, kun toi vanha äijä, toi kuka näyttelee, se joka näyttelee Siis joku Italiano. Ei oo, se on Independence Dayssä on kanssa, näyttelee sitä kenraalia siinä. Ai niin, joo, nyt mä tiedän, ketä se tarvitsee, sitä kenraalia. Robert Loggia, Joonas H, kiitos. Joo, Robert Loggia, joo, kyllä. Joo. Kato, se vampyyri puree Robert Loggia, mikä on mafiapomon päällikkö. Ja sitten se menee ruumishuoneelle, kun se viedään kuolleena sinne. Sitten se nousee sitä, mitä vittua täällä, what the fuck is happening? Ja sitten se menee takaisin kotiin, ja mä nyt on muuten nälkä, saatan. Vittu sä tuoksut vitu hyvälle, ja sitten se alkaa jyystää niitä se mafia-kamereita, ja sitten tulee, vampyyri-mafia-klaani tulee siitä, ja se on, kannattaa katsoa. Miten mä en ole voinut nähdä tämmöistä leffaa? Mulla tulee niinku rinnakkaisverrokkina mieleen heti Vamp. Ei, siis tää on... Mä en tiedä, tää on tosi vähän tunnettu elokuva, ja se on hyvä elokuva kyllä. Ja siinä on myös... Se menee kyllä katselun listalle. Ira Newbornin musiikit, toi mies ja alaston asete. Loistava film. Hei, Henk Meister heittää Food of the Gods. Food of the Gods, loistava. Rotta-elokuvia, niin kun, jos heitellään, niin äsken mainitsin Night Shiftin, kannattaa pistää katselun listalle myöskin, mutta Food of the Gods, niin kun, oliko tämä 70-luvun tuotoksia muistaakseni? Mutta, se on tämä Bert E. Gordonin leffoja, eli siis tämä jätkä teki näitä aina jättiläismonsteri-elokuvia, minkä kerkesi, niin se on, ja mä sanoisin, että se on parhaimpia sen tuotannoista kyllä. Mä en tiedä kuinka paljon se on tekemistä H.G. Wellesin kanssa, mutta se on ihan hauska elokuva kyllä.
varmasti sen verran paljon tekemistä, että ollaan voitu royaltit välttää maksamasta. Niin. Food of the Gods, joo. Rottien kosto on sen suomalainen nimi. Oliko se kumman vuoro se oli sitten? Se olisi nyt sun vuoro. Se taitaa kuule... No, onko mulla sitten yksi tässä? Ei kun hetkinen, mulla on... Ei vittu, mulla on 2, joo, okei. Ei kun mulla on 3. No joo, okei. Ei se mitään. Hei, nytte. Jumalauta. Tästä meidän rakkaustarina Karon kanssa alkoi, kun minä menin riiaamaan häntä tuolla Cinemadromessa. Vuosi oli 2014. Minä menin sanomaan, että Karo, hienon videon teit Leviathan Kuoleman laivassa. Se on yksi minun suosikkielokuvistani. Ja Karo vastasi kyllä. Kyllä. Ja näin se on. Ja tämä on hauska kategoria, että niinku kaikki, siis Abyss ei kuulu tähän kategoriaan, mutta kaikki nämä muut, jotka apinoi tätä leffaa, niin on mun suosikkeja myös. Ja tämä on ehdottomasti näistä kaikista niinku suurimmilla tuotantoarvoilla tehty. Joo. Ja George Pan Cosmatos ohjaa elokuvaa, missä näyttelee Robocop Peter Weller, ja myös toi Trautman tosta, siis toi Richard Crenna näyttelee sitä vähän tämmöistä niin kuin omintakeista tiedemiestä, joka on siellä sitten, ei kun lääkärimies se oli sitten siellä. Ja kysymyksessä on elokuva siis siitä, että on tutkimuslaitos meren alla, tai se joku kaivoslaitos, ja sitten ne törmää, se laiva hylkyy, venäläinen Leviathan-alus, jossa ne sitten äijä ottaa, sanoit toi äijä, yksin kotona äijä, toi hauska näyttelijä, mä en muista sen nimeä ikinä. Joku Stern. Daniel Stern. Pöllii sieltä pullon vodkaa, votua naamaa ja sitten vetää votua naamaa ja seuraavan päivänä lasaretti, että jumalauta on huono olo, että nyt on vähän pahempaa kuin krapula ja kuinka ollakaan se vittu pari tuntia myöhemmin on kuollut mies ja sittenhän se ruumis kuitenkin elää ja siitä muuttuu Leviathan. Vittu syvyyksien kauhu ja vähän niin kuin Alien, mutta veden alla. Joo, ja tämä on niinku varmaan semmoinen mun mielestä niinku oppikirja esimerkki just tästä genrestä, koska niinku, ollaan suljetussa tilassa. Se on ihan sama, ollaan me avaruudessa vai vedenpohjassa, mutta niin joka tapauksessa, että me ollaan tietyssä tilassa, mistä me ei päästä pois, ja sitten siellä on jotakin, mitä me ei niin kuin ymmärretä. Ja just, no ehkä siis nämä hirviötehosteet, mitä tässä leffassa on, niin niitä on onneksi osattu vähän niin kuin, säästellä, että siellä on käytetty niin kuin varjoja ja valoja ja oikeaa kuvanrajausta just sen verran, että nämä hirviöefektit, mitä tässä on, eikö ne ole Stan Winstonin tekemiä? On, kyllä, on. Kyllä. Niin nämä ei tavallaan niin kuin tee siitä elokuvasta kökköä toisin kuin esimerkiksi, no, mä en sano, Deep Star Sixin hirviö on ihan hienon näköinen, mutta se, että miten se leffa muuten toimii ja muuten rullaa, niin se on selkeästi niin kuin B-osastoa, mutta tämä on melkeinpä A-class meininki. Mä sanon, että niin kuin mun mielestä Leviathan vahvuus on se, miten tiukasti se on ohjattu. Siis tässä tapahtuu koko ajan. Tämä etenee kuin pikajuna, ja siis nämä hahmot on mielenkiintoisia. Ja kaikki toteutus Dino De Laurentiis tuottaa, lavasteet on tosi top notch, ja myös Stan Winstonin efekti. Ja mä oon vähän sitä mieltä, että niitä saisi enemmänkin näyttää. Musta tuntuu, että niitä on liian säästeliästi käytetty tässä, että kun ne kyllä kestää päivänvaloa siinä tällä. Mutta aina tykännyt tästä, ja tää on vuokrattu niin monta kertaa, ja tässä on muuten Kino Lorberin 4K Ultra HD, tää oli pari vuotta jäähyllä, tiiäksä, että kun ne ei löytänyt mastereita mistä. Sitten ne löysi ja näyttää meinaan saakeli hyvältä kyllä. Ja mun suosikkikohtaus tässä on ehkä ei se, että miten monsteri tekee, mutta sitten kun Peter Welleri Robocop saapuu veden pinnalla ja sitten Meg Fosteri, siis munkin sekin... Meg Foster tulee. On niin tosi iloinen. On tosi iloinen, että sä selvisit sieltä ja sitten... Mitä se heittää? Se heittää jonkun hyvän one-linerinkin siihen, mutta mä oon jotenkin nyt pihalla, että mikä se on. Eikö se sano jotain, että I quit tai jotain? Jotain tyyliin I quit, mutta eri sanoilla, joo. Niin. Se niin kuin sanoo, että joo, että mä niin kuin irtisanoudun. Ja tässä oli justiin tämä Amanda Pace, joka näyttelee. Siinä oli tuossa, mistä mä puhuin, se Sukli, ei kun toi... Mikä Kindred. Kindred oli aikaisemmin, niin... Joo. Niin siellä se kuuma brittiläinen muija Baby kainalossa, ja sitten se tulee se, kun Meg Foster on sen pomo, niin se... Niin kuin,
Mä en voisi ikinä kuvata nykyään tehtäisi tuommoista. Äijä lyö vaan niinku suoraan niinku naisbossia niinku suoraan keskelle nokkaan. Niinku. Ei niin vaan ei. Ei saisi missään tapauksessa. ne. Mutta toi on kyllä niinku, ja siinä on muuten Ernie Hudsonkin. Kyllä. Siis siinä on tosi niinku semmoinen all stars, että kaikki on tuttuja, kaikki hahmot on tuttuja. Tässä on paljon hyviä näyttelijöitä. Se on toi Michael Carmine, joka oli siinä, oliko se ER:ssä sitten ja tällainen. Paljon hyviä näyttelijöitä. Joo. Ja siis niinku, mä tunnen, että siis näillä tyypeillä näillä on hyvä tämmöinen yhteiskemia tässä, kun ne on siellä lautalla. Niin on. Niin. Hei, huomaatko muuten, että meillä on 4 arvonta? Kyllä. Hei, Super Heavy Mursu, ääntä Spookies-leffan pierskele hiekat. No joo. Hei, onks sä nähnyt ton? Sä oot varmaan nähnyt Spookiesin, oot Karo nähnyt. Joo, kyllä löytyy DVDn. Yes. Heitetään Spookiesille, Heavy Mursulta, Valrussilta heitetään 3 arpajasta ja vedetäänkö sitten 4. arvonta sitten? Joo. Vedetään 4 arvonta. Oi saake, nyt on ollut kyllä niin vitun superilta, että ei voi mitään järkeä on missään enää yhtään mitään. Noniin. No joo, kyllä tässä vähän niinku nöyrtyy ja sydäntä lämmittää. Jengi on kokoontunut paikalle. Montas meitä on vielä täällä linjoilla? Paljon siellä näkyy nyt siellä YouTuben. 311 näyttää mulle. Joo, 311. Ei, mä en muista ikinä, että näin myöhään olisi näin paljon enää, mutta niin kun, se todistaa sitten, että Karo, Return of the King, ja sieltä alkaa peli alkaa ja peli on armotonta, tämä on armottavampaa kuin tappopeli, saatana. Suomi-viinaa juodaan, JK Suomi-viina viime kesältä, perkele. Ja JK nimikin pistettiin sen, siellä jätkää tipahtaa, siellä JK tipahtii, saatana, siellä jätkää tipahtaa, mutta ei kun täällä mitään kirkkoisen kuritusta, Miehiä kaatuu kun saatana heinäkuussa, kun Super Heavy Murstuun näkee Spookies. Auringon kukat, päivän kakkarat, kaikki saatana niin perseeseen. Sieltä koostuu Tamari Paveri Sepi XX ja Super Heavy Murstuun nimi on Spookies. Vahingossa kirjoitin Spookies, mutta ei se mitään. Spookiers. Ei se mitään. Sinä tiedät mitä mä puhun. Ja siellä on 2 miestä astuu kehään ja vaan 1 lähtee ulos. Tämä on selvää pässiliha. Ei. Se pieks, niin Tamari Pamari, äkkiä nopeasti viina. Kyllä. Kumpi se voitti? Mä en edes näe tohon. Sepi XXXXX voitti. Onneksi olkoon. Sepi XXX niin kuin täältä lähtee Vilmi-palkinto, mutta mä en ole ihan varma, onko Sepi XXXX sun osoitetta, niin laita se tulemaan trashvideofinland@gmail.com. Mä pistän tähän 4 Sepi XXX. Joo. Huhhuh. Huikeeta. Huhhuh. Hei, meillä olisi listalla vielä, mulla on listalla enää 1 elokuva. Okei. Heitänkö saman tien kehiin? Heitä. Sulla oli vielä pari siellä kai. No, mulla tää 1 oli bonus, mutta niinku, joo, heitä se. Alright, täältä lähtee viimeinen meikäläisen listalla, ja kyllä se on niin, että tämä elokuva, vaikka onkin vähän paska resoluutio tässä kuvassa, mutta varmaan tunnistatte, että mistä on kyse. Kyllä varmaan, kyllä. Kyllä se on niin, että niin kuin Alien on modernin elokuvan semmoinen suunnannäyttäjä ollut monessakin mielessä, ja Alien on hirviöelokuvan niin kuin oppikirja-esimerkki. Siinä mielessä, että jo pelkästään niin kuin toi mainoskampanjan tagline, In space, no one can hear you scream, niin se on niin primitiivistä tavallaan, että kun kukaan ei voi tulla sun avuksi, ja sä oot yksin jotain tuntematonta uhkaa vastaan, joka on tappanut kaikki sun ystävät, ja sä oot pienessä tilassa, ja se on tavallaan, että jompikumpi lähtee. Ja tää on mun mielestä Alienin se hieno puoli, että sä oot semmoisen eliön kanssa, minkä elinkaaressa ja lisääntymistaktiikassa ei ole mitään logiikkaa. Ja se on tosi brutaali. Se on niin brutaali, että se on, tiedätkö, miehinen raiskaus. Se on niin kuin miehinen suoliraiskaus. Ja se vie sulta hengen, kun sä synnytät maailmaan yhden tämmöisen tappokoneen lisää. Ja tää on niin täydellinen elokuva. Tää on vittu hirviö elokuva.
Kyllä. Ennen kuin mennään siihen, Retrotero kysytä, oliko Leviathan Suomi VHS aikanaan jopa leikattu? Jos oli, niin en ole leikannut koskaan. Ei ollut. Mun mielestä Leviathan oli K16 leikkaamaton. Se on mun mielestä aina ollut sama versio. Vaikka siinä on groteskia efektejä. Jos jossain määrin elokuvatarkastama antoi anteeksi näitä tämmöisiä, en mä tiedä, monsteriefektejä kyllä. Mutta Alien, jumalauta, sen näin silloin ihan liian nuorena ja jumalauta, sitä mä oon puhunut vaikka kuinka paljon täällä, mutta se on hyvä pointti, tämä uusi pointti, justiin tämä miehinen raiskaus, vaikka nyt varmaan joskus on joku kirjoittanut sitä jotain, mutta niinku, se, että niinku, tämä Kane on äijä, kuka synnyttää sen, että niinku, tiedätkö, ja se vähän niin kuin suu raiskaa tämän Kanein, niin joo. Kyllä. Mutta... Ja tää on niinku, mä en tiedä, mikä oli niinku tämä taiteellinen tämän hirviön niinku syntyprosessi tai ylipäätään se, että miten tämä kaikki niinku tämä biologinen mekanismi toimii, koska H.R. Giger, joka oli tämä kuuluisa taiteilija, joka suunnitteli niinku, tavallaan tämän Alienin niinku taiteellisen ulkomuodon ja niinku hänen luonnoksensa niin näytti tavallaan sen visuaalisen lookin, missä sitten leffa tavallaan niin kuin manifestoituu. Ja mä en tiedä siis niin kuin, mikä se oli tavallaan, että kuka heitti niin kuin minkäkin idean ja kuka otti kopin mistäkin ideasta, mutta tästä kuitenkin tuli lopputuloksena tämmöinen kuolematon mytologia. Ja muistaakseni tässä oli alun perin joku aivan totaalisen erilainen hirviö, ja muistaakseni olisi tämä David Giler, joka ihan nopeasti, siis mä oon lukenut, se oli se J.S. Ringelerin se kirja, miten Alien muodostui, ja katsonut nämä kaikki ekstra, niin siitä se lähti, kun toi Ronald Shusett ja Dan O'Bannonin käsikirjoitus, missä oli sillä tosi erilainen se, mutta se, mihin David Giler ja sitten Walter Hill tuottajat ihastui, oli se, tämä Chestbursters scene, mutta siinä alkuperäisessä käsikirjoituksessa oli sillä lailla, että se oli erikseen se alus ja sitten erikseen tämä pyramidi, missä tämä alienmuna oli. Ja sitten se lopputaistelu, se alus ei niinku lähtenyt ylös ikinä sieltä, vaan se lopputaistelu käytiin siellä pyramidina. Näin. Mutta niinku, se, missä H.R. Giger astuu mukaan kuvioon, kun Ridley Scott tulee mukaan kuvioon, ja myös se, että toi oli tavannut tämä Dan O'Bannon, siis käsikirjoittaja, oli tavannut ensin ton El Topo-äijän siis El Topo-ohjaaja, siis voi saakeli, aina livessä tulee aivokatkoksia, mutta siis Alejandro Jodorowsky, ja se oli työskennellyt Gigerin kanssa, kun oli pitänyt tehdä Dune, niin siitä Ridley Scott sai tietää H.R. Gigeristä, ja siitä sitten se alkoi ehdottaa, että mitä jos otetaan näitä designeja mukaan. Ja sitten siitä periaatteessa idea siitä synnyttämisestä on käsikirjoitus ollut alun perin, mutta sitten tämä alien design on tullut sitten H.R. Gigeriltä kyllä. Joo, näin se meni, ja alun perin kai, jos mä nyt ihan väärin muistan, niin alun perin tämän alienin oli niinku tarkoitus olla läpinäkyvä. Jos mä muistan siis siinä oli paljon erilaisia konsepteja, vähän siis, kasvimainen ja siis, kun siis se oli about viimeisiä asioita, mitä ne keksi siihen, että niinku, meidän pitää saada jotain joka niinku, tiedätkö, erottaa sen muualta. Ja siis, kyllä mä sanon, että toi H.R. Giger, se oli ihan aika hyvä veto siihen kyllä, koska se on vielä tänäkin päivänä niin kuin, on omaa luokkaansa. Kyllä, ja se että niin kuin, miten tätä kuvataan, tätä kaikkea, että niin kuin, mitkä nämä, siis miskä tämä framing, siis suomeksi, Herran Jumala, niin kuin, mutta siis niin kuin kuva koko, niin pidetään tosi pienenä ja klaustrofobisena koko ajan, sitten leikitellään niillä valoilla ja varjoilla ja sillä niin kuin kosteudella ja sillä, että niin kuin Alienista näkyy hädintuskin mitään, kunnes vasta sitten ihan loppukähyssä niin kuin huomataan, että minkämoinen örkki tämä kokonaisuudessaan on. Ja se tavallaan niin kuin tietysti vähän vesittää, niin kuin mikä tahansa elokuva kokisi sen kohtalon, että niin kuin sit kun me nähdään se kokonaisuudessaan, niin se ei olekaan niin kammottava ilmestys. Mutta toisaalta tämä on varmaan ainoa leffahirviö, mikä voidaan näyttää kokonaisuudessaan.
Ehkä niin kuin Jurassic Parkin dinosaurukset tulee toisena tämmöisenä vastaavana ilmestyksenä, mutta tämä on niin kuin semmoinen, mitä halutaankin näyttää, mutta hyvä, ettei näytetty. Ja siis se just, että miten sitä käytetään siinä, no se on tosi säästeliästi ja tällä, ja sehän näkyy vasta siinä niin kuin kunnolla siinä kohtauksessa, kun ne viimeiset jätkät, siellä on toi Parker ja sitten kukas toi no anyway, ne on hakemassa jotain pulloja ja sitten Alien saapuu sinne. Ja sitten Ripley myöhemmin, kun se on siellä pelastuskapselissa, niin siellähän sitten Alien näkyy myös kunnolla, mutta sitä ennen se on tosi säästeliästi käytetty ja näin. Näytetään vaan sitä suuta ja sitä hampaita tällä ja se on puistattava kyllä ja siis täysin uniikkia siihen aikaan, mitä oltiin nähty niin kuin tällainen niin kuin elokuva, science fiction elokuvissa. Joo, ja siis niinku pelkästään niinku se, että meille esitellään sellaista kuvastoa, semmoista niinku täysin absurdia ja niinku surrealistista kuvastoa, niin kun ne saapuu sinne, missä se Space Jockey on niinku, jäänyt sinne tavallaan niinku, ohjaamoon, ja sitten silloin se reikä vatsassa, ja ylipäätään tämä Space Jockey, niin on jo sen näköinen ilmestys, että mitä vittu, ensinnäkin se on niinku valtavan kokoinen, mutta se on niinku, sillä on tiettyjä humanoidisia piirteitä, mutta niinku, leffasta, kun sä katsot sitä leffaa, niin sä et osaa sanoa, että mitä vittua toi on. Ja justiin se on niin mystinen ilmestys, että onko tämä Space Jockey osa tätä alusta, vai onko se vaan niinku fossiili siinä? Minkälainen oli, jos se alun perin olisi ollut? Ja mä aina luulin silloin killinä, kun katselin, mutta okei, se on varmaan joku Alien äijä tai joku semmoinen, tiedätkö? Se on sen isä niinku tällä. Ja siis että niinku, sillä on se joku teleskooppi siinä, että onko se sen niinku, tiedätkö, joku ohjain siinä niinku aluksessa. Siis tää voidaan niin moniselitteisesti kertoa, että siis se voi olla mitä vaan. Ja siis mä oon aina tykännyt mun mielestä niinku, just tää toimii semmoisena niinku perustavanlaatuisena tehokeinona, että sulle esitellään täysin niinku surrealistinen miljöö. Ja sit kun sä oot vähän niinku ymmällä, että niinku, mikä vitun mesta toi on ja miksi siellä on tommosta, niin sit sen jälkeen tavallaan, kun päästään takaisin sinne tuttuun miljööseen, sinne tavallaan kotiin, eli siihen alukseen, niin sitten sä oot jo valmiiksi tavallaan vähän silleen ymmälläs, että okei, niin kuin mikä toi paikka oli, never mind, mikä vittu toi on. Ja sitten kun tulee tää kuuluisa kohtaus, mikä by the way kuvattiin sillä, että ohjaaja ja efektimiehet ei kertonut noille muille näyttelijöille kuin Kanelle, mitä tapahtuu. Ja se on kyllä sen näköinen, että kyllä siinä on kaikki yllättynyt. Joo, ja siis se, että sekään se Nostromo myös niiden koti, niin sekään ei ole mitenkään kauhean niin kuin, tiedätkö, tervetuliaisia ja toivottava paikka, vaan se on kylmä paikka. Ja mulla on semmoinen niin kummallinen tapa, mä aina silloin tällöin katselen Alientyä, jos mä vaikka tulen baarista ja tällainen, niin mä katson yleensä vaan sen ensimmäisen puoliskon, koska mun mielestä on tosi kiehtovaa se niin kuin Space Truckersien se arkielämä, siis se kuinka kylmä paikka se on ja kuinka niin kuin armottoman tuntunen se on se planeetta ja se Nostromo myös, niin kuin, ja kuinka hienosti se on tehty, niin kuin, se näyttää tosi hyvältä ja aina niin kuin mietin, että jumalauta, kuinka iso se on se, että se varmaan kun se on vaan hinausalus, niin se varmaan se mikä refinery-osuus on, siitä on vielä vitosti isompi, niin kuin tehdä, että vau, että siis niin. On paljon tutkittavaa. Ja ne on niin uskottavia, vaikka se on niin kuin sellaista keskustelua, että siinä on niin kuin käsitteitä, mitä meidän ei tarvitsekaan tietää, tai oletetaan, että me ei tiedetä, että se on niin kuin kaukaista tulevaisuutta, kenties dystopiaa, niin se on silti tavallaan tosi inhimillisen tuntuista. Se on niin kuin, nämä on rekkakuskeja avaruudessa, mutta, ja se on niin kuin, sä voit helposti samaistua. Ne on duunareita. Ne on jokamiehiä, jokanaisia. Ja siellä Violo Mäkinen kysyi, että olisiko se yhtä hyvä filmi, jos ne olisi poistettu tämä duunari-aspekti. Vaikea kyllä kuvitella sitä leffaa ilman tätä aspektia, mutta en mä tiedä, onko se just mikä tekee sitä sen niin kuin, leffan. Niin kuin, että kyllä se varmaan toimisi ilmankin. Ja sanotaan, että se on vaikka kaikki tiedemiehiä, niin kyllä se varmaan ilmankin toimisi sitä. No en mä tiedä, siis kun sitten taas jos ajattelee, että tätähän on kokeiltu, tätähän on testattu
useissakin niin kuin Alien-klooneissa, että me ollaan jossakin todellisuudessa, missä me ei tiedetä, että mitä nämä tyypit on. Ne on jotain avaruushäiskiä. Mutta mä luulen, että se on just nimenomaan se, että sä voit helposti samaistua siihen. Ne on niin aidon oloisia. Ne on niin kuin se on niiden arkea. Hei, mä käyn Kuusalla, kerro jotain noille katsojille Alienista vielä lisää. Mähän voin kertoa vaikka mun persen reiästä. Tässä on hyvä tilaisuus, koska me aina jumitutaan höpötteleen, enkä mä tajua katsoa yhtään näitä viestejä, mutta mun on hyvä tilaisuus nyt kurkata vähän, mitä täällä höpötellään. No Tamarin Pamarin toteaa aika hyvin, että Alienissa on sitä jotain elokuvien taikaa, ja niin siinä on. Siinä on kyllä, ja pakko mainita vielä muuten Alienista erityisesti toi Jerry Goldsmithin musiikki, koska se on se aika hyvin niin kuin kuvastaa äänimaisemana sitä, miltä se kylmä, pimeä avaruus, jossa kukaan ei todellakaan kuule huutoasi silloin, kun huudat, niin se on yksi leffan parhaita puolia, mutta toisaalta tuntuu, että ei siinä ole mitään huonoja puolia ollenkaan koko elokuvassa. Matti kysyi jo tuossa aikaisemmin, että Karo, milloin näit ekan kerran Alienin, ja muistaakseni olin joku 90 vanha, ehkä 11 korkeintaan, mutta tosi nuorena näin, ja mun täytyy tunnustaa, että mä näin ennen kuin mä näin ensimmäisen Alienin, niin mä näin Aliensin, ja Aliens oli semmoinen tykitys, että sitten kun mä näin, se oli niin nuorelle pojalle niin stimuloivaa, siellä oli isoja aseita, niin kuin vitusti sotilaita, vitusti actionia ja räjähdyksiä ja avaruusaluksia ja kaikkea, mutta sitten kun mä näin Alienin, niin mä olin vähän pettynyt. Mä olin sanonut, että mitä vittua, tämä niin luikkii vaan jossain varjoissa, mutta onneksi olin vasta kilu silloin, koska niin kuin, nythän mä ymmärrän, että mä olin täysin pois tolaltani, kun mä näin ajattelin silloin. Mutta joo, kannattaa... Se tosiaan niin katsottiin se uusin Alieni tuossa ja voi pojat. Siellä moni on varmasti tykännyt siellä yleisössä, on tykännyt tästä elokuvasta kyllä, mutta minä en tykännyt, eikä Apassi tykännyt kyllä, ja siis se suurin syy siihen on siinä, että vaikka se on ulkoisesti tosi korea, niin näin niin kuin päällisin puolin siinä ei ole mitään vikaa, mutta se ongelma on siinä, että se kato, kun se kierrättää niin paljon kaikkea niin kuin näistä, vaan siinä on joka Alien elokuvista joku kohtaus, periaatteessa jopa repliikkejä myöten on kierrätetty siinä, ja siis siinä, missä esimerkiksi Alien Resurrectionin teemat on nämä niin kuin äitinvaistot ja äidinvaistot, siis tavallaan niin kuin Ripleyn niin kuin tämä kehityskaari käy niin kuin syklin siinä, että se synnyttää sen alien vauvaan sitten se alien, ja sitten se joutuu tappaamaan sen oman lapsen. Tässäkin on alien vauva tässä uudessa elokuvassa, ja se tulee ihan puskista. Siinä on otettu myös Prometheuksesta tämä musta möniä. Kaikki tämän, vähän niin kuin alien pistetty tehosekottimia, otetaan kaikki ideat vaan sieltä, ja mikään ei oikein tunnu miltään. Kaikki tuntuu vähän niin kuin... Okei, tää on vaan niin kuin... Siis tää on vaan niin kuin tämmönen niin kuin... Joku juttu vaan. No, aika hyvin kiteytetty, mutta musta tuntuu, että onko se, niin kuin se nykyaika, onko se niin kuin oletus, että jos meillä on pitkään jatkunut franchise, herra jumala, nyt Alien on jatkunut 40 vuotta, niin onko se oletus, että niin kuin nuorempi yleisö esimerkiksi ei tiedä näitä aikaisempia leffoja, eikä jaksa etsiä näitä käsissä, eikä välttämättä niin kuin, jaksa katsoa niitä, koska ne ovat eri lailla tehtyjä? Siis mä luulen, että ne luottaa siihen, että nuorempi yleisö, joka yleensä käy elokuvissa, ei ole nähnyt vanhoja. Tai ei muista eikä pysty katsoa niitä, koska ne niin hidastempoisia. Niin mä luulen, että elokuvayhtiö luottaa siihen kyllä. Ja meidänhän ei tavallaan niin kuin meidän kehäraakkien, jotka on katsonut nämä kaikki törkyklassikot, niin meidän ei tarvitse muuttaa meidän mieltymyksiä. Sehän on sanomatta selvää. Mutta se, niin kuin, meidän täytyy ehkä ruveta pikkuhiljaa myöntämään, että näin tehdään elokuvia. Näin tehdään niin kuin kassamagneetteja nykypäivänä. Mutta pois lukien tämä, niin mä toivon, että siinä on myös muutakin ongelmia. Siis se että periaatteessa siinä ei missään kohtaa ei mitään niin kuin intensiteettiä. Tiedätkö? Jos sä mietit vaikka Alien 3, niin siinä saattaa koeta silloin, että okei, tää on vähän klaustrofobinen, tää saattaa olla vähän jännittävä, että okei, kukahan tässä nyt selviää? Sä tiedät, ketä nämä hahmot on, niin tossa on vähän silloin, että okei, nämä on vähän jotain random tyyppejä vaan, mä en saa mitään niinku semmoista niinku, esimerkiksi yhteenkuuluvuuden tunnetta, niin kuin esimerkiksi Leviathanissa.
Mä en näistä tyypeistä lue yhtään mitään semmoista, että en mä tiedä. No, hauskaa, kun sä vertaat Alien 3 tähän, koska niinku, mun mielestä se on just että niinku, ketä vittuja nämä tyypit on, ja sitten enemmänkin se on masentava kuin klaustrofobinen tai jännittävä. No siis... Mutta se on hieno elokuva silti. Alien 3 tuli mieleen, kun mä luin just toi Dio-miehen kommentti Alien 3, mutta siis kyllä vaikka siinäkin on siinä on liikaa hahmoja, mä myönnän sen, siinä on tosi paljon liikaa hahmoja, mutta silti mä myönnän sen, että siltikin tuntuu, että niillä on enemmän kemiaa kuin millään tahansa näillä hahmoilla. Pois lukien tää Cyborg-äijä ja sitten tää pääosan esittävä Rain, mikä on tässä uudessa Alien. Mutta ehkä sä Karo katot sen joku päivä ja. Kyllä mun on pakko se katsoa kuitenkin, koska Alien on franchisena niin lähellä sydäntä, että kyllä nyt täytyy nähdä, kuinka se raiskataan ja tuhotaan ja poltetaan maan tasalle lopulta koko paska. Joo. Oliko sulla vielä joku listalla, joku leffa siellä? Niin oliko sulla se viimeinen? Oliko toi sun viimeinen toi? Tämä oli mun nyt viimeinen näistä. No mä voin nopeasti heittää tähän loppuun. Tää oli vähän niin kuin bonusfilmi, mutta tietysti Japen ja Raulin suosikkielokuva Howard the Duck, kyllä. Yeah! Elikkä Howard the Duck ei sinänsä ole monsteri, mutta sitten tässä on yksi mun mielestä parhaimpia stop motion monstereita, mitä on koskaan tehty. Se on se Phil Tippetin luoma se stop motion monsteri, se Cosmic Overlord. Niin se on tässä niin kuin. Ja siis mä olin tosi kilu, niin mä muistan, mä olin nähnyt tämän filmin ja sitten mä olin sieltä, vittu, mikähän se filmi oli, missä niitä monstereita tuli sieltä jostain niin kuin avaruudessa silleen, että vittu, mä olin näitä filmejä, mä oon uneksinut tämän, ei ole semmoista elokuvaa olemassa. Sitten, wait a second, siellä on se ankkakin, mä näin sen kannen, että ei vittu, oliko se tästä, mä katsoin, ei jumala, se on tää leffa, yes, vittu, tää on niin paras. On tää vittu hyvä, ihan vittu hyvä. On toi, niin kuin, siis kuka voi oikeasti väittää, että tämä on paskaleffa, koska mitä vittua, siinä on ankkakondomi vittu ankan lompakossa. Joo, siis ei edes mikään oululainen tai helsinkiläinen joku leffa ei varsinkaan runkkarituuppi äijä, niin ei ne voi väittää mitään muuta vastaan tähän niin kyllä. Se on ihan se on just näin. Se on juuri näin. Ja täytyy kyllä sanoa, siis tässä on mulla muuten 4K Ultra HD Steelbookki kyllä, että joku on tämänkin pistänyt 4K:lle tämän leffan kyllä, että aikoja, jota me elämme, niin se on juuri tämä kyllä tässä. Ja okei, täytyy. Se on yllättävän hyvä julkaisu se Future-filmin DVDkin, yllättävän hyvä, siis vaikka sille nyt ei ole tehty kauheasti sille kuvalle mitään, mutta jos semmoinen löytyy käsiin ja niitä löytyy aika hyvin. Niin itse asiassa mulla oli, siis sehän on leikattu, tiesitkö sitä? Onko leikattu? Se, missä se Jenkins, se mikä Jeffrey. Ai niin kuin se laittaa kielen sinne. Niin, se, kun se tulee se kieli ulos, niin sitä ei ollenkaan. Ja se ankkakondomi on siitä leikattu kanssa. Mä en niinku tajua, mistä vitusta ne on saanut sen version edes, koska ne ei ole Suomessa ikinä ollut leikattu. Se on varmaan ollut joku UK-versio tai joku semmonen, että niinku, mistä ne on yhtäkkiä. Sitten mä pyörän kaikki äskeiset puheen, niin älkää vittu ostako semmoista. Älkää ostako oikeasti, vaikka siinä on hieno slipperi, mutta niinku näin. Niin. Arvostan, miten monessa lähetyksessä videossa on muistan kaikille mainita Howard the Duck on Karon lempileffa. Niin, ja myöskin sen lisäksi mainita se, että tämä on niin kuin Raulin ja Japen niin kuin inhokkile. Ei tollakaan. Ne pojat rakastaa yli kaiken tätä elokuvaa. Joo, sitä siis tarkoitan, että niin suosikkileffa, totta kai. Tähtien sodan luojan uusi seikkailu. Howard the Duck. Raulin ja Japen suosikkielokuva. Mä en muista, oliko tässä jotenkin, että George Lucas yritti niinku peitellä kaikki yhteytensä tähän elokuvaan tai jotain tämmöistä? Joo, siinä kato se oli semmoinen, kun nehän oli kultapoikia, Spielberg ja Lucas, että ei voi epäonnistua. Ja se 70-luvulta lähtien Lucas yrittänyt saada siitä, että niinku saa vähän niinku tulta siipien alle, näin, kirjaimellisesti. Ja sitten ne sai, ja siis tää oli tosi kallis elokuva. Ja se bomppasi tosi täydellisesti kyllä, että se on yksi suurimpia floppeja ever. Eikä se. Ja siis niin kuin edelleenkään tänä päivänä, niin mä en ole koskaan lukenut yhtään Howard the Duck-sarjakuvaa, Marvel-sarjakuvia kuitenkin, ja niin kuin, en mä tiedä kuinka iso juttu se on ollut silloin aikanaan, mutta ehkä se on ollut enemmän niin kuin lähellä George Lucasin sydäntä. Mä ajattelin, että se on ollut enemmänkin semmoinen, vanity-projekti. Että tästä tulee varmasti hyvä elokuva, mä en voi epäonnistua. Tää on seuraava hitti, kyllä. Niin, tästä tulee varmaan hyvä leffa, koska mä en älynnyt näitä sarjiksia, kun mä luin. Niin, joo.
No niin, mutta hei, tässä on ollut 3 tuntia on mennyt vähän reilusti jo. Onks mennyt Karo nopeasti? No mitä luulet, silloin kun me puhutaan ärjyvistä ja myrisevistä hirviöistä, niin kyllähän se nyt vittu menee nopeasti. Mutta tiedätkö mikä myös käy nopeasti? Mun perse puutuu tosi nopeasti. Mä en tiedä pääsenkö mä tästä sohvasta enää ylös. Semmonen juttu vielä, niin periaatteessa niin me aletaan olla loppusuoralla. Mutta jos vielä jaksat tsekata, niin otetaan tähän loppuun, kuulkaa, otetaan Supersäkki jäsenten arvonta ja sitten, mutta sitä ennen otetaan Monsteri Visa. Mulla on nimittäin Visa tehtynä tän. Ai niin, tässä oli Visakin, voi vittu, tää on parasta. Ja nyt Karo ei näitä yhtään tiennyt näitä kysymyksiä ja Karo saa osallistua myös. Sä tiedät miten osallistua, sä painat 1-4 nappia tonne chattiin ja sä oot messissä tonne. Niin, joo. Tiesin, että Terminator tulee, Halloween tulee. Se pitää mennä ehdottomasti kattoon kyllä jo. Nyt Live Reactin käyntiin ja check this out. Tää on tämmönen ulkoinen plugini tää Live Reacting. Ja jos kaikki nyt menee oikein, niin sen pitäisi alkaa, kun mä painan starttia tästä. Kaikkien pitäisi olla oikein säädetty. Elikkä Monsteri Visa. Ja tässä, no niin, sieltä se alkaa. Monsteri Visa. Alkaa pian. Niin idea tässä visassa, tämä on vähän erilainen, tässä ei ole niissä kysymyksiä, vaan tässä on kuva. Ja se, mihin se kuva liittyy, niin vastaa numerolla 1-4. Se voi olla joko monsterin nimi tai sitten leffan nimi. Mun mielestä muita variaatioita ei ole tässä visassa. 9 erilaista kysymystä, ja sitten lähdetään, kuulkaa, 5, 4, 3, 2, 1, ja jännitysmusiikki myös päälle sitten. Tää on uutuus, tää jännitysmusiikki. Toivottavasti ei kuulu liian kovalla. Tämä monsteri, mikä tämä on nimeltään? Trantor, Terror Within, 3 Destroyer Worlds vai 4 Dark Overlord? Ensimmäinen kysymys. Karo Tiedetään. Älä spoila. Sitten kun toi menee toi kysymys ohi, niin saat sanoa, miten sä vastasit kyllä, mutta niin kuin, älä sitä en. No kaikki näkee sen chatista, mitä mä vastasin. Ai niin joo. Mutta Trantor, Terror Within, Destroyer of Worlds, Dark Overlord. Ja elokuvahan on, mikä kohta paljastetaan, se mistä varmaan just puhuttiin tossa, niin mitä kukaan ei enää muista. Siellä tulee hirveä määrä kysymyksiä. Vastauksia sitten. Ja oikea vastaus on tietysti 4 Dark Overlord. Mitä vastas Karo? Oh yes. No vastasin Dark Overlord. Yes! Dark Overlord, mutta silti siellä vastas myös jotain muitakin sitten. Tää saattaa olla vaikea visa, koska tässä on pelkkiä kuvia. Ja jopa Karokin saattaa olla herisemässä, mutta sen me näemme kohta. Seuraava kysymys alkaa 10 sekunnin päästä. Joo. Mitä tää on helme? Tää on, jos Karo lähet vähän, niin tässä mä voin neuvoa, miten se käytät. Hei, tämä monsteri, mikä on sen nimi? 1 Ymir, 2 Rymd, 3 Roek, 4 Imas. Tämä monsteri, mikä juuri nyt näkyy ruudulla. Imas and Idam are demons from hell. Ja sitten mä voin paljastaa sen jälkeen, kun tää kysymys menee umpeen, mistä leffasta tää kuva on ja näin. Mun täytyy tunnustaa, että mulla ei mitään hajua, mutta se on ihan it's okay, koska niinku, tiedätkö, näissä visoissa pullollakin pärjää kyllä aika pitkälle, tiedätkö, että sä voit pistää niinku veikata. Ei se niin paha ole, 1-4, sulla on 25% aina mahdollisuus vastata oikein. Mutta. Ja oikea vastaus on 1 Ymir. Tämä on elokuvasta 20 Million Miles to Earth. Ja sehän on mustavalkoinen elokuva alun perin, mutta tossa oli värikuva sitten tuosta Ray Harryhausen elokuvasta. Ja loistava elokuva on. Kannattaa myös Karon katsoa, jos et ole ikinä nähnyt Ray Harryhausenia. No Ray Harryhausen niin menee aina. Siellä on 31% ja
Se on aika paljon, 61% vastasi Roek, ja mukaan lukien Cam Eyes oli pistänyt Roekin siihen. Niin kuin ne luuli, että mä tiedän tämän, ja sitten mä olin ekana vastaamassa, niin sitten kaikki... Just tästä Älkää kuunnelko mua. Roek oli muuten tuossa uudessa Crowissa se pahis, mutta siitä me emme puhu tänään. Hei, sitten tämä monsteri. Mikä tämä on? Suckling, 2 Ordos, 3 Atreides, 4 Armageddon. Suckling, Ordos, Atreides, Armageddon. Täällä on aika yhteneväiset mielipiteet tästä. Nyt tulee vitusti kuule vastauksia sieltä tulee. – 15 sekuntia. On kyllä siis vittu hienosti tehty hirviö kyllä, täytyy sanoa. Joo, siis ottaa huomioon budjetin ja kaikki nää. Todellakin. Ihan vitun top notch kyllä. Hei, onko siellä muuten, kuuluuko musiikki liian lujalla siellä? Kun me ei kuulla varmaan tähän lähetykseen, mutta siellä soi musiikki. Oikea vastaus on Suckling. Kyllä, se on just tämä kaveri tästä. Ja ne, jotka ei ole ikinä nähnyt tätä leffaa, niin varmaan pysty tietämään tämän, jos oli lähetyksen alkupäästä mukana. Niin 95% Suckling on vastannut kyllä. Aika hyvin, aika hyvin. Jolla hereen. Aika hyvin. I drink to that. I salute to that. Itse asiassa tää oli pohjalla toi Miikan arvonta. Mä en edes muuttanut niitä muita vastauksia. Se on Ordos Atreides. Ne liittyy siihen Duneen. Se Dune-peli. No, mutta siis niinku, olisi voinut olla ihan hyvin niinku mikä tahansa noista, jos ei tietäisi aiheesta mitään. Pamarin keksi saman vitsin kuin toi paskaha. Ei kun soijamakkarat. Suckling kuulostaa ihalta ja muuta. Hei, seuraava kysymys. 4/95. Mikä tämä monsteri on? Zargon, Syngenor, 3 Leviathan, 4 Behemoth. Jälleen kerran aika lailla niinku. Elikkä merimonsteri Zargon, Syngenor, Leviathan, Behemoth. Näyttää vähän enemmän uima-allas-monsterilta. Se on kyllä näyttää, vähän niin kuin semmonen, tiedätkö beach-monsteri. Joo. Monster of the Beach. Turkoosi hiekkapohja tuolla noin. Joo. Mutta niinku... Niin. Tosi siisti design tässä on kyllä, täytyy sanoa. Joo. Vähän tommoinen siis tuossa on heitetty tavallaan niinku kaikkia eläimiä samaan soppaan. Pikkasen otettu. Niinku, siinä on merikrotin toi naamataulu ihan selkeästi. Siinä on vähän lonkeroita. Se on niinku vähän mustekalaa ja noin poispäin. Mutta oikea vastaus on tietysti Stan Winstonin Leviathan. Ja kyllä. Zargon oli itse asiassa juhlajätkien monsteri ja sitten Syngenor joku ihan toinen monsteri ja Behemothhan on se on myös syvyyksien hirviö, mutta mä en tiedä. Joo, mutta se on maanalainen hirviö. Se on niinku Leviathan on niinku se merihirviö ja sitten Behemoth on käsittääkseni niinku maan alla asuva ja sitten on Gargantua vielä ja mitä vittua näitä on kaikki. En tiedä, onko Leviathanista leffa. Mutta tämä monsteri sitten. Kuka tämän nimi? Michael, 2 Lemmy, 3 Bradster, 4 Anthony. Nää voi olla vaikeet. Tää on vaikea, vittu, mulla ei mitään. Joo. Video Space Visa on tappavan vaikea. Mutta se on juuri näin. Ei tänne mitään, kuulkaa, kissannaintia ole tullut katsomaan, vaan vaikeita visoja. Juuri näin. Ja heti kun aika loppuu, niin mä kerron, mikä on oikea vastaus ja mistä leffasta se on. Tästäkin on tänään puhuttu. Onko? On. Mikä vittu tää voi olla? Oikea vastaus on The Kindred, ja se on Anthony. Sen nimi on Anthony. Se on se mutantti kaksoisveli on siinä. Sinä pidit korvasi auki, ja katsotaan kuinka monta. 55! Anthony Cam Eyes on kyllä jo Kalifornian, ja siellä on Atte ja muut on siellä myös. Ja siis, joo. Mutta en sitä yhtään kiistä, ettei, siis tää on tosi vähän tunnettu leffa. Että niin kun, jos vastaat, älä pahastu, nimittäin et oo asunut tynnyrissä. Tää on vaikea visa, mutta niin ne aina. Ja sitten seuraava kysymys 3 sekunnin päästä, ja sitä ennen otetaan vähän Kinkershot.
Sitten joo, 6/9. Kuka tämä monsteri on? Slithis, Scared to Death, Night Beast vai Creature? Mitäs sanot? Meitä vähän huonosti toimii, kun ne on näin, tiedätkö, vähän, kun on näin kaukaa kuvattu, niin ehkä vähän huonosti. Joo, sitä vaikea... Ei, mutta just hyvä, koska niinku, toi on just tarpeeksi epämääräinen, mutta siitä tunnistaa kyllä, että mikä on. Mutta joo, tää on niinku ensimmäinen laatu on siis tämmönen Video Space Visa, että missä on pelkkiä kuvia. Yleensähän mulla on kysymys, että kuka voitti Nobelin? Martti Ahtisaari vai Reni Harlin? Tai jotain. Tää on ihan sika hyvä, siis vittu tää on hyvä. Joo, siis mä suosittelen, mä voin neuvoa sitten, jos sä Karo haluat tämmösen, niin mä voin neuvoa. Joo. Mutta pelkästään tämän visan takia mä palaan tubetta. Oikea vastaus on Creature, eli William Malonin ohjaama elokuva. Ja mä en tiedä, Karo tiesi tämän asian ja 88 ihmistä tiesi sen Karon mukana. Siellä 6 oli Scared to Death ja Night Beast ei ole muuten kaukana tosta. Se voi olla... Kyllä. Ja... sitten 10 sekuntia sitten alkoi... Onko se kolmanneksi viimeinen kysymys sitten jo? Einari Keskosen sanota löytyy hyllystä kyllä. Kunniamainen Galaxy of Terror, Raiskaaja Mato, se on kyllä hyvä. Hei, mikä monsteri on? 7/9. The Boogens, 2 Talvisota, 3 Deep Rising, 4 Alien Resurrection. Mistäs tämä monsteri voi olla? Karo tietää, että talvisota on kyllä, näyttäisi siltä, että se on... Muistatko sen kohtauksen? Siinä on se vittu. Joo, siis niinku rokka niinku vetää viinaa ja sitten se alkaa näyttää tuolla. Ne. Joo. Mutta joo, siis... musa tässä mun täytyy vähän. Kuuntele pieni hetki kyllä. Siis tässä on mun mielestä toi tää oli mun mielestä sun tekemä, vai onko se Jussi Huhtalan toi Werewolf-toimintakohtaus tuohon Bring the Blood of Werewolf-jakso? No, mutta... Mä tein Werewolf. Okei, joo. Mä en muista, oliko se Huhtala, mutta joo, kyllä se sulta kuulostaa. Hei, joo. Tämä oikea vastaus oli tietysti Deep Rising. Stephen Sommers, kyllä, 85. Yes. Talvis, peräti 7% vastasi talvisota. Siellä varmaan tiedätkö semmosia, että okei, I don't give a fuck. No mä oon vastannut niin paljon väärin, I don't give a fuck, että niinku, nyt vedetään ihmeessä. Protestiääni. Oliko vika kysymys? Ei kun toka vika. Toka vika kysymys sitten, että ei ole enää paljon jäbää enää. Että... Sitten, mikä tämä monsteri on? The Imp, Reaper, 3 Ghoul, 4 Gargoyle. On muuten aika tiukka toi Jumalauta, että Scrode meinaan jäbä kyllä niinku tossa, että niinku... Mietin niinku, millä noi treenaa? Siis niinku en jotain mä tiedä. Siis hevosen luita, kun ne nostelee. Ottaen huomioon, että niinku se ympäristö, missä ne asuu, niin jumalauta, että niinku... Mä en tiedä, missä niinku... Onko se niinku gym, tiedätkö missä ne bodaa niinku? Onko se muuten? Joo, Reaper, The Imp, Ghoul ja Gargoyle on vastaukset sitten. Pistäkää sinne vasta. Sitten myöskin täytyy niinku ihmetellä, että miten voi olla noin iloinen ja noin vihainen samaan aikaan. Joo, totta. Tuollainen ilkeä ilme koko ajan. Kyllä! Tämä oli The Terror Within, eli tappavaa terroria. Sinähän on Gargoyle. Mitä sanotaan Gargoyleiksi koko ajan? Mä en tiedä oikein minkä takia, mutta 70% tietää tämän, että no niin, se oli. Ja Cam Eyes kyllä tiesi tämän. Oje. En voisi kutsua itseäni hikiseksi leffanörtiksi, jos sen olisi tiennyt. Sitten viimeinen kysymys. Kuka voittaa? Onko meillä niin kuin yhtään 100% vastaan? Jos ei ole, niin sitten otetaan deathmatchi. Niin seuraava viimeinen kysymys, niin tää on vähän eri. Tää on vähän toisenlainen kuin nämä aikaisemmin. Eli kuka hän on? Kuka tämä henkilö on? Shredder, Martti Ahtisaari, 3 Kakodemon, 4 Beholder.
Elikkä pelihahmo oli tähän viimeiselle pisteelle. Shredder, Martti Ahtisaari, Kako Demon, Beholder. Kyllä sä varmaan tiedät, Karo, että Martti Ahtisaari on se oikea vaihtoehto. Totta kai mä tiedän, siis mä oon ollut silloin ala-asteella, kun tämän näköinen presidentti meillä on ollut. Kyllä. Tomaatti. Tamarin vastaan tomaatti. Kanada. Tämähän on ihan sika hyvä. Tästä täytyy kyllä ottaa koppi. Oikea vastaus on Kako Demon. Eli Doomista tää lentävä paskapallo, mikä siellä menee ympäriinsä, ja se on vittumainen vastustaja. Mutta siellä on 13% vastaan Martti Ahtisaari, 2 Shredderiä, 7%. On muuten, siis niinku, näyttää siltä, että oli aika vaikea visa. Mun mielestä on silloin joskus ollut, että on ollut 99 niinku, teeksä, aina oikein, mutta nyt on tosi paljon niinku, siis vaikeita kysymyksiä ilmeisesti. Ja I like it hard, man. Kuten niin jotkut muutkin asiat elämässä, I like it hard. My ass. My ass is hard. Atte, 9 oikea vastaus. Sami Elämä, 9 oikeita vastaus. Kupikeppo, 9 oikeita. Inspektori P, 9 oikeita. Einari Kesko, Ender, Jarkko Korkiakoski, Karo. Eli meillä onko meillä sitten niinku 7 oikeeta, teekö Neinkon vastausta? Mitä meinaat 7 oikein? Siis tässä 7, on 5 kertaa 9 oikein saanut. Niin, ei kun siis 7 kertaa, että on saanut 9 oikein. On. Niin, juu. Noniin, okei, hei. Ensinnäkin taputukset. Ja sitten mennään, otetaan deathmatchi heidän kanssaan sitten näistä 9 tyypin 9 tyypin deathmatch. Joo. Atte, Sami Elamaa, 1 ääni, 1 mies, Kupikeppo, Inspektori P ja Einari Keskiaho, Ender ja Jarkko Korkiakoski. Eli kaikilla näillä ihmisillä on 9 oikeaa vastausta. Teillä näkyy tää deathmatch-ruutu, joten let's play the fucking game, man. Let's play the fucking game. Ja sieltä se lähtee. Right, this is it. Sieltä se lähtee, this is it, man. Kupikeppo, Atte tipahti, ei saatana. Einari keskellä tipahti, ei jumalata. Kupikeppo tipahti, Jarkko Korkeakoski, ei voi tipahta. Inspektori P vastaan Ender. Ai saatana, Ender's game. Vai onko Ender? En tiedä, onko se Inspektori P? Raatteen tiellä ei kukaan tiedä, mitä tapahtuu. Tämä on helvetti, on maan päällä, saatana. Kuten Doomissa, saatana, Kako Demon rullaavat tätä peliä. Ei saatana, ei. Tämä menee. Inspektori P on hirveä etumatika, mutta älä nyt hidastele, perkee! Ei voi! Ender! Inspektori P, you had everything. Sitten sä hidastelit, come on. Huhhuh. Ender. Miksi kaikki aina hidastelee tuossa viimeisessä värisuorassa? Ne on itsevarmoja, tiedätkö? Okei. Ender on illan niin kuin, supervoittaja, eikö? Lisää supervoittaja. Sieltä Henkmeister sanoi 16 kuukautta supersäkielen. Lisää vain kuva-arvotuksia, joo. Okei, tää on ihan hyvä formaatti tää. Siis niinku tää on ehdottomasti niinku joka lähetyksessä tästä lähtien. Joo. Siis se voi olla kuva, tai sit mä oon joskus tehnyt laulujakin, tiiäksä, että muistatko tämän Bondi-biisit? Siis sä niinku laulat itseäni jotain lauluja. Mä laulan itse. Tai muistatko Karo tämän?
Joo, muistan. Tämähän on John Williamsin Star Wars. Joo, kyllä. Castlevania. Vittu. No ois mun pitänyt muistaa. Mä olin niin leffa maailmassa nyt. Viikaten miehenken. Ja paskahanskaa 51 kuukautta olla tukijäsen. 51 kuukautta. Mieti 51 kuukautta. Se on pitkä aika. Se on ikuisuus kyllä. Siis Herranjumala, se on 3,5 vuotta. Hei, otetaan vielä Supersäkki-jäsenten arvontavia. Tää mennään numeroilla. Eli jos olet Supersäkki-jäsen, niin pistähän kuule numero nyt sitten tiskiin. Tää on illan viimeinen periaatteessa ohjelman numero, että sitten ollaan niin kuin, näin sanotusti loppumetreillä ollaan jo tässä. Eli täällä jengi sanoo, että oli kiva nähdä Karo pitkästä aikaa, ja mustakin oli oikein kiva nähdä kaikkia vanhoja tyyppejä pitkästä aikaa, ja kyllä me nähdään vielä. I promise. Ja mä toivon, että tää oli sulle tosi antoisaa mies, Karo, että niin kun, näin niin kun, vähän niin kuin back in the game ja näin. Back to the basics. Ja niin kun, vittu, anytime mä lätisen näiden samojen tyyppien kanssa näistä samoista leffoista. Niin kuin anytime. Niin. Siinä kuulittiin, ja siis tosiaan, että niin kun, näin se elämä välillä menee, että tiiäksä, joskus tulee jotain toisia intressejä tänne, mutta niin, sitten taas niin kun, tiiäksä, kun vanhat kaverit niin kun taas kokoontuu kasa ja hommataan vielä Raulikin tähän paikalle, niin sitten niin, meillä on täystalo. Joo. Sitten, niin. Joo, ja se, vaikka mä en ole tupessa, niin se ei tarkoita, ettenkö mä olisi olemassa. Että kyllähän mä niin, puuhastelen aina jotain niin kuin vähän tähän suuntaan liittyvää. Mutta I'll be back. Siis niin kuin YouTube on niin hieno alusta ja se mahdollistaa niin monta eri aihetta ja nörttäilyä, että niin kuin, why the hell not? Niin just. Mutta hei, Supersäkki jäsenet, onko paikalla Super Random Forum, uusi jäsen, hei. 5 päivää jäsenenä. Paska Samppa, California Jani, Ossi Leffa Arkisto, Niko Räsänen, Soija Makkara, Jake McLean, Ani Rose, Savikko 24, Naava Parta, Niko K, Juuso Paakko, Janne S, Kai, Jari Mrr, Kerran 2, JK, Einari Keskiaho, Finball, Team Ketunleipä, Markus Käänsäkangas, Hengmeister, Jari Jokinen, Kuko, Ale, Jamo Salonen, Antti Kökkö, Niko 75, Frikasoid 85, Timo M, Danko, Yläpelti, Eppu Kupila, Nappiojelle ja Epis 313 ja Oisku ja Kondis. Onko siellä paikalla? He karovat kanavan Supersäkki-jäseniä ja he, niin, tämä arvonta on heille, niin he pistää numeroon nyt, jos on paikalla, niin numeroon pöytään, kuulkaa perkkele sen. 37 Supersäkki-jäsentä, se on ihan vitusta, Yllähän tää sydäntä lämmittää, kun täällä jengi sanoo vielä kiitoksia vierailusta ja en mä ole mihinkään lähtenyt. Mä oon täällä, mutta mä en ole vaan muistanut laittaa niin kuin painaa sitä live-nappia, että you're on live. Mä aina höpötän joka ilta tietokoneella yksinäni ja sitten mä aina unohdan painaa sitä. Niin ja siis se, että niinku, intressit voi vaihdella se, että niinku, ei se tarkoita sitä, että sä häivyt niinku, elämästä mihinkään, mutta niinku, tämä just se, että niinku, kun eletään tämmöisessä tietoyhteiskunnassa, niinku, jos joku ei yhtäkkiä näy jossain, onko se kuollut tai jotain semmoista, niinku, tulee ekana mieleen, mutta ei se suinkaan ole aina se tilanne kyllä. Ei, muutenkin niin, siis mä ymmärrän, että ihmisistä, ja varsinkin teistä, jotka ootte nyt täällä linjoilla vielä, niin voi niin kuin ehkä tuntua, että niin kuin pitää kysellä, että mitä on tapahtunut, mutta I'm fine. I'm fine. All right. Hei, onko siellä pistetty nyt kaikkien Supersäkki-jäsenten numerot pöytään, nimittäin nyt me perataan peliä
Tätä sä et ole vielä Karo nähnytkään. Tää on kato arpajaispe. Tää on tämmönen Wheel of Fortune, niin nyt kato se lähtee. Tää on viimeistä tekniikkaa. Niin. Sano, että spin the fucking wheel. Spin the fucking wheel. Spin the fucking wheel! Ja sieltä ne pyörii, satana! Olen ollut aina tähän meidän väärin. Se on Kopernikos eikä Galileo, mikä sanoo, että maailma pyörii sittenkin. Saatana sentä! Ensimmäinen numero on 6. Mutta tiedätkö sä, Karo, mitä? No. Siis oikeesti, mun täytyy niinku sydänmurskana kertoa tää, että siis oikeesti. Tämä numero ei tarkoita hevon vittuakaan, vaan vasta seuraava numero tarkoittaa hevon vittua, koska mä spin the fucking wheel uudestaan. Ja sitten otetaan se 100 numero, jos se on 06, niin sitten se on 06, mutta sitä ennen ei tarkoita hevon vittua. 26. Jäi! Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa hevon vitut. Naavaparta ei voi olla. Naavaparta direct hit. Mä en ymmärrä, mitä tässä tapahtuu. Miten tää toimii? Siis kato, kun Supersäkki-jäsenet on pistänyt tohon chattiin kato noita numeroita, niin mä katon sieltä ja siellä on naavaparta, millä on direct hit. Se on 26. Se on tasan siinä. Jos se olisi sillä, että ei olisi direct hit, niin sitten otetaan sitten niin kuin lähin luku siitä. Lähin, joo. No mutta vittu, direct hit tarkoittaa sitä, että se on ammattilainen linjoilla. Okei, hei, bravo, naavaparta. Taas Mä just lähetin tuplavoiton naavaparalla ja nyt mä lähetän lisää voittoja naavaparalla. Ei se mitään, I fucking love that shit. Siis, herranjumala, tää on ollut kyllä ihan fucking ei. Joo, nyt on vähän sellainen niinku takki on tyhjä, semmoinen olo, että nyt on niinku vittu pidetty 4 arvontaa, sitten 1 visailu, sitten 1 tämmönen vitun onnenpyöräsysteemi, niin kyllä tässä on niinku voittajia vaan tänä iltana. No, tässä on pelkkiä voittajia kyllä, että niinku, mikäs siinä? Hei, Sami Santeri on paikalla, se onkin harvinaista herkkua. Hei Sami Santeri, missä päin meet nykyään tänään? Oon ihmetellyt, mihin sä hävisit, niin lähdetäänkö baariin tän? Joo. Siinä olisikin aikamoinen, Sami Santerista voit olla hyvä live-vieras kyllä, koska niin kun, meillä olisi paljon yhteistä kerrottavaa kyllä. Ja tule Karo takaisin, olisi kiva jutella sunkaan enemmänkin. Kyllä minä tuun takaisin, mutta tai siis niinku vittu tässä mä oon ollut koko ajan takaisin, mutta niinku, en ole ollut täällä Tube-linjoilla nyt hetkeen, mutta ihan varmasti tulee takaisin. On ollut kiva jutella teidän kanssa. Siis oikeesti, tää on vähän niinku tulisi kotiin takaisin. Vittu, tää jengi on ihan upeeta. No. Hei, mä rakastan teitä kaikkia. Samoin. Siis oikeastaan tossa on nyt aika helvetin hyvät loppusanat. Ja Ghostod, heikkää siellä vielä 249. Kiitos Karolle vierailusta. Ja minä myös kiitos. Kiitän Karoa vierailusta. Ja en tiedä sitten, jos otetaan joku vähän vastaava juttu, niin se olisi tosi fucking fantastic. Mutta miten tässä tapahtuu? Otetaan me. Ja toivon mukaan otetaan jossain vaiheessa mun kanavalla taas sitten vaihteeksi. Sekin on. Mä tuun ihan varmasti, jos kutsutaan, mä tuun kyllä. No vittu, kutsutaan. Kyllä. Hei, kiitos Karo todella paljon ja kiitos kaikille katsojille. Me aletaan lopettelemaan tässä tältä iltaa. Oli tosi mukavaa ja kiitos superchattajille ja supersäkin jäsenille ja tukijoille kaikille ja kaikille katsojille siitä. Huomenna videotalkki ja sitten taas mä perkaan noita videohyllyjä DVDstä ja sitten tulee taas. Itse asiassa mulla tulee Metso-video, kävin Metsossa kattoo vähän, minkälaisia DVDtä siellä on, niin semmonen video tulee ensi viikolla. Kiitos munkin puolesta Ville ja kiitos crew, ja nähdään taas. Hyvää yötä.